Oikein mukavaa keskiviikkoiltaa kaikille jääkiekon ystäville sinne kotisohville. Tervetuloa seuraamaan suoraa Kirveslive-lähetystä legendaarisesta Hakametsästä. Tänään Tapparan vieraksi on saapunut HPK ja studioon on saatu jälleen kerran Tuukka Mäntylä asiantuntijan rooli. Tervetuloa Tuukka. Kiitoksia oikein paljon ja hieno päästä taas tänne turinoimaan herran kanssa. Niin mielenkiintoinen ottelu tänään. HPK on niin sanotusti pakkovoittojen edessä ja Tappara sai tappioputken poikki viime viikolla Jyväskylässä, niin hyvät on asetelmat tän illan ottelu. On, ja siis HPK:han on ollut joulun jälkeen kuumimpia porukoita ja syksyllä rämpi oikein urakalla ja sinne pari konkaria pakistoon ja saatu vähän niin kuin peliä kuntoon ja niillä on ollut pitkän aikaa jo joka peli pakkovoitto ja taistelee edelleen playoff-paikasta ja meillä taas viime viikko oli vähän, alkuviikko oli vähän heikko ja onneksi päätettiin se voittoon, että molemmilla joukkoilla on voitto talla. Niin ja Tapparan puolesta, jos mietitään, niin pelejä hallittu, kaikkia näitä pelejä, mutta sitten se maalinteko tökki ja sitten se aukesi se ketsuppipullo siellä Jyväskylässä. No siellä aukesi ainakin yhdellä herjalla, että Virta siellä oikein liekehti urakalla ja tosiaan vähän ollut maalinteon kanssa ongelmia ja sitten taas virheitäkin on tullut, mistä vastustaja on päässyt rokottaa vähän enemmänkin tuossa noin, että virhe pois ja jatketaan sitten sitä maalintakoon mukkipojat voisi tehdä maaleja kuin Virta. Ja tämä otteluhan ja tämä ilta on Jukka Peltolalle omistettu. 600 ottelua tänään täyteen ja kaikki Tapparan paidassa. Se on hieno saavutus. On. 600 ottelua, se on kauhea määrä. Kauhea määrä pelejä yhdessä seurassa, nimenomaan Tapparassa. Ja siellä odotellaan vielä sitä sadatta maaliakin, että mikä se hienompaa olisi tehdä sadas maali tähän peliin. Niin kyllähän Peltola on semmoinen johtaja, mikä varmasti jokaiseen joukkueeseen kelpaisi. No se on ollut, no mitä sitä nyt puhutaan, unelmavävy. Kaveri on kyllä naimisissa, että tämä on ihan sillä tavalla turha haaveilla, mutta on. Ja minkälaisessa roolissa on useamman vuoden kapteenina tuossa noin ja johdattanut seuraa ja pari mestaruutta, pari kertaa kannua päässyt nostamaan ensimmäisenä, että onhan se Mr. Tappara siellä. Nyt tässä ennen kuin mennään takaisin jääkiekon pariin, varmistaa, että onhan sulla puhelin äänettömällä. Oli viimeksikin, mutta en tiedä sitten, että mikä siinä oli. Ja katsotaan nyt. Kyllä me taas tänään varmaan jotain hauskaa keksitään. Mennään takaisin jääkiekon pariin. HPK:lla viimeisestä 10 pelistä 17 pistettä ja pistekeskiarvo 1,7. Eli ihan hyvä tahti on heillä kuitenkin ollut. On, että jos sitä olisi pitänyt K-kauden, niin ne olisi vähän ylempänä, mitä ne on nytten. Että ja siis hyvin hän on pelannut, että sinne tuli tosiaan pari konkaria Laatikan ja Kankaanperäinen ja ne sai puolustuspeliä kuntoon. Maalivahti on pelannut hyvin ja Kontiola johdattaa sitten taas siellä hyökkäyspäässä porukkaa, että onhan siellä niin kuin sillä tavalla pelimiehiä. Ja jos ajatellaan, että HPK:sta on kumminkin pistepörssin kärki konna siellä, niin kertoo vaan siitä, että kyllä siellä pelimiehiäkin on. Niin ja kliseisesti aina sanotaan, että on pakkovoiton paikka, mutta näinhän se heillä toki on, koska jos haluaa playoffeihin mukaan päästä, niin nyt pitää voittoa pelkästään ottaa. No se on no, pakko. Pakko, että pelit loppuu kesken muuten tuossa noin ja ei ole kauheasti enää niitä jäljellä. Eli nyt kun täällä on vielä osa porukkaa on karanteeneissa, niin on vieläkin vähemmän pelejä. Ei voisi sanoa, että kun pelit loppuu, pelit vaan yksinkertaisesti loppuu kesken muuten, jos ei niitä voittoja ota. Käytännössä jokainen peli heidän pitäisi voittaa. Ja tietysti Tapparaan siirretään katseita, niin Matuskin ja Blad palaa kokoonpanoon. Se on erinomainen uutinen tietysti Tapparaan. On, se tekee tuolle puolustukselle kumminkin, että siellä on jätkät joutunut urakoimaan ihan liikaa. Ja se on näkynyt myös virheisenä siellä, että Bladi puolustuksessa pelaa alivoimaa paljon ja urakoi siellä. Ja Matuskin on ollut koko sen ajan, mitä se on täällä ollut, niin hyökkäyspäähän niin kuin suvereeni. Varsinkin kun Kemiläinen on ollut poissa, niin ylivoimalla ollut semmoinen, että onkohan edelleen piste per pelitahdissa. Niin ja viimeistä 10 pelistä Tappara on kerännyt 16 pistettä ja isoin huomio ylivoima lähes 29%, eli ylivoima on ollut tuloksellisesti erinomaista. On ja siis siinähän niin kuin Tappara on ollut käytännössä nyt tämän koko ajan niin kuin hyvä, plus sitten alivoima. Se on toiminut koko kauden oikeastaan, että ne prosentit, mitä Tapparalla on niissä, niin ne on niin kuin oikeasti hyvää luokkaa. Nyt siirrytään alakertaan, se on juhlakalu Jukka Peltola haastattelussa valmiin.
40 minuuttia ottelun alkuun, Tappara HPK illan homman nimenä, mutta paikallaan päivän sankari, illan 600 liigaottelu edessä, taikka uran 600, Jukka Peltola. Mitkä fiilikset ennen juhlaottelua? No, aika huikea fiilis. Kauhean määrähän se on tietysti pelejä, mutta aika on mennyt kyllä todella nopeasti, näin se vaan sanoo. Äsken oli just tästä käytävältä ensimmäiseen mentiin ja nyt on 600. Aika äkkiä meni. Mitä muuten muistat siitä ensimmäisestä kerrasta, kun ensimmäiseen liigaotteluun aikanaan Ilvestä vastaan käpyttelit tonne jäälle? Jännittyneet fiilikset muistan kyllä hyvin siinä vaiheessa ja tavallaan semmoisen, no ehkä se oli semmoinen nuoren pojan hermostuneisuus, mutta sekoitettuna niin kuin todella isoon innostukseen, että halusi sinne kaukaloon ja se oli se mitä oli halunnut. Semmoisen kokonaiskuvan tavallaan muistan siitä illasta. Varmasti isoin fokus on tietysti niissä edessä olevissa peleissä, mitä toivottavasti on niitäkin runsaasti vielä edessä, mutta nouseeks ihan äkkiseltään joku kohokohta tästä liigauralta toistaiseksi mieleen? No varmasti siellä nyt mestaruudet on sellaisia asioita, mitkä jää ja ei unohdu koskaan ja näin, mutta ihan samalla myös sitten jälkikäteen tarkasteltuna niitä tappioitakin on miettinyt ja ehkä koko sitä matkaa, että itsellä tavallaan totta kai kaikilla ura menee aina ylös alas ja näin, mutta että niitä semmoisia hienoja hetkiä ja sitten niitä vaikeampia, mistä on pystynyt taas kampeen itsensä niin oikeille raiteille ja joukkueena on voitettu monia vaikeita paikkoja, niin ne on kyllä jäänyt mieleen ja niitä muistelee varmasti lämmöllä kyllä lopun elämä. Niin ja joukkue on nimenomaan kasvanut, niin kuin viittasit näihin vaikeisiin paikkoihin, niin tässähän on mielenkiintoinen yhtälö näillä sun kapteenivuosilla, että ne on ollut aika menestyksekkäitä sinänsä, mutta varmaan viittaat näihinkin niillä vaikeuksilla. Joo, totta kai, mutta että niin kuin muistan semmoisiakin alkukausia, että on pelattu todella huonosti ja ei tunnu, että ei löydy niin kuin mistään sitä hyvää oikeata säveltä ja semmoista tekemistä ja rytmiä, mutta sitten kun se iso työ palkitaan ja tavallaan alkaa naksahtaa palase kohdalleen, niin sitten siinä vaiheessa niin kuin alkaa semmoinen tunne itselle, että tavallaan se kaikki työ, mitä yhdessä ollaan kopissa tuo tehty, kun se alkaa kantaa hedelmää, niin ne on sellaisia paikkoja, mitkä muistaa kyllä. Kuinka kaukana siitä hetkestä ollaan nyt, kun peilataan tätä kautta? Ei olla todellakaan kaukana. Että siis ehdottomasti ollaan viime aikoina löydetty erittäin hyvää säveltä tuohon peliin. Ja niin kuin vaikka viime viikko oli tappiollinen viikko suurilta osin meillä, mutta loppuviikko näytti, että peleissä oli sellaista meininkiä, mitä tästä halutunlaista rohkeutta ja päättäväisyyttä ja tavallaan välittämättömyyttä siitä, mitä vastustaja voi tuoda, vaan keskittymistä siihen omaan pelaamiseen, mikä kuitenkin ratkaisee kaiken. Ja se toi huikean tuloksen lauantaina tosiaan, niin kuin viittasit, niin vähän vaikean alkuviikon jälkeen. Tänään vastassa HPK, siellä muun muassa tuttuja kavereita löytyy Kankaanperää ja Kontiolaa ja muita vastassa. Mitä ajatuksia HPK herättää? No, erittäin laadukas joukkue. Erittäin laadukas joukkue ja tosi kovia yksilöitä siellä, niin kuin on kaikki tietää. Mutta just niin kuin äsken sanoin, niin keskitytään me siihen, mitä me voidaan tuoda pöytään. Me voidaan rakentaa siihen lauantain hyvän pelin päälle ja sen hyvän meiningin päälle. Että ehdottomasti niin kuin se on meidän tavoite nyt tänään. Ei muuta kuin me ottaan alkulämpöä ja tsemppiä peliin ja onnittelut Kiitos. Toistaiseksi tästä astisesta urasta ja Kiitos. Tsemppiä jatkoon. Kiitos. Näin illan juhlakalu, Jukka Peltola. Hieno ura tähän asti ja toivotaan, että niitä upeita tapparahetkiä on luvassa vielä jatkossakin ja uskotaan siihen ihan yhtä lailla, niitä varmasti vielä saadaan. Nyt käydään hetkeksi aikaa tuolla studion parissa. Sieltä herrat Mäntylä ja Kivelä jatkavat ja pian palataan sitten tänne alakertaan. Täältä saadaan vielä valmentajahaastatteluita kummastakin leiristä. Kiitokset Kimmolle sinne alakertaan. Jukka Peltola, paljon on nähnyt Tapparassa otteluita, edelleen meno jatkuu. On nähnyt paljon otteluita ja Jukka, minkälainen, sehän on niin kuin esimerkillinen työ kopissa, mutta myös se, että minkälainen se tuo tuonne kentälle, uhrautuu aina, tekee kaikki ne asiat joukkueen eteen, ottaa niitä mustelmia, blokkaa, vetoja. Totta kai tekee maaleja ja syöttöjä siellä samalla, mutta se on jopa parantunut tässä vanhemmiten. Se rooli on kasvanut aina mitä pitemmälle hänen uransa on mennyt. Ja en tiedä, pelaako tällä hetkellä uransa parasta kiekkoa, mutta ainakin viime vuodet ne olympialaiset ja niin kuin vähän vanhemmalla iällä noussut sinnekin, niin on kyllä niin kuin huikea kaveri. Tänään ehditään Jukka Peltolasta vielä keskustella paljon. Nyt siirrytään alakertaan. Siellä on Matti Tiilikainen HPK:sta haastattelussa valmiina. Nyt haastattelussa HPK-päävalmentaja Matti Tiilikainen. Tervetuloa Kirveslive-lähetykseen. Kiitos. Tiukka ottelu jälleen varmasti edessä Tappara vastassa. Aloitetaan heti. Mennään suoraan asiaan. Missä iskussa joukkue tällä hetkellä on? No joo, toivottavasti ollaan hyvässä iskussa, että huippusuoritus vaaditaan, jos meinataan tänään Tapparalta pisteitä ottaa.
Tiedetään teidän kauden kuva. Alkukaudesta oli todella vaikeaa, mutta sen jälkeen kelkka on kääntynyt. Jos vähän vielä mietitään sinne taaksepäin, niin mitkä nousee semmoisiksi merkittäviksi kohdiksi, mistä se lumipallo lähti niin sanotusti oikeaan suuntaan? No joo, varmaan siinä löytyy oikeastaan hyvä tapa pelata ja sellainen oikea tapa pelata niin kuin meille. Että ruvettiin puolustaa yksinkertaisesti paremmin. Meillä maalivahtipeli on ollut todella hyvää siitä, kun Laurikainen on tullut. Ja sitten se on tietysti moneen asiaan vaikuttaa vahvasti. Ja sitten kun sä pystyt puolustamaan hyvin, niin sitten sitä kautta yleensä sitten se hyökkääminenkin niin sanotusti paranee. Ja kyllähän se vaan niin kuin tässä hommassa menee, että kun sä voittoja rupeat saamaan, niin se seuraava voitto on niin sanotusti helpompi ottaa ja siihen rupeaa se usko kasvaa ja tällä teet henkiset asiat sitten, henkiset lukot vähän niin kuin aukeaa. Ja kyllä se todella surkea oli se meidän alkukausi ja hyvä, että ollaan nyt päästy takas vähän kisaan. Niin, paitsi Laurikainen, mihin viittasit, hän on ollut tietysti loistava, mutta teillä on muutenkin kokoonpano elänyt tuossa kauden aikana. Aika paljon tuotu myös kokemusta sisään. Tietysti sieltä on kokeneesta päästä muun muassa Koistinen menetettiin sairastuvalle, mutta minkälainen näiden kokeneiden pelaajien anti on ollut, jotka on tullut kesken kautta? No kyllä, todella arvostettuja kuitenkin joukkuepiireissä ja varmaanko suomalaisessa jääkiekossa, että voittanut urallaan ja pystyy kyllä aina niin kuin ammattimaisesti hoitamaan tehtävänsä ja tuonut just sitä osaamista, mitä me siihen hetkeen tarvittiin ja auttanut sitten siinä niin kuin henkisellä puolella myös vahvasti. Ja ennen kaikkea ne pelisuoritukset, vaikka on kokeneita pelaajia, niin pystyy pelaamaan kyllä huipputasolla edelleen. Niin hieno katsoa tuollaisia raudalujia ammattilaisia. Vaikka tuossa puhuttiin, että kelkka on lähtenyt oikeaan suuntaan, niin tietysti työtä on aika paljon. Tässä ehkä vähän on kysymysmerkkejä koko liigan yllä, mutta toivotaan, että kausi saadaan vietyä kunnialla maaliin. Miten pidetään toi joukkue tässä taistelussa mukana, koska nyt pitäisi tavallaan jo tuijottaa vähän sitä sarjataulukkoakin, vaikka se ei varmasti oikea tapa ole? No joo, juuri näin, että pitää paikkansa ja tietysti tällainen, niin kuin se playoffeissa tai runkosarjassa ylipäätänsä on, että pystytään sitten keskittymään siihen päivään, mikä on käsillä ja tänään se on tämä tapparapeli ja siihen pitää saada fokus ja usko on niin kuin sillä tavalla, mitä ollaan nyt voittoja pystytty ottamaan, että pystytään se sitten säilyttämään joka pelissä ja sitä kautta sitten saamaan nämä tarvittavat voitot ja totta kai tiukka on vääntö ja takaa ollaan kovaa tultu kuitenkin kaasupohjassa ja päästy näin lähelle, niin ei muuta kuin rohkeasti vaan sitten seuraavaa peliä kohti, että halutaan ja uskotaan, että saavutetaan sitten se mahdollinen kymppisiä sieltä. Mutta niin kuin sanoit, että aika paljon nyt tapahtumia tuntuu olevan niin kuin ympärillä ja sillä lailla harmittavaa niin kuin kaikkien kannalta, että tällaista on. Niin ei tässä niin kuin päivä kerrallaan kuitenkin kliseisesti mennä. Enempää ei voida tehdä. Tänään vastassa Tappara. Teidän edellinen kokemus Tapparasta on varmasti aika positiivinen. Silloin Laurikainen nollasi Tapparan. Minkälaista vastustajaa odotat tälle illalle? No joo, niin kuin mä sanoin, että niin kuin kuitenkin huippujoukkueista on kyse ja ihan huippusuoritus pitää saada niin kuin kollektiivisesti koko joukkueena, että pystytään tänään pisteestä taistelemaan ja ottaan sitten se voitto. Ja meidän täytyy, niin kuin mä sanoin, että puolustaa piru hyvin ja olla sitkeitä ja kärsivällisiä ja lähteä sitä vahvaa 60 niin kuin pelaamaan. Ja sitten täytyy muokkautua tuohon vähän Tapparan pelaamiseen, että kuitenkin niin kuin haluaa pelata tosi voimakkaasti. Pystyykin jopa paljon ja hakee niin kuin voimakkaasti suora hyökkäämisiä, niissä pitää olla yksinkertaisesti hereillä ja ylivoima on ollut aika jäätävää tällä hetkellä ja kaikki tällaiset asiat pitää ottaa huomioon, mutta kuitenkin sitten taas askel kerrallaan, että ensimmäistä vaihdosta kliseisesti lähdetään liikkeelle ja lähdetään rakentamaan meille suotuisaa matsia. Näillä eväillä ei muuta kuin tsemppiä peliin, kiitos tästä haastattelusta. Kiitos. Näin tunnelmat HPK-leiristä. Kohta saadaan vielä kotijoukkueesta. Minkälaisin miettein Tapparasta otteluun valmistaudutaan. Otetaan siitä kohta selkoa, kun Aki Näykki saadaan Tappara-valmennuksesta haastatteluun. Kiitokset jälleen Kimmolle sinne alakertaan. Niin, Tiilikaisen Matti sanoi, että kokemusta on hommattu ja paljon ovat tuoneet ammattimaista tekemistä joukkueeseen. Varmasti on tuonut ja Tiilikaisen Mattilla kumminkin niin tämä on ensimmäinen kausi liigajoukkueen perässä ja ei voi sanoa, että kauhean helppo varmasti toi alku ollut, mutta kyllä näkee, että homma on saatu raiteille ja mun mielestä hatunnosto siitä, että ei ole mitään kenkään ruvettu antaa siinä alkukaudesta, että kumminkin ensimmäistä kautta se painaa ja tehnyt hyvää työtä. Totta kai, hankkinut sinne kokemusta ja saanut varmasti apua itsellekin tuohon omaan päivittäiseen tekemiseen sitä kautta. Niin, kyllähän Kankaanperät ja Kontiolat on aika monta jääkiekkoottelua nähnyt, niin ei ihan pienestä ala purista. No ei, ja sitten Laatikainen siihen vielä, jolla on vähän päälle 1000 niitä pelejä varmaan jo, niin myös, niin kyllähän siinä niin kuin on aika paljon kavereilla pelejä, että jos näin äkkiseltään katsoisi, niin varmaan 3000 peliä on jäijillä niin kuin runkosarjaa.
Niin ja Petri Kontiola, Pistepörssin kärki, erinomaisesti pelannut tälläkin kaudella. On ja mä veikkaan, että minkälainen kaveri tuommoinen, jolla on kumminkin reilu 500 peliä KHL ja muutama NHL-ottelu ja parit olympialaiset ja muutamat MM-kisat, niin kyllähän tuommoinen mies pukuhuoneeseen tuommoiselle HPK-porukalle, jossa on kumminkin nuoria jätkiä ja suomalainen joukkue, niin voidaan puhua kumminkin yhdestä Suomi-legendasta melkein niin kuin kun Konnasta puhutaan. Niin ja Tiilikainen myöskin painotti sitä kärsivällisyyttä, että Tapparaa vastaan kun pelaa, niin kärsivällisesti pitää puolustaa ja kytätä niitä omia paikkoja. Joo, kyllä siellä varmasti on skautattu, että mitenkä Tappara pelaa ja nimenomaan Tapparan huikea ylivoima, että miten he pystyvät siihen mätsään. Varmaan on sanottu, että ei paranna jäähyjä ottaa. Nyt siirrytään takaisin koppikäytävälle, se on Aki Näykki. Valmiina haastattelupisteellä. Näin haastatteluun on saatu Tapparan maalivahtivalmentaja Aki Näykki. Tässä on vielä tuommoinen puolisen tuntia ottelun alkuun aikaa. Minkälainen fiilis kopissa vallitsi ennen kuin pelaat lähti alkulämmölle? No hyvä fiilis on, että viime viikko saatiin pureskeltua pois ja saatiin hyvä peli sinne lauantaille. Ja löytyi paljon niin kuin hyviä asioita varsinkin henkiselle puolelle ja semmoiseen niin kuin yhdessä tekemiseen ja taisteluilmeeseen siihen lauantain peliin. Että lähdetään sitä nyt ylläpitämään tänään ja parantaa. Niin, minkälaisia keinoja käytettiin, että Jyväskylässä saatiin sitten niitä maalihanojakin auki, koska sehän on ollut tässä iso ongelma, että ei oikein maaleja saatu aikaiseksi. Toki myös vastaavasti omassa päässä on määrätyt vaikeutensa ollut, mutta löytyykö siihen jotain taikakeinoja, että yhtäkkiä Patrik Virralta etenkin aukesi tehopyssyt oikein huolella? No joo, ehkä siihen ylivoimaan saatiin muutama hyvä uusi asia ja siitä tulikin periaatteessa niiden asioiden kautta äijät pystyivät sitten kaksi maalia tekemään ja muutenkin nyt tässä tietysti maalintekoa koko ajan koitetaan työstää ja paljon keskustella ja käydä niitä asioita läpi, että mistä tilanteesta maalit tulee ja minkälaisia tukitoimia maskien puolesta ja näin edespäin sinne voi tehdä. Ja siitä esimerkiksi hyvä esimerkki siitä ylivoimamaalista, minkä Patu teki ensimmäinen ylivoimamaali, niin minkälaisen maskin Vanhantalon Lassi siihen teki, että Lasa on siinä ihan niin kuin varmasti tämän sarjan parhaimmistoja tällä hetkellä. Ja sitä tarvii niin kuin tulla tuonne, että jos miettii tänäänkin tuolla on huippumaalivahti vastassa, niin meidän pitää pystyä sinne häiritteen hänen näkökenttäänsä. Niin, Laurikaiseen on jo kertaalleen törmätty tällä kaudella. Viimeksi taisi jäädä maalit tekemättä kokonaan, kun häntä vastaan pelattiin. Mitkä ne opit on? Tietysti toi maskipeli, mistä viittasit, mutta onko Laurikaisessa jotain sellaista erityistä, mitä ehkä yleisökin voisi seurata, että mitä hänet voitaisiin yllättää? No, hän on ihan loistava lukemaan tuota peliä ja lukemaan laukauksia. Et siinähän, et sitä niin kuin meidän täytyy pystyä häiritteen, että ihan jo lähtien siitä, että laukoja pystyisi vähän feikkaa ja harhauttaa sillä laukauksella, että mihin sitten loppujen lopuksi ampuukin. Ja tarvitaan sitä maskia, liikkuvia maskeja sinne, että saadaan ne silmät niin sanotusti vietyä hetkeksi pois siitä tilanteesta häneltä. Ja sitten ehkä tuollainen niin jatkopeli, rebound-pelaaminen, että me oltaisiin siinä herkkänä. Siellä on hyviä puolustajia puolustaa maaliedusta, että meidän täytyy kovasti taistella siellä, että saadaan omat lavat vapaaksi ja niihin rebound-kiekkoihin päästä. Että siellä varmasti voisi olla semmoinen pieni heikkous. Tässä on ollut monessa pelissä vähän sitä, kun puhuttiin siitä maalinteko-ongelmasta, niin tuntuu, että sitä kiekkoa on pidetty ja se on hallussa ja muuta, mutta onko se juttu nimenomaan se, että sinne maalin eteen on ollut vaikea päästä vai mikä siinä on ollut tämmöinen avainkysymys? No varmasti se on niin kuin yksi sellainen asia, että ihan tarpeeksi hyvin ei ole pystytty niitä maskeja tekemään. Että ei sekään silleen tavallaan me, että mennään sinne maali eteen ja ollaan siellä, että sitten täytyy myös olla viisas siinä ajoittamisessa, että menee oikeaan aikaan vaikka siitä maalivahisilmien estä ja vie ne silmät hetkeksi siitä tilanteesta pois. Ja sitten myös semmoinen tavalla, että sä oot vähän viekas ja taistelet ja oot nopea maali eessä, että pystyt pelaamaan lapas vapaaksi niihin reboundeihin ja laukoon nopeasti ykkösellä tai nopea haltuoton kautta. Tapparan ympärillä on vellonut tässä jos onkinlaista vähän ikävää, eikä vähäkään, vaan oikeasti ollaan tullut ikävässä valossa otsikoissa nyt pari viime päivää. Miten tuollaan joukkueen kesken näitä asioita on käsitelty? Millä saadaan pidettyä se fokus siellä oikeassa tekemisessä? No, ei ole varsinaisesti silleen mitään yhteistä keskustelua asiasta käyty. Me tiedetään kuitenkin, tuolla kopissa kaikki tietää, että miten ollaan eletty ja miten ollaan asioita hoidettu, että jatketaan saman malliin ja jatkat on keskenään keskustelu varmasti vähän asiasta ja näin edespäin, mutta aika hyvin tässä nyt on fokus saatu tuohon tekemiseen, saatu kaksi hyvää harjoitusta tälle viikolle ja totta kai tänä aamuna jo sitten niin katseet myös tuonne Jukin tähän iltaan, että 600 peliä tulee kapteenilla täyteen, mikä on hieno asia ja kaikki haluaa olla tänään senkin takia parhaimmillaan, että annetaan hieno juhlapeli. Ehdottomasti tänään on kyllä juhlan paikka näiden kaikkien ikävien asioiden
yläpuolelle nousee meidän kantilta. Se luonnehdi vähän, minkälainen kapteeni ja soturi on Jukka Peltola. No, kyllä kentällä sellainen niin kuin esimerkillinen, kaikki tietää, hän on loistava alivoimapelaaja ja loistava blokkaa laukauksia ja se esimerkki tulee hyvin sieltä kentältä ja sitten sellainen mun mielestä niin kuin hyvän ilmapiirin luoja tuolla kopissa, että tavallaan semmoista hyvää niin kuin positiivisuutta, hyvää rentoutta tuo sinne ja nyt sitten varsinkin huomasi viime viikolla repi vähän joukkueesta sitten enemmän mun mielestä siellä lauantai-otteluun, että sytytti joukkuetta kopissa ja sitten näytti vielä enemmän siellä jäällä esimerkkejä, että sellaiset niin kuin oikein hyvän kapteenin niin kuin elkeet hänessä kyllä on, että sen huomasi tuossa lauantaina, millä tavalla hän niin kuin näytti esimerkkiä ja johti joukkoja, että sellainen kapteeni minun mielestä, erinomainen kapteeni tällä joukkoilla. Siihen on helppo yhtyä ihan näin vähän ulkopuoleltakin tilannetta seuranneena, mutta taitaa olla niin, että nimenomaan näiden johtavien pelaajien rooli korostuu tuommoisina aikoina, kun Tapparan kausikin on ollut vähän aaltoilua, niin niinä vaikeina hetkinä, niin sieltä on jollain saatava porukka pirteeksi ja takaisin toimeen. Joo, totta kai, että kyllä niitä kokeneita pelaajia tässä tarvitaan, jotka johtaa ja näyttää suuntaa, että ei se nyt varmaan toisaalta myöskään sitten sattumaa ollut, että siinä Jukin ketjukaverit teki sitten 4 ja 5 pinnaa siinä jyppipelissä, että kyllä niitä suunnannäyttäjiä tarvitaan. Sama ketju jatkaa tänään ja sieltäkin varmasti tehoja odotetaan, mutta nostetaan joku nimi esille tän illan ottelusta, ketä Tappara kannattajien kannattaa seurata? No varmaan kun toi Maksi saadaan takas tonne, niin häntä totta kai on mukava niin katsoa ja nostetaan nuori Jere Henriksson, hän oli viime viikon peleissä tosi energinen, alkaa löytää tavallaan sitä, että mitä tämä liigassa pelaaminen vaatii ja niitä määrättyjä reunaehtoja ja sellaisia nöyrän pelaamisen laajalaisuuksia pystyy tekemään ja sitten sinne pystyy tuomaan semmoisen oman pelinopeutensa, mikä hänellä on ihan loistavat tällaiset, niin hänellä on nopeat kädet, nopea maila, nopea riistään kiekko ja taas sitten kiekollisena pystyy tekemään nopeasti asioita, että niin kuin, vähän niin kuin ottaa nyt vaan sitä aikaa, että sieltä alkaa tulosta vielä enemmän sitten tulemaan ja varmaan tulevaisuudessa vielä enemmän tulee, mutta hän on kyllä sellainen niin kuin pelaaja, ketä kannattaa katsoa, että sellainen luonnollinen, nopea pelaaja. Joo, ja siinä on ollut hyvää tekemistä, jos ajatellaan Henriksson, Moilanen, Puhakka, jotka on usein ollut ketjuna, niin tuntuu, että toimii jollain tavalla kemiatkin aika hyvin. Tehot vielä, kun tulee kohdalle, niin hyvä kyllä. Tulee. Kyllä, joo, nuoret pojat antaa vaan palaa ja antaa mennä, niin kyllä se niin kuin hyvä sieltä tulee. Hyvä, uskotaan sieltä tästä hyvä tulee. Tappara HPK hetken kuluttua. Aki Näykki, kiitos tästä. Kiitos. Näin myös Tapparan valmennuksesta tunnelmat. Eli Maxim Matuskin ja Jere Henriksson tänään erikoisseurantaan näiden vinkkien mukaan. Mutta minkälaisia vinkkejä seurattavista pelaajista antaa sitten studio, niin siitä jatketaan hetken päästä. Tänne koppikäytävälle palataan sitten ensimmäisen erän päätyttyä. Kiitokset Kimmolle jälleen kerran erinomaisista haastatteluista. Niin, Aki Näykki puhui siihen, että maskipelaaminen pitää tänään olla kunnossa, jos meillä otetaan Laurikaiselle maaleja tehdä. No se pitää olla aina kunnossa ja kyllähän meillä on hyviä maskipelaajia on Vanhatalosta lähtien. Ja Akista täytyy se nostaa, että kuinka paljon se tuo nykypäivänä näille hyökkäjille kaiken näköisiä näistä vastustajan maalivahdeista, että miten niitä kannattaa ohittaa, mihin kannattaa ampua siellä joka kerta. Joka kerta on paperitaululla, missä on niin kuin heikkouksia, siellä muutamat nippelitiedot näistä maalivahdeista ja tekee myös videoita omista maaleista, mitä siellä niin kuin tehdään hyviä asioita ja tilastoidaan kaikki nämä maalit ja minkälaisia paikkoja siellä tulee ja mistä ne meidän maalit tulee ja mitä niin kuin tehdään asioita oikein ja mitä pitää tehdä enemmän, että niitä maaleja myös pystyttäisiin tuottaa, niin Akilla on iso rooli siinä. Kuinka paljon muuten, säkin pelasit pitkään, niin kuinka paljon tuommoisia vastustajan maalivahteja analysoitiin ennen otteluita? No paljon vähemmän silloin aikaisemmin, nykyään analysoidaan paljon muutenkin kaikkea enemmän tuolla ja tulee paljon dataa ja jätkä pystyy katsomaan omia vaihtojaan suurin piirtein tuo erätauolla jos haluaa ja moni niitä katselee. Mä olin vähän liian vanhan liiton äijä, että mä en niitä kauheasti jaksanut katsella, että kyllä mä yleensä tiesin, että koska mä oon pelannut hyvin tai huonosti, mutta nuoret jätkät katselee niitä paljonkin ja ottaa sieltä niin kuin
itsellensä paljon niitä apuja, mitä ne pystyisi tekemään seuraavassa pelissä paremmin, ja välillä käydään niitä valmentajan kanssa ja välillä analysoi ihan itsekseen niitä asioita. Niin Näykki myöskin nosti tuossa nuoren Jere Henrikssonin esille, että on hyvin kehittynyt tähän liigapelaamiseen, niin kuin myös Puhakka ja Moilainen on parannut erinomaisesti toi kentällinen viime aikoina. On, ja muutaman maalinkin saanut viime aikoina, ja ne on peliperiltä periaatteessa pystynyt pelaamaan paremmin. Totta kai siinä tulee semmoisia pelejä, kun on huippuvastustaja, niin välttämättä ne ei pysty, se ei aina tule esille, että se huomaa, että he ovat vähän nuoria vielä, että ne ei pysty joka ilta pelaamaan siellä top-levelillä, mutta pelannut tosi hyvin, ja totta kai heiltäkin odotetaan, että pystyvät tuomaan niitä paremmin ja paremmin, ja noi nuoret jätkät, ne kehittyy niin paljon, kun reenaa tuolla noin ja pääsee niin kuin miesten kanssa pelaamaan, niin ne tilanteet tulee paljon nopeammin, ja joudut paljon enemmän vääntää, ja sitten kun niitä saadaan peleihin vielä, niin ei me tiedetä vielä, että pystyykö ne vielä kuukaudessakin menee vielä enemmän eteenpäin, ja jopa tuomaan tulostakin sitten. Ja yksi merkille pantava asia nuorten pelaamisesta on se, että he on erittäin ennakkoluulottomasti pelannut. Se, ehkä se ensimmäiset ottelut oli totta kai vähän varovaisia, mutta nyt on aika ennakkoluulotonta ollut viime aikoina. Joo, on saanut hyvän roolin. Tuossa nykyään niin ei pelaa enää 5 minuuttia, vaan pelaa 10 minuuttia. Ne pystyy myös auttamaan sillä tavalla joukkuetta, että näiden tiettyjen jätkien ei tarvitse pelata aina sitä 20 minuuttia, vaan he pystyvät myös tuomaan tuohon peliin ihan niin kuin oikeasti tuomaan siihen peliin jotain, millä pystyisi tuottamaan sitä peliä. Ja myöskin Tapolan valmennusjohtoinen on antanut pojille vastuuta myöskin pelien loppupuoliskolla, ratkaisuhetkilläkin myöskin. On ja ihan se, mitä tänä vuonna on ollut paljon, niin siellä pelaa monesti kuumia jätkiä niin kuin pelien loppupuolella. Että aikaisemmin siellä on monesti ollut samat äijät, on se peli mennyt miten tahansa, niin tänä vuonna on huomannut sen, että siellä oikeasti pelaa niitä kuumia äijiä, jotka on niin kuin onnistunut siinä pelin edetessä, niin välillä ne pelaa melkein koko loppupelin. Niin. Tässä vaiheessa katsotaan HPK:n tekemät maalit heidän viimeistä ottelusta Sporttia vastaan. Ja siellähän maalinteon aloitti Petri Kontiola ja tätä maalia sitten myöskin tarkisteltiin videoiden kautta. Sinne takarautaan se kolahtaa. Niin kuin Onne olikin ainoa, joka tuuletti sitä maalia. Että sen verran on pelisilmää ja ikää, että tietää, että koska se käy maalissa. Että joutui vain yksin tuuletteleen tuolla. Niin, mutta erinomainen laukaus. No onhan sillä hyvä laukaus ja ei se nyt ihan ensimmäistä kertaa tuostakaan maalia. Että... Kyllä, ja sitten Valtteri Puustinen Jere Innalan syötöstä vei 2-0 ja aika hyvällä päätypelillä toi tilanne rakennettiin. Kyllä, ja Puustinenkin on ollut aika liekeissä ja montakohan häkkiä on. Onkohan jo parikymmentä maalia tällä kaudella, että ei nyt ihan kolkuttele tällä hetkellä vielä maalipörssin voittoa, mutta 20 maalia, niin se on aika kova. Ja sitten ei ollutkaan enempää maaleja tarjolla, mutta 3 maalia HPK teki tietysti tuossa ottelussa. Mutta sitten mennään Tapparan maaleihin ja Tapparan maaleistahan vastasi sitten suurin piirtein jokaisesta maalista Patrik Virta. Joo, siis Virjalla oli varmaan elämänsä peli tuossa, varsinkin tehopisteiden valossa. Että, ja minkälaisia maaleja, niin oli aika hienoja, totta kai hienoja syöttöjä että, mutta oli kyllä hieno peli häneltä. Joo, ja kyllä Anton Levtsin syöttöjä tässä mukava katsella, että kyllähän taikuri löytää sen lavan paikasta kuin paikasta. No taikuri rupeaa taas olemaan niin kuin siinä lennossa, mitä se oli tuossa ennen loukkaantumista, ja tämä peli nyt oli osoitus siitä myös, että kun tarvitaan, niin vastataan myös huutoon. Joo, kyllähän näitä syöttöjä on kiva katsoa ja kyllähän tuosta tietysti ihan kiva laittaa myöskin kiekkoon maali. On, mutta hienoja syöttöjä ja hienoja vetoja, että ei se nyt aina, vaikka se näyttää helpolta, niin ei se aina niin helppoa. Ja tässä myös Blake Barletilta erinomainen peli tuonne ohjuuden kiekkoviralle ja sieltä tyhjää rysä. Barletti vähän näyttää pelisilmäänsä ja löytää sieltä mailla ja aika hieno ohjaus sekin. Ja tämä syöttö Anton Levtsiltä on kliinistä. On kyllä, pakko kyllä vähän hehkuttaa Antoniakin, että oli kyllä niin hienoja syöttöjä tässä pelissä, mistä nämä jätkät pääsi nauttiin, että tosta mäkin olisin tehnyt maali. No ihan varmasti olisit tehnyt. Kyllähän Santtu Kinnunen lapa jäässä maali takatolpalle ja... Siellä on pakki oikeassa paikassa takatolpilla ja...
nimi lehteen. Mutta Tuukka, peliuralla säkin oot varmaan ollut semmoisissa tilanteissa, että ollaan pelattu ihan hyvin, mutta ei ole saatu maaleja ja tappioita on tullut. Ja sit kun se ketsuppipullo aukeaa, niin miten sitä pidetään yllä sitä hyvää virta? No siis, on totta kai tulee semmoisia, että välillä hävitään, välillä voitetaan, mutta niin kuin sanoit, että mitenkä sä häviät, jos sun peli on kunnossa, jos et sä ole ihan niin kuin pesukoneessa useampaa peliä, jos sä oikeasti viet niitä pelejä, niin silloin sä pystyt uskoa ja sä tiedät, että se varmasti jossain vaiheessa kääntyy. Silloin voi tulla pari kolmekin tappioa, mutta jos ne pelit kumminkin näyttää siltä, että siinä yritetään ja tehdään niitä asioita, mitä halutaan, niin silloin ei ole mitään hätää. Niin eihän Tappara missään pelissä ole luovuttanut, eli on pysynyt se fokus siinä pelaamisessa kuitenkin. On, että Tepsi-peli oli täällä, oli semmoinen, missä oikeasti oltiin pesukoneessa, varsinkin se kaksi ekaa erää. Siinä ei ollut palaakaan, mutta nämä muut pelit on ollut semmoisia, että no, Ilves-pelissä vähän jäätiin maalinteossa jälkeen, mutta muuten oltiin kyllä niin kuin pelissä hyvin muokana ja vietiin sitä ja saatiin Ilveskin vähän niin kuin köysiin, mutta ei tosiaan saatu niitä maaleja tehtyä. Tässä vaiheessa katsotaan sarjataulukkoa, että miltä se tällä hetkellä näyttää ja isoja pisteitä on jaossa Tapparalla edelleen. Se kotietu myöskin mahdollinen ottaa ja taas sitten HPK:lla, mikäli meinaa playoffseihin päästä, niin tappioita ei enää saisi tulla. No HPK:lle tämä on totta kai tuloksellisesti huomattavasti isompi kuin Tapparalle, mutta Tappara tarvii myös pisteitä, että me pysytään tuo ensinnäkin kuuden joukossa ja toisekseen siitä, että me taistellaan kumminkin vielä neljän parhaan joukossa olemisesta, että saataisiin playereihin se kotietu. Että no on kumminkin, siinäkin on iso ero, että aloitatko sä kotona vai vieraissa ja varsinkin silloin, kun jos pelataan vähän lyhyempää sarjaa, niin silloin se vielä korostuu. Ja myöskin CHL-paikasta pelataan, eli isoja pisteitä on myöskin Tapparalle jaossa ja tärkeitä pelejä kaikki. Niin, Tappara on kumminkin ainoa porukka, joka on sitä CHL pelannut vuodesta toiseen ja se on kumminkin tälle seuralle, niin se on iso asia, että sitä saadaan pelata. Tappara HPK:han on tällä kaudella kohdanneet kaksi kertaa ja ensimmäisen nimiinsä vei Tappara ja niin kuin Kimmo tuolla sanoi, niin toisessa ottelussa Hämeenlinnassa Laurikainen nollasi Tapparaa ja nyt on sitten kolmas kamppailu ja katsotaan, kuka se herruuden vie näistä otteluista. Joo, kun reilun parin tunnin päästä tiedetään vähän enemmän, että miten peli on käynyt, mutta toi viime peli, mikä me hävittiin, niin se oli just sitä aikaa, kun HPK periaatteessa oli ihan liekeissä. Ja totta kai se on jatkunut, niiden hyvä pire on jatkunut tässä näin. Ja siellä on kuumia pelaajia ja ne on saanut puolustuspeliä kuntoon ja Laurikaista tuossa Tiilikainenkin kehui jo kovasti, että se on ollut yksi niistä isoista voita, niin kuin mikä on tuonut niille tähän joukkueeseen sen, että niillä on mahdollisuus voittaa illasta toiseen. Ja tietysti puolustuspäässä Markus Kankaanperä maalin edessä, niin ei sinne ihan mukavaan mennäkään, että joutuu vähän maksaa hintaa siitä. Joutuu ja Kanki pärjää edelleen, niin kuin jopa itse on hiukan yllättynyt, kuinka hyvin hän on tullut tähän liikavauhtiin taas mukaan, että ihan samalla lailla melkein mitä on pari viime vuotta vetänyt. Kuten aina, niin tässäkin kirjassa livessä on pelaajavertailu ja tänään pelaajavertailussa Tapparasta Patrik Virta sekä HPK:sta Tommi Tikka. Eli keskushyökkääjiä molemmat, katsotaan kuinka käy, mitä veikkaa Turri. No Virta on ollut kyllä viimeiset 10 peliä niin liekeissä, että mä veikkaan, että kyllä Virta tämän vielä. Mutta Tikka on kuitenkin arvokas pelaaja HPK:lle ja iso rouhia ja tekee ketjukaverille tilaa, että ei se nyt ikinä mikään semmoinen pistennikkari ole, mutta se tekee arvokasta työtä joukkueelle ja iso äijä. Aika paljon ottanut tällä vuonna jäähyjäkin, että en tiedä onko isoja pelikieltoja vai mitä, mutta 90 minuuttia niin ihan kunnioitettava määrä. Niin erittäin vahva hyökkääjä on kyseessä. On, siis nimenomaan semmoinen rouhia ja maalin edustalla on, että ei sen kanssa kivaa tuo mainitessa painia pakkina. Katsotaan, kuka hänen kanssa pääsee siellä painimaan. Ja sitten se katsotaan joukkueiden 5 viimeistä ottelua. Ja Tapparallahan siellä oli 3 tappion putki, joka sitten onneksi saatiin poikki Jyväskylässä. Ja taas sitten vastaavasti HPK:lla sitä vihreätä siellä enemmän löytyy. HPK:lla on vähän enemmän pisteitä näistä
viimeistä 5 ottelusta ja Tapparalla ei tosiaan se alkuviikko oli vähän semmoinen tuloksellisesti varsinkin, niin heikohko, mutta lauantaina saatiin homma kääntyä ja toivottavasti jatketaan siitä tänään. Toivotaan, että siitä jatketaan. Joukkueiden parhaat pistemiehet Tapparasta, se on tietenkin Anton Levtsi ja kuten mainittu, niin HPK:sta Petri Kontiola ja kyllähän Kontiolalla on erinomaiset pisteet tällä kaudella, mutta niin on myöskin Anton Levtsillä 39 ottelua ja 38 pistettä, eli tulee hyvin todennäköisesti menee piste per peli tahdilla tämän kauden loppuun asti. No todennäköisesti, varsinkin missä Liekeissä toivottavasti jatkaa tässä näin. Ja siis Konna, ihan huikea kausi kyllä, että ei varmaan itsekään olisi uskonut, että ihan noin kovassa lyönnissä vielä Liikassa on, että ainakaan kovin moni muu ei ole ainakaan siihen uskonut. 10 minuuttia ottelun alkuun. Tässä vaiheessa katsotaan Tapparan parhaat pistemiehet top 5. Ja siellä tosiaan Anton Levtsi kärjessä, Kristian Kuusela toisena ja Patrik Virta noussut sinne kolmanneksi. Ja kyllähän Patrik Virta 19 maalia erinomaista kautta pelaa myöskin Patu. Pelaa ja viimeiseen 10 peliin niin onko siellä 14 pistettä. Että se on oikeasti ollut tässä. Tapparahan ei ole tehnyt niin paljon edes maaleja viime aikoina ja Virta on ollut varmaan melkein nyt jokaisessa mukana, mutta siis todella isossa osassa niissä, että totta kai sitä toivoisi, että siellä muutkin onnistus, mutta onneksi meillä on tämmöisiä kavereita, jotka sillä hetkellä kun niitä tarvitaan, niin pystyvät myös tuleen esille ja viemään sitä joukkuetta eteenpäin, että ei sillä turhaa siellä A-rinnassa ole. Tapola sanoi tuossa edellisen ottelun lehdistötilaisuudessa, että nyt on hyvä kentällinen löytynyt Virta, Levtsi ja Peltola, eli siinä on erittäin hyvä kolmikko. On, että Virta ottaa arvokkaita aloituksia raitin äijänä siellä, niin se on aloittanut koko kauden hyvin. Levtsi, kaikki tietää Levtsin, tekee huikeita syöttöjä, uskaa kiekkoja, ei tiedä välttämättä itsekään aina, että minkälainen kynä sieltä saattaa tulla ja Juki taas tekee sitten niin kuin molempiin suuntiin ja auttaa näitä jätkiä ihan omalla olemuksellaan, kun jos sulla on Juki Peltola ketjussa, niin et sä jätä silloin mitään tilannetta kyllä kesken. Joo, Peltolasta puhutaan lisää sitten ensimmäisellä erätauolla. Muistutuksena myös, että kaikkien virtuaalilipun ostaneiden kesken arvotaan Jukka Peltolan tänään hänen päällä oleva Gameborn-pelipaita, eli juhlapelipaidasta on kysymys ostamalla virtuaalilipun. Olet mukana arvonnassa. Sitten mennään joukkoiden kokoonpanoihin ja Tapparallahan. Sinne on tullut nyt puolustajaa 2 kappaletta lisää, eli Matuskin ja Plaadi noussut tänään mukaan ryhmä. Arvokkaita pelaajia kumminkin meidän joukkueelle ja Matuskini tosiaan näykkikin nosti sen, että kattokaa häntä, varmasti katsotaan ja toivottavasti jatkaa samassa vireessä, missä on ollut tuossa noin Plaadi. Ollut vähän vaivoja, ollut jonkun verran poissa ja toivottavasti kaveri on kunnossa ja tuo arvokasta pelaamista meidän alivoimalle sitten. Mielenkiintoinen kolmosketjun sentterinä Isis Meikkal. Hänellä ilmeisesti myöskin keskushyökkääjä tontilta on kokemusta. No sille haetaan nyt tämmöistä roolia tuohon noin ja totta kai tämä hiukan elää nämä meidän ketjut, tietyt ketjut, jotka ei ole välttämättä valmennuksen mielestä aina toiminut niin hyvin ja välillä joutuu kierrättämään vähän pelaajia, koska meillä on pelaajia tässä joukkueessa, niin kaikkia tarvitaan tähän mukaan. Sitten katsotaan seuraavana vierailija HPK:n kokoonpanoja. Siellähän ykköskentällä on Innala, Kontiola, Ikonen. Siinä varmasti heillä aika lailla se tulosyksikkö todennäköisesti tulee olemaan. No ainakin on ollut isossa vastuussa ja kun miettii, että paljonko HPK on tällä kaudella tehnyt maaleja ja kuinka monessa Konna on ollut niistä mukana, niin aika isossa osassa on ollut. Ja totta kai niillä on ylivoima ollut ihan kohtuu hyvä tällä kaudella. Alivoima ei ole ollutkaan aina niin hyvä. Ja on siellä sitten kakkosketjussakin vielä, niin Nenonen, Puustinen, molemmat kumminkin on tehnyt tällä vuonna paljon maaleja jo. Tikka on sitten siinä vähän rouhimassa ja tekemässä arvokasta työtä, että nämä jätkät saisi tilaa tehdä niitä pisteitä ja maaleja siellä. Ja joo, siinä on kakkoskentällissä laiturilla erinomainen laukaus molemmilla, eli Puustinen ja Nenosen laukaus tiedetään Tapparassakin jonkun aikaa pelas. Joo, Tapparassa se ei ihan päässyt sitä niin paljon käyttämään täällä näin, mutta on tehnyt maaleja ja ei sitä paljon
kovin hyviltä paikoilta päästä vapaasti veteleen, koska todennäköisesti voi saattaa mennä maaliin. Hei, 6 minuuttia ottelun alkuun, tulosveikkaus, Tappara HPK, minkälaisen tulosveikkauksen sinä heität tän illan ottelu? 5-1. Klassinen 4-2 lähtee täältä. Katsotaan kumpi voittaa. Aika tylsä. No niin, pitää vaan jonkun olla tylsä. No menkö. Laittakaa myöskin chattiin tulosveikkauksia, kuinka tämä ottelu tulee päättymään. Sitten seuraa näitä osio, 3 kohtaa. Tämän illan kamppailuun HPK:lla pakkovoiton paikka. Tästä me puhuttiin jo aikaisemmin. Tämä me käytiin läpi ja kyllä he itsekin sen tiedostavat, että niiden pitää voittaa näitä pelejä, jos he aikovat pelejä edessä pelata. Sitten toisena ketsupipulla. Jyväskylässä aukesi ja jatkuuko vire ja toivotaan, että näin Tapparan kohdalta jatkuu. Toivotaan, että nämä muukin ketjut niin kuin saa peliä huomiinsa ja tosiaan yksi ketju on löytynyt, tiedetään, että se toimii. Toivotaan, että muukin kentät pystyy tuomaan tulosta myös tuonne tulostauluun. Ja sitten kolmantena se tämän illan tärkein kohta, eli Jukka Juki Peltola, 600 liigaottelu. Jukista puhutaan lisää ensimmäisellä erätaululla. En tiedä, riittääkö erätauko siihen, kun Jukista puhutaan. No se nähdään sitten, mutta Jukille 600 ottelu. Hattu päästä, onnea. Nimenomaan erittäin hieno ilta Jukka Peltolalle ja toivottavasti myös Tapparalle ja toivottavasti nähdään myöskin hyvä liigakamppailu. No toivotaan, että nähdään ja ainakin itse odotan, että siellä on kumminkin HPK:ssakin tuttuja pelimiehiä itselle, jota vastaan on päässyt samassa joukkueessa olemaan ja pelaan vastaan, niin itselle niin kuin ekstra mielenkiintoinen tuo tämä, että mitenkä Konna täällä Tampereella pärjää. Niin aina on puhuttu, että hämäläiset on hitaita, niin tänään todistetaan toivättämän vääräksi. Mennään kovaa kaukalossa. Kyllä. Nyt lähdetään seuraamaan ottelua ja erätauolla jälleen palataan Kirvesliven pari.
täysin siitä ilman henkilökohtaista kosketusta luovuttajaan hakemassa tuo sen huoltoon. Huollolle vaihtoaitioon ja sen jälkeen viedään ylimääräiset pöydät ja tyykit syrjemmälle ja kohta päästään itse kamppailuun. Tappara HPK tänään pelataan kolmas kohtaaminen joukkueiden välillä. Syyspuolella Tappara voitti tuon kohtaamisen Tampereella 3-2 noin kuukauden päivät sitten, kun kohtaaminen oli vuorossa puolestaan Hämeenlinnassa. HPK oli yllättävän sitkeä isäntä. Se ei päästänyt Tapparaa maalintekoon lainkaan ja ottelu päättyi HPK:lle 3-0. Se oli yksi tuollaisia avainhetkiä myöskin HPK on vahvassa nousussa ja takaajossa, jolla se on noussut jumbosijalta nyt kärkkymään viimeistä playoff-paikkaa. Matkaa vielä on, mutta alla on pukari päävastustajasta eli Sportista voitto, joten HPK on kaikkea muuta kuin heittänyt lusikan nurkkaan tässä taistelussa. Ja tilanne on se, että ennen kaikkea kokeneiden pelaajien varaan joukkue on rakentunut paljon. Petri Kontiola, koko Pistepörssin ykkönen joukkueessa, joka pitkään kynti jumbona, ja sitten myöhemmin mukaan saadut Arto Laatikainen ja Markus Kankaanperä, ja he ovat olleet osaltaan nostamassa joukkuetta sitten tähän vahvaan lentoon, joka tällä hetkelläkin joukkuetta siivittää. Ja näin asetelma on se, jos katsotaan tuosta vielä, siinä on näitä otteluita on Kankaanperälle kertynyt tältä kaudelta 23, ja jos katsotaan Laatikaisen ottelut, niitä on 27, ja kun siellä on pohjalla aikamoinen määrä, tuo Kankaanperän ottelumäärähän on 1047, en tätä ottelua runkosarjassa, ja kun mies on sitten vielä tahkonut myöskin playoffeja, yli 166 ottelua, jos tarkkoja ollaan, niin kyllä siinä kokemusta on. Tappara paidassakin kului mukavasti kaudet 2012-2016, joten näistä asettelemista. Ja Kankaanperä päätti Tappara retkensä mestaruusjuhliin täällä Hakametsän jäällä, mutta siitä on jo aikaa, joten nyt palataan tähän päivään. Maxim Matushkin on kentällä, kun Elmeri Eronen, liigan parhaiten liikkuva pelaaja, pääsee yrittämään laukausta. Leivitsi pakottaa HPK kuitenkin pois Tappara-alueelta. Ahnaasti iskee myöskin Peltola sinne puolustukseen kiinni. Ja menee kyllä niin vetreästi nyt naapuriin siinä, että ei paremmasta väliä. Samalla tulee Kontiolan ketju jäälle. Nyt menee yksi kärkimiehistä kulmauksessa nurin. Juuso Ikonen menettää tasapainonsa. Sitten tulee jo Rauhala seuraavasta ketjusta hyökkäystä tuomaan. Rauhalaa haetaan maalin edustalta. Tanukselta juonikas syöttö. Tuosta ei valmista tule Moravcik. Kiekko pomppii laidassa, eikä Tanus saa sitä lapaansa, mutta Tappara onnistuu edelleen. Kiekko pitää alueella, kunnes nyt sitten viivan pinnassa kamppailu johtaa siihen, että Juuso Puustinen saa kiekon keskialueelle. Poikittais syöttö, siitä pääsee Santeri Lukka iskemään kiekon Tappara päätyyn. Ja varsin vauhdikkaissa merkeissä on mennyt, nyt tulee paha syöttö Tapparalle omalla alueella. Nenonen pääsee yrittämään laukoo, mutta tuon laukauksen Helika torjuu, eikä sitten Nenosta pääsitä takatolpaalle vanhanaikaisen tekoon. Nenonen, joka aikanaan siirtyi HPK:hon nimenomaan Tapparan kautta. Tapparassa ei homma lähtenyt rullaamaan. Mies tuli Sportista, jatkoi HPK:hon ja nosti sitten jo kannua seuraavana keväänä. Ja tilannehan on se, että HPK, vaikka nyt alkukausi on ollut äärimmäisen vaikea, kun viime kausi jäi kesken, HPK on edelleen hallitseva Suomen mestari. Näin tulee vaarallisesti HPK-hyökkäykseen. Laukauksen Heljanko torjuu, Tappara vastahyökkäys käynnistyy vuorostaan, näin tulee Smeikal. Nousee laidasta alueelle, hyvä syöttö, mutta sitä ei pääse jatkamaan takatolpalle sitten Vanhatalo, joka siellä päädyssä kamppailee toisen pitkän miehen kanssa. Eli siinä on vastassa Otto Latvala, alajärveläissyntyinen jykevä puolustaja, joka nuorten MM-kisoissakin on esiintynyt. Utunen, niin ikään nuorten MM-kisojen kävijä, avaa sitten Tappara hyökkäystä eteenpäin. Henriksson ei saa kiekkoa tilanteeseen luistelevalta Joona Montolta. Sen jälkeen kiekko edelleen HPK-puolustukseen. Painetta ajetaan hyvin. Monton ketju jäällä. Moilanen Tapparasta. Tapparasta Moilanen kiekon saakin, mutta saako syödettyä eteenpäin? Hakee Henriksson ja Henriksson saa kiekon. Naapuri menee nurin. Henriksson syöttömaalin taitse, ei omia tavoita. Viivasta lähtee Parlett tilannetta vastaan. Kombe taklaa Parlettin rajusti.
Harlet kentän pintaan, mutta saman tien pystyyn ja nyt tulee Matuškin. Matuškin katsoo kulmassa ja syöttää takaisin viivaan. Parlet, Matuškin hyvin aaltoilee peli tällä hetkellä ja Virta löytyy seuraavaksi. Virta syöttää, laukaus lähtee, ohi menee, kiekko lippuu ränniä pitkin Matuškinille tämän syöttö. Ja sitten Levtsin syöttö takaviistoon menee läpi koko orkesterista ja omalle alueelle. Levtsi hakee itse kiekon ja lennokkaalla vauhdilla ja luistelulla tulee edelleen seuraavaan aaltoon. Lähtee haastamaan Kontiolaa. Juonikas syöttö takaviistoon Peltolan kautta puolustukseen, laukaus. Mutta siitä pääsee Juuso Ikonen poikittaissyötöllä tilannetta purkamaan. Näin on reilu 3 minuuttia pelattuna ja varsin vauhdikkaasti peli on edennyt. Ei tässä juuri pelikatkoja ole mutusteltu, kun laidasta Virta syöttää. Levtsi ei saa jatkettua eteenpäin. Sitten Moravčík pelaa vahvasti Innalan tilanteesta ulos. Ja näin Tappara hyökkäystä käynnistetään. Virta. Tapparan ykkösellä on vaihto nyt venymässä aika pitkäksi, mutta intoa tuntuu riittävän. Peltola. Peltolan syöttö jää puolitiehen ja siitä yrittää Lukka purkaa myöskin onnistuen. Ja tilanne saman tien sitten se, että kiekko Tappara maalille. Maalin taakse rahoittaa tilanteen hetkeksi. Puolustus, siitä avaus, Blood pistää kiekon liikkeelle, Ben Blood, joka on ollut myöskin hyvän tovin otteluista syrjässä, Tanus syöttää maalin, tai itse kiekkoon pääsee Bertrand. Bertrand kääntää kämmenelle, pääsee paineen alta pois, syöttää Rauhalalle, joka rynnistää räjähtävällä vauhdilla maalille, sitten Tanukselta hyvä idea hakea ylösnousevaa puolustaja utusta, mutta HPK-pelaajan luistimet ovat matkalla välissä. Ja tilanne purkaa, ohjautuu Tappara päätyyn. Tikan ketju on HPK:lta jäällä, kun nyt lähtee Rauhala laidasta. Pääsee punaviivaan, syöttää kärkeen nousseelle Bladille ja tämä saattelee kiekon HPK päätyyn. Reilu 4,5 minuuttia on pelattuna. Maaleitta mennään. Ei aihetta puuttua myöskään jäähyin. Tästä Boomanille ja Lindqvistille myöskin hatunnosto. Eivät ole nyt lähteneet sekoittamaan peliä väärillä vihellyksillä, joten homma rullaa hyvin. Kiekko on tällä hetkellä Elmeri Erosella oman maalin takana. Sieltä avausta haetaan. Sitten Ladalaatikainen. Kiekko päätyy. Vaarallisesti haetaan laidasta Miro Ruokosta, mutta tämä ei kiekkoa saa. Edelleen kuitenkin Tappara-alueelle peli juuttuu. Parlet kääntyy väärään suuntaan ja jää suoraan naapuriin kiinni. Menettää kiekon. Apuja tulee. Nättinen. Parlet. Ja nyt päästään ahdastaassa tilassa nousemaan keskialueelle, mutta Laatikainen, kokenut puolustaja, ottaa tilan pois ja myöskin kiekon siinä samalla. Ja näin lähtee sitten Elmeri Erosen syötöllä HPK-hyökkäys liikkeelle. Vaarallisesti kiertyy tilanne maalille, mutta Heljanko pistää kintansa kiekon päälle ja pysäyttää kellot, kun 5,5 minuuttia on pelattuna. Lukemat taululla 0-0 ja varsin hyvä kattaus ja tavallaan alkuruoka on saatu tähän nyt lautaselle tästä ottelusta, sillä varsin vauhdikkaasti, hyvin ja puhtaasti kiekollisin vahvuuksin tässä nyt voittoa haetaan. Tapparalle osoitetaan tuo vaihto takaisin, vaikka vaihtoehto Tapparalla onkin. Näin nelosketju on jäällä ja tämä on nyt sitten hieman sellainen asia, joka jos se kostautuu, niin valmennusjohto voi katsoa hieman pitempään koko vartalo peiliin, mutta näin ei näyttäisi käyvän. Tapparan nelosketju päinvastoin haastaa hyvin. Henriksson Lukan estelystä huolimatta on päästä laukomaan, sitten Kontiola. Vahvasti on Moilanen iholla eikä päästä isokokoista pistepörssin ykköstä nousemaan. Tämän syöttömaalin maalin taitse kuitenkin tavoittaa miehen ja sitten Innala. Kontiola joutuu hakemaan vauhdin uudelleen omalta alueelta. Kankaanperä tarjoaa syöttöpaikan ja näin vaihtuu myöskin HPK 1 pois. Mitään vaaratilannetta ei synny siitä, että HPK 1 pelaa Tappara nelosta vastaan. Sitten on Peltola vahvasti vastassa ottama ja pystyy katkaisemaan HPK-puolustajan syötön jo kerhon alueella. Siitä väännetään edelleen kulmaukseen. Lätkän ottaa Peltola syöttöviivaan. Sieltä nousee Utunen. Vastustaja lyö mailansa jalkojen väliin ja Utunen menettää tasapainonsa. Ei kaadu, jolloin vihellystä ei tule. Tommi Tikka löi vastaan luistelevan pelaajan jalkojen väliin mailan ja pystyy pelaamaan tämän sillä konstilla pois tilanteesta. Aivan varteenottava kamppivihellyksen paikka. Vai vaaditaanko, että laidan vieressä pitää sitten vielä heittäytyä päälleen, että vihellys tulee. Joka tapauksessa kiekko tulee Tappara sinivan tuntumaan, Matuškin.
rauhoittaa maalin taakse. Tappara täydentää vaihtojaan. HPK on vaihto niin ikään lähtee rullaamaan uudelleen, kun 7 minuuttia on täynnä. Ja nyt tulee Matuskin nähtyään, että rivit tulivat kuntoon, lähtee etenemään, syöttää pystyyn. Hyvin ottaa rauhalla siitä kiekon, toimittaa kärkeen ja Bertrand haastaa Arto Laatikaista. Veteraani Laatikainen pysyy erittäin hyvin kyydissä. Jos tuossa aikaisemmin sanoin, että pari viikon päästä tulee 41 vuotta mittariin Markus Kankaanperällä, niin ei siinä päästä kuin toukokuun puolelle, kun Laatikaisella pannaan yhtä monta kynttilää kakkuun myöskin. Näin tulee Tapparalle hyökkäyspään tilanne, mutta Monto pääsee irtokiekkoon, käynnistää vastahyökkäystä ja hakee Santtu Hakasen vauhtiin. Kiekko Tappara päädyssä. Matuskin jää sinne taklauksen ja vastustajan väliin. Siinä ovat Matuskin ja Parlett nyt samassa kulmassa. Jatkotilanteesta tilanne purkaa. 7,5 minuuttia on jo ohitettu kanta. Tänään pelataan vain 2 ottelua, kuten varmasti kaikki jääkiekkoa seuranneet tietävät, niin Ilves-leirissä on valitettavasti löytynyt 1 koronatartunta. Pikatestitapaus ja tämän jatkotestauksen ajan asia on vielä hieman auki, mutta tämän illan ottelu joka tapauksessa Jukurien ja Ilveksen välillä on peruutettu. Joten jännityksellä odotetaan, miten matka jatkuu kokoon. Karanteeni saatiin purettua, mutta lukumäärätiedot ovat hieman epämääräiset tällä hetkellä siitä, kuinka monta tartuntatapausta itse asiassa on sitten IFK ja Saipan riveissä. Saipa, Tapparan on määrä kohdata tuossa kirjastostain tuntumassa ja puolestaan Ilvesottelu seuraavan kerran luvassa pääsiäisviikonloppuna lauantaina. Joten näin nämä ottelut ovat toistaiseksi vielä pelattavien listalla, mutta aika näyttää sitten, miten homma etenee. Nyt edetään joka tapauksessa kamppailua, jossa HPK ja Tappara ovat vastakkain ja sen verran kärkkäästi yrittää siellä innalla tehdä kiekonriistoa hyökkäysalueella ja tarjota Kontiolalle paikkaa, että saa huitomisesta tämän ottelun ensimmäisen rangaistuksen. Hän vetelee Moravtsikia kintaille niin, että paukkuu ja aikaan 8.41. Erinomainen teräväliikkeen hyökkääjä Jere Innala saa 2 minuuttia ja kunhan ensin SM-liigan mainoskatso saadaan taputeltua, niin päästään Tappara ylivoimaan. Radio Cityn kiekkoradio. We love hockey. Näin palailee jo Eetu Laurikainen maalinsa suulle. Hän tietää, että kohta teettää töitä. Tapparan ylivoimaan saadaan Matuskin takaisin. Hän ottaa viivamiehen tontin. Vanha talo, Levtsi, Tanus ja Virta. Siinä on vaarallinen yhdistelmä. Ja jos katsotaan sitten puolustajien roolitusta, niin tänään kokoonpano piirroksissa 7. pakkin aloittaa Teemu Suhonen, joukkueen puolustuksen paras pistemies, varsinkin nyt kun Kemiläinen ei mukana ole ollut hyvään toviin. Ja, mutta Suhoselle tänään 7. pakin tontti, kun Blood ja Matuskin tulevat mukaan. Suhonen on urakoinut aika tavalla ja aika näyttää tänään sitten minkä verran peliaikaa, jos lainkaan hänelle siunaantuu. Virta-aloitukseen hyökkäysalueella Tommi Tikkaa vastaan. Kiekko ponnataan pelattavaksi Levtsi. Matuskin odottelee rauhassa, että kuvio saadaan kuntoon. Nenonen on siinä myöskin HPK neljön kärkenä. Levtsi syöttää maalin taustalle. Siellä on sieltä hakee loistavasti puolustajalle vetopaikan. Syötöllään Virta, Levtsi. Karistaa siitä Laatikaisen kannoiltaan, syöttää Matuskinille takaisin Matuskin. Levtsi, Matuskin, mutta tuo syöttö menee harakoille, se purkaa tilanteen. Siinä Matuskinin pieni suunnan ja rytmin muutos juuri ennen kuin syöttö lähtee aiheuttaa sen, että hän ei ennätä kiekkoa vastaan ottamaan. Sitten tullaan laidasta sisään, Elmeri Eronen pääsee lyömään kapuloita rattaisiin ja toimittaa kiekon Tommi Tikalle. Tämä purkaa Tapparan ykkösylivoiman toinen täyttö, ei onnistu ja nyt sitten vaihto pannaan käyntiin. Moravčík rauhoittaa maalin taustalle ja kakkosylivoima lähtee vuorostaan yrittämään. Moravčík suojaa kiekkoa keskialueella, kunnes syöttää seuraavaan aaltoon. Laidasta Bertrand kiirtää alueelle, suojaa kiekkoa hyvin. Isokokoinen Otto Latvala yrittää iholle, antaa poikittaista siihen hieman kiekottomallekin miehelle, jotta pysyy vireessä ja näin kiekko tavoittaa seuraavaksi Santtu Kinnusen. Moravčík laukoo vaarallisesti ja ohjaus maalin edustalta. Schmeichel saa mailansa kiekon tielle, Antti Buuman näyttää maalia, mutta sitten alkaa hieman lahkeessa väpättää ja pelottaa, että josko menee sittenkin vihkoon ja hän nostaa käden korvalleen. Hän muistaa Matti Nykäsen
klassisen termin, että jos joku on varmaa, niin se on aivan varmaa. Ja niinpä hän sitten lähtee vielä tilannehuoneen kautta varmistamaan tuon maalin sääntöjen mukaisen synnyn. Aikaan 9.58 Hakametsän jäähallissa on jo juhlittu Tappara maalia. Se on erinomainen temppu, kun sieltä laittaa viivasta Moravcik kiekon liikkeelle ja Smeikal on siellä ohjaamassa. Jos kaikki menee niin kuin Strömsössä, eli maali hyväksytään, Smeikal on maalin tekijä ja syötteiksi tulevat sekä Moravcik että Santtu Kinnunen, joka tarjoili viivapaikan ja tuon kiekon viivaamista laukaus lähtee, mutta nyt siis tuomarikaksikko Antti Buuman ja Petri Lindqvist siirtyvät tuomaripöydän ääreen seurailemaan videotarkistuksena asiaa korkeasta mailasta. Haetaan nyt sitten signaalia. Itse en tähän arpomiseen lähde lainkaan. Se on sitten muiden murheita, jotka saavat näistä päättää. Ja sitten vaikka täältä olisi eri mieltä, niin siltäkään ei paljon sitten maailma muutu ja tilanne lämpiä, joten parempi, että annetaan nyt sitten sekä päätuomarinen, jolla on siis varsinaisesti ratkaisuvalta, olla yhteydessä Helsinkiin tilannehuoneeseen. Video on kaikilla nähtävissä. Se on näytetty täälläkin. Vaikka yleisöä ei seuraamassa ole, niin me muut kuitenkin voimme sieltä seurata. Ja nyt sitten seuraavaksi onkin vain odottelun aika, että tuomarit ja tilannehuone yhdessä pääsevät johtotulemaan, jonka päätuomarit hyväksyvät ja kertovat sitten tämän tänä ratkaisuna. Ja joka tapauksessa siellä oli eri innalla jäähyä jäljellä vielä 43 sekuntia ja kellonaika 9.58, kun Tappara juhli osumaa, jota ei kuitenkaan taululle vielä ole viety. Näistä asetelmista odotellaan siis kamppailun jatkoa tällä hetkellä Hakametsän jäähallissa. Ja kuten niin usein aiemminkin, valitettavan pitkään menee siitä, että tämä ratkaisu pystytään tekemään. Ja se on nyt tässä oikeastaan se harmittavin asia, kun ottelu viivästyy ja kaikki osapuolet ovat sitten enempi vähempi tätä asiaa odottelemassa. HPK-leirissä tuota korkeata mailaa kyllä näytetäänkin varsin nopeasti maalin syntymisen jälkeen, mutta ottelun päätuomari näyttää maalin syntyneen. Se luonnollisesti on ensimmäinen reaktio lähinnä siihen, että kiekko menee maaliin. Miten se on sinne saateltu, jää nyt sitten jälkipohdintojen varaan. Ja näitä pohdintoja nyt sitten tällä hetkellä Tampere-Helsinki-akselilla käydään läpi. Ja me odotamme tyynesti ja kuuliaisesti niiden lopputulosta ja vaihtoehtojahan ei itse asiassa edes ole. Näin ollaan tilanteessa, jossa molemmilta joukkueilta ilmaantuu jäälle pelaajia veryttelemään. Tuomaristo saa ratkaisun. Antti Buuman jää jälkimmäisenä tuomarina tuonne toimitsijapöydän taakse. Ja vasta hänen tullessaan sitten tuo ratkaisu osoitetaan. Ja se on osuma. Tappara siirtyy 1-0 johtoon. Smeikal maalin tekijänä. Maali on Smeikalille kauden 8. Hän oli, haki hieman vauhtia viellisessä ottelusta, mutta nyt palaa uudella innolla takaisin. Ja tekee ylivoimalla kauden 8. maalinsa. Tappara johtaa 1-0. Tappara. Jirsi Smeikal maalin tekijänä ja kuten kerroin Moravcik Kinnunen molemmat maalissa syöttäjinä. Ja näin kamppailu on valmis jatkumaan. Smeikal, jonka kausi on ollut myöskin melko haastava siinä mielessä, että hän tuli joukkueeseen Moravcikin ja Miha Spasekin kanssa. Spasek, jonka kanssa hän oli pitkään pelannut ja välillä kaverien yhteispeli toimikin loisteliaasti ja tuotti Tapparallekin pisteitä, mutta sitten kaikki ei jatkossa mennyt aivan siihen tahtiin, kun toivottiin. Spasek ja Tappara purkivat sopimuksensa ja näin on Smeikal sitten jatkanut edelleen kirvesinintaryhmässä. Ja on mukava nähdä, että ainakin silloin tällöin sitten myöskin tällaisia tähtihetkiä ja osumia syntyy. Virta tuo kiekon alueelle, laukoo vastassa olevan Laatikaisen pohkeeseen kiekon. Sitten yrittää Kontiola purkaa. Lätkä ponnahtaa loppuviimein HPK-vaihtoaitioon ja siitä peli katko. Joten ei muuta kuin jatkamaan kamppailua. Aloitus jäänee HPK-kenttäalueelle.
älykiekkoa haetaan. Siellä on Lebedev pistänyt sen jo talteen, mutta ei auta. Mies naureskelee lippalakki päässään, eli HPK:n kakkossa maalivahti ei saanut muistoa tuosta. Älykiekot pyritään metsästämään takaisin peliin kyllä. Sen verran niissä taitaa olla tekniikkaa ja arvokin nousee sen myötä. Kiekko Parletille. Parlet. Tanus. Parlet nousee hyvin tukemaan hyökkäystä. Tappara on vahvasti pelissä nyt, vaikka pelataan vielä viitta vastaan. Lukka yrittää pysyä kyydissä. Maalin takaa Bertrand. Terävät käännökset, laukaus. Siinä onnistuu kuitenkin Laurikainen purkamaan. Sitten on tikalla jäähynarvoinen ote. Tappara hyökkää Rauhalasta. Ja sitten tikan myöhäinen taklaus tulee ilkeästi. Se satuttaa Tanusta. Se tulee myöhään. Tikka on joukkueensa jäähypörssin ykkönen. Eikä ihme, vaikka pilli ei edes soi näistäkään otteista, joista molemmista olisi voinut ukon ulos pistää. Näin tulee kiekko Kankaanperälle. Kankaanperä hakee Puustisen. Puustinen laitaan. Sieltä nousee Latvala ja laukoo. Laukoo ohi. Kiekko kiertyy viivan pintaan, mistä Kankaanperä uudelleen iskee lätkää eteenpäin. Vanha talo, joka lehtihaastattelussa kehui aiempaa kohtaamista Kankaanperän kanssa. Ja juuri sitä, kuinka napakasti veteraani vetää poikittaisella kylkeen, niin jälleen hän sai nauttia tuosta samasta heikumasta, kun kiekko ja peli edelleen käy. Näin tulee kiekko viivaan. Latvala tarjoilee sen vierelleen. Hakasen laukaus ja vaarallinen ohjaus maalilta, mutta verkkoon kiekko ei mene. Kankaanperä nousee tukemaan hyökkäystä. Pelataan kulmauksessa. Nyt menee kaksi Tapparaa samaan sumaan. Kiekko maalille ja äärimmäisen vaarallinen paikka. Hakasen iskee osuma, mutta kauden kuudetta ei tuosta synny. Tappara jää nyt pahasti pinteeseen omalla alueella. Kankaanperä. Syöttö viivaan, sieltä lähtee laukaus. Melkoinen miesmuuri, josta kiekko pomppii loppuviimein hiuksen hienosti ohi maalin. Sitten tulee Tapparan purku. Siellä on Laatikainen, joka kiekon perään luistelee. Vajaa 8 minuuttia on jäljellä. Laatikainen rauhoittaa tilanteen oman maalin taustalle. Ja sitten lähdetään uutta hyökkäystä rakentamaan. Mikko Lahtelan johtama HPK nelosketju on jäällä. Ja sitten ajaa Lahtela kontaktin. Siinä menee nurin Tapparahyökkääjistä. Nättinen, mutta ei onneksi ajaudu tuon kontaktin jäljiltä laitaa päin. Tasapainon menetettyä. Nyt tulee Kontiola. Tyylikkäästi. Poikittaissyöttö keskialueella. Repii Tapparapuolustusta. Ikonen nousee laidalta. Moravcik heittää hieman sokkona tyhjään tilaan, jonne tulee Jere Innala terävimmin, Laatikainen, Kontiola. Kontiola keskikaistalla laukoo vaarallisesti ja jatkokiekko on pelattavissa, mutta niin vain Heljanko senkin päälle ennättää ja pystyy estämään selkeän maalintekopaikan, joka siinä siunaantuu Jere Innalalle tuon erinomaisen Kontiolan laukauksen jälkeen. Ei kuitenkaan tasoitusta tuosta. Tappara johtaa 1-0 edelleen, kun pelattuna on 12.55 ja on aika piipahtaa SM-liigan mainoskatkolla. Radio Cityn kiekkoradio. We love hockey. Edellisen pyörityksen jälkeen aloitus tulee Tapparan kenttäalueelle. Näyttäisi siltä, että tuo kerhon ykkösketju jää jäälle. Onko se sitten edelleen se, joka kamppailua jatkaa? Sillä oli onnistunut rupeama tuossa ennen vihellystä. Ja näyttää siltä, että Jere Innala, Petri Kontiola ja Juuso Ikonen jäälle jäävät. Siinä on kolmikko, joka on värkännyt osumia yhteensä 37. Ja pisteitä kaiken kaikkiaan on sitten toista sataa. Sen verran vahvaa peliä on nähty. Ikosella pisteitä 33. Ja jos nyt oikein tarkkaan sitten ynnätään, niitä pisteitä on 99, niin sitten on sekin kohdillaan. Elmeri Eronen viivassa, laukaus lähtee pienellä viiveellä, Juuso Ikonen saa ruuhkasta tulevan reboundin, Kontiola. Ikonen, ja vaarallisesti hakee syöttöä maalille, Tappara pääsee katkoon, ja siinä on nyt jälleen tämä asetelma, jota Tappara pyrkii jo aikaisemmin välttämään, eli jäällä on nelosketju, ja sen heittää nyt kyllä tuon pelikatkon jälkeenkin selkeästi näin haluten homman jatkuvan Tappara valmennusjohto. Tämä välillä yllättää. Ymmärrän, että nuorille miehille haetaan arvokasta kokemusta, mutta miten käy? Nyt näyttää siltä, että tämä nuorisoryhmä vie pelin väkisin vastustajan kenttäpäätyyn ja pystyy varmasti pelaamaan energioita pois, jos sitten vain takaiskulta vältytään. Näin laittaa Kontila syötön maalin taustalle. Samalla molemmat joukkueet vaihtavat, joten tämä rupeama on ohitse.
Reilu 6 minuuttia on jäljellä ottelun avauserää, kun keskikaistalle Tikka löytyy syötöllä. Tikan syötön Tappara katkoo ja nyt olisi vuoro käynnistää Tappara ykkösen voimin seuraavaa hyökkäystä. Vauhti haetaan omalta alueelta. Blood antaa huolimattoman syötön, johon Tikka pääsee mailoineen väliin ja sitten Peltola saattelee kiekon alueelle, mutta siellä ei kiekko pesää tee, sillä nopeasti Kerho purkaa. Blood lyö kiekon päätyyn, hyvin vääntää sinne Peltola Lukan eteen ja ottaa kiekon, syöttää keskikaistalle, mutta siitä ei viimeistely sittenkään onnistu. HPK:n purkuyritys on pehmeä. Tikalta jälleen äärimmäisen myöhään tuleva nyrkkitaklaus keskialueella, kun sitten Levtsi ajaa miehen kiinni. Syöttö ennättää lähteä, HPK tulee keskialueelle, syöttö ränniin. Levtsi, HPK:lla vaihto täydentynyt hyvin, nyt laitetaan juoksupallo päätyyn ja sinne tulee Rauhala, joka on selkeästi vastustajan edellä. Tällä vihellyksellä vältetään kontakti, mutta kuten Tappara-leirissä reaktio osoittaa, tämä ei ole linjassa sen kanssa, miten näitä on vihellelty. Siellä ei Rauhala Kankaanperää olisi väistänyt, hän oli selkeästi tämän edessä, mutta tuomareilla nyt hieman lipsahti. Aloitus tulee Tappara-kenttäalueelle, pitkä kiekko tulkinnan jäljiltä ja sinne Rauhalan ketju luonnollisesti jatkaa. Heitä vastassa on Harri Kainulaisen johtama HPK 3 Rauhala aloitukseen. Heliangosta katsoen vasemmalta puolta aloituspiste. Kiekon HPK nappaa Latvala. Tanus tulee iholle, mutta Latvalan syöttö maalin taitse. Ja sitten vaarallinen syöttö, sen antaa eteenpäin Hakanen. Näin haetaan syöttöpelillä Latvalalle paikka. Laukaus lähtee, Tappara puolustus väliin. Hyvä terävä spurtti ja siitä kiekko toimitetaan aina HPK päätyyn saakka. Latvala sutaisee nopeasti ränniin. Kiekko kuitenkin Tappara lapaan. Rauhalalta vahva taistelu. Hakanen eriti kiekosta. Kiekon saa Bertrand. Tappara pyöritys käynnistyy. Kankaanperä saa väinnettyä Bertrandin reunukseen sitten kiekko maalille, mutta viimeistely ontuu ja näin Hakanen pääsee käynnistämään hyökkäyksen. Siitä keskikaistalle lähtee tilanteessa Ruokonen. Tapparalle kiekko, Parlett, rauhoittava poikittaissiirto ja Smeikal pääsee vauhtiin. Smeikal heittää puolustajan ja laidan välissä kiekon päätyyn, polkee itse terveemmin perään, Vanhatalo. Vanhatalon syöttö ei omia tavoita, Laatikainen, tämä edelleen Eroselle. Vajaa 4,5 minuuttia on jäljellä ottanut avauserää, Tappara johtaa maalilla, mutta HPK on erittäin hyvin pelin päällä myös, joten tästä ei sen kummempaa vielä johtopäätöksiä kannata tehdä. Tappara on itse asiassa pystynyt kuittaamaan ottelun ainoan rangaistuksen ylivoimamaalilla. Ja muutoin HPK hyökkäistä vaikkapa Tikan otteet aika korkealla kynnyksellä näyttävät johtavan rangaistuksiin, joten erikoistilanteita ei paljoa luvassa ole. Vajaa 4 minuuttia on jäljellä ottelun avauserää, kun tulee tieto siitä, että takavuosien puolustaja Tapparassa, jos kohta Ilveksessäkin ja muissakin liigajoukkueissa esiintynyt Atte Pentikäinen tänään Tappara-alumnina jakamassa tähtiä. Ja tästä seuraavaan aloitukseen sitten tähtihetkiä hakemaan Smeikal, Vanhatalo ja Nättinen. Smeikal, joka on sentteri tontilla, erikoistilanne yhdistelmässä hän maalintossa onnistui. Näyttävin syötöin HPK saa hyökkäyksensä vauhtiin, syöttö maalille ja siinä hakee Innalaa takatolpalta, kiekko menee eteenpäin ja siinä jo oli Kontiola ahnaasti mailoinen välissä, sitten Innalan syöttö purkaa tilanteen, kiekko Kerhon maalille, sieltä Laurikainen nopeasti avaa, 3,5 minuuttia tuolloin jäljellä, Innalalle syöttö laitaan, Matuškin kääntyy terävästi ja nostaa roikolla kiekon kohti viivaa, paine pysyy toistaiseksi alueella, sitten tulee avaus. Siinä taklataan nyt, Kankaanperä taklaa Moilasen reunukseen, Moilanen on pahassa asennossa, ajautuu sinne selkä edellä, laitaan, nousee hitaasti pystyyn ja hieman hakee itseään, mutta on jatkamassa kentällä. Tapparan nelosketju on siis jäällä, Tikan yhdistelmää vastassa, Moilanen hieman kyllä nyt haukkoo happea sen näköisenä, että tuo Kankaanperä onnistui satuttamaan tuolla taklauksella. Siinä on Moilanen irti laidasta ja ajautuu tavallaan toinen pitkä selkälihas edellä, jos näin halutaan yksityiskohtaisesti kuvata, niin tilanteessa päin reunusta. Ja Kankaanperä saattelee, se on täysin sääntöjen mukainen taklaus, siinä ei ole mitään nokan koputtamista, mutta tulee
painavalla tavalla. Kiekko nyt päätyy. Matuskin pistää nuoren Latvalan makuvaunun ja sitten Tikka tulee niin ahnasti taklaamaan, että heittää mailansa juuri ennen kontaktia Tapparalle paikkaa. Matuskin vetää hieman ohi maalista, menee tämä yritys ja sitten tulee HPK:n purkuvirta. Valmiina kääntämään hyökkäystä nopeasti keskialueella, samalla täydentyy virranketju kokonaisuudessaan jäällä Levtsi. Levtsin syöttö kaistalle, jonne Virran piti mennä, mutta kiekottoman miehen polku katkaistaan. Näin tulee Miro Ruokosen purku keskialueelle. Tappara puolustus valmiina avaamaan hyökkäystä uudelleen. 2.20 jäljellä ottelun avauserää. Näin lähtee etenemään Kinnunen ja tuikkaa kiekon alueelle, mutta pistää Laatikaisen ulottuville. Tämä palauttaa saman tien kiekon keskialueelle. Nopein siirroin Levtsi ja Virta pelaavat siinä Elmeri Erosen pois pelistä. Ja sitten tulee Peltolalle vetopaikka, mutta kipparin sadatta ei tuossa vielä nähdä. HPK:lta purku, Innala ajaa Moravcikin paineen, jättösyöttö jää puolitiehen, mutta Kinnunen saa tilanteen hoidettua, ei sittenkään. Viivasta tulee Juuso Ikonen vastaan ja pääsee ohjaamaan kiekon takaisin painealueelle. Lukka laukoo maalin editse, vahvasti väännetään nyt Tappara kulmauksessa. Kontiola tulee paineen alta pois ainakin hetkeksi, sitten Ikonen viivasta tilannetta vastaan. Kiekko toiselle laidalle, sinne nousee Santeri Lukka. 1,5 minuuttia on jäljellä, kun HPK saa nyt myllytettyä Tappara-alueella. Ikosta haetaan syötöllä, Tikka tulee vaihdosta jäälle, saa kiekon. Tommi Tikka kiertää ja pääsee nousemaan maalille. Laukaus jää piippuun, kiekko menee yli maalista. Ja sitten on Antti Buuman löytänyt rangaistuksen ilmeisesti jostain, jota huitominen on jäähyn syy. Tämän mielelläni näkisin nyt taululta ja se tänne myöskin mediakuutiolle sitten näytetään. No, yksi kauden keveimpiä. Santtu Kinnunen pihalle ajassa 18.42. Ei mitään tekemistä pelin kanssa ja mainitsemani Tikan otteet, jotka jäävät Buumaniltakin huomiotta, korvautuvat tällaisella toissijaisella jäähyllä, niin no, nyt mennään. Tikka-aloitukseen HPK ylivoimaa johtamaan, kun Tikka ennakoi, käsi nousee. Tämän päivän sääntöjen mukaan sillä ei ole mitään merkitystä, jos ei Tikka lähde laukalle toista kertaa. Kiekko Tapparalle, kulmaukseen Parlett, terävimmin kiekon perään, saattelee sen rinnalleen ja siitä sitten edelleen Peltola toimittaa kiekkoon HPK päätyyn. Samalla on viimeinen minuutti avauserästä just silleen käynnistymässä. Kiekko keskialueelle Tapparapuolustuksen ulottuville ja nopeasti lätkä toimitetaan takaisin HPK päätyyn. Nyt päättää Kontiola ottaa itse ohjat käsiinsä ja isokokoinen hyökkää ja kiitää yli keskialueen. Tulee Tappara neliön keskelle, syöttää laitaan Innala. Innala jättää Kontiolalle. Kontiola lavasta kiekko saadaan lyötyä pois, mutta HPK paine pysyy. Ja nyt on sitten Puustinen syöttänyt keskikaistalle, Eronen, Kontiola, Eronen. Hyvin Tappara lähtee blokkaamaan, mutta miten käy? Kiekko ohjautuu maalin edustalta, tulee pääty verkkoihin ja siitä peli katko, kun 33 sekuntia jää jäljelle. Ja Moravcik näyttää, että viekää aloitus puolueettomalle pelialueelle, kun kiekko nousee hyökkäävän pelaajan joukkueesta. Antti Buuman nostelee housujaan ja siinäpä se sitten olikin taas. Voi meitä. Tommi Tikka aloittaa hyökkäysalueelta. Näin mennään seuraavaan aloitukseen. Tämä tärkein jäi tuomareilta nyt ottamatta kopiksi. Se, mistä kiekko ohjautuu taivaille. Tilanne on toki hankala, kun ensin ei nähdä, minne kiekko menee. Mutta ratkaisu, joka tehdään, on sitten ei se, mitä tapahtui, vaan jotakin muuta. Ja näin käynnistyy HPK:lle vielä ylivoimapeli hyökkäysalueelta. Puustinen laukoo terävästi, Heljanko ottaa tästäkin kopin, pysäyttäen kellot 27 sekuntia ennen summeria. Ja käy sitten vielä kertomassa Buumannille, että tiedätkö, mitä hetki sitten tapahtui. Buuman jää jälleen siihen nojaamaan maalirautoihin ja odottamaan maalivahtia. Ja yksilöurheilijalle tulee seuraa, jota ei ole toivottu. Tikka! Käsi nousee uudelleen ja Tikka joutuu tekemään pienen kierroksen keskittyäkseen seuraavaan kiekon pudotukseen. Tapparalle aloitusvoitto olisi tässä nyt äärimmäisen tärkeä asia ja siinä myöskin onnistutaan. Kiekon saa Ben Blood. Blood syöttää laitaan. Siitä syöttö kärkimiehelle.
Rauhala edelleen Peltolalle. Peltola yrittää. Avauserä takana. Tappara johtaa 1-0, joka ei välttämättä ihan kuvaa pelin tapahtumia. Santtu Kinnunen, miten itse näit avauserän? No joo, kyllä vastustaja tulee kovaa ja luo hyvin maalipaikkoja. Niillä on hyvä hyökkäyspeli, että meidän pitää puolustaa se paremmin ja pitää keskusta tiiviinä, niin ne ei saa niitä paikkoja laukauksen kautta. Niin, aika pitkiä pyörityksiä tuli omaan päähän ja ihan varmasti oikeat lääkkeet, pidetään se keskusta tiiviinä, mutta millä se väillä saataisiin vähän hyökkäyspeliäkin aikaiseksi? No pitää olla vähän jämptimpi noissa kiekollisissa ratkaisuissa, että ei, jos ei löydy syöttöpaikkaa, niin se heittää vaan kiekon pois ja sitten ei ainakaan jää sinne hyökkäysalueelle, että päästään pois sieltä ja päästään hyökkäämään. Se oli hyvä lääke myöskin tuossa ylivoimapelissä, että heität kiekon pois, annoit sen tsekkipojille ja tsekit värkkäs maali. Joo, se on, kato, heittää vaan siihen viereen, niin sieltä tulee kyllä jotain hyvää, että voi antaa kiekon ihan hyvin siihen. Mutta niin komea maali oli, että aika pitkään sitäkin videolta katsottiin. Minkä fiilis tuossa penkillä oli? Oliko teillä heti se, että se on maali, vai oliko epävarmuutta? No ei oikein ollut varmuutta siihen, että näytti vähän tietenkin silleen, että ei osaa sanoa, oliko korkea vai ei, mutta ei se ollut, niin hyvä näin. Hyvä näin, 1-0, tästä on hyvä jatkaa, ei muuta kuin tsemppiä peliin. Kiitos. Näin Santtu Kinnusen tunnelma avauserän jäljiltä. 1-0 peli, niin kuin todettiin, mutta kyllä Kerho oli aika vahva tässä, joten kyllä Tapparankin pitää parantaa, mutta varmasti myös parantaa, vai mitä mieltä on äijät siellä studion puolella? Tervetuloa takaisin Kirvesliven studioon. Ensimmäinen erä Hakametsässä on nyt pelattu ja Tapparan johdossa 1-0 mennään. Kyllähän nähtiin ihan hyvä lätkä erä tossa. Oli hyvin vauhdikas erä ja mentiin välillä päästä päähän ja Kerho sai muutaman pyörityksen, mutta kyllä mun mielestä niin meillä mun mielestä enemmän kiekkoa oli ja varsinkin alkuerä oli kyllä hyvää suorittamista meillä ja totta kai saatiin ylivoimalla taas maaliin ja 100% tällä hetkellä prosentit. Joo, ja kyllähän toi HPK:lla Kontiolan kentällä nimenomaan on se, joka niitä paikkoja pystyy ja pitkiä pyörityksiä luomaan. Ja ja Konna itsessään niin oli aika näkyvä tuossa edessä, että piti kiekkoa hyvin ja toista kiekkoa. Ja tuossa ylivoimallekin katsottiin, että eivät päässeet alueelle, niin Konna kävi hakemaan itse sen kiekon sieltä maalin takaa ja vei sen sinne alueelle väkisin, että hyvin isossa roolissa on Konna. Niin kuin on tämäkin aikaisemmin puhuttu, että Tapparalla avauserät on ollut haastavia, että ei olla ihan päästy siihen leikkiin heti alusta mukaan, mutta tänään oltiin kyllä. Kyllä siellä jalka liikkui hyvin ja, siellä, ja jokainen kenttä ja ketju siellä, että ei siellä niin kuin tullut pakeilla sörtsöjä tai hyökkeillä sörtsöjä, että mun mielestä hyvin päästiin alueelle ja myös mentiin sinne ja totta kai maalipaikoille pitää päästä, ja, mutta tehtiin ylivoimalla. Siinä oli sitä näykin maskipelaamista ja hieno ohjaus siinä, että mun mielestä hyvä, vauhdikas erä kaiken kaikkiaan. Nimenomaan näin. Tapparan avausmaalista vastasi Jisis Meikkal ylivoimalla ja katsotaan tämä maali seuraavaksi. Ja tämähän tuli ohjauksen kautta. Moravčikki toimittaa viivalta ja Smeikka oli siellä isona miehenä maskissa ja sai mailaa väli. Sai mailaa väli, ettei siinä ollut mitään mahkuja enää maalivahdilla tuossa, kun se metri ennen saa osuman siihen ja Laurikaisella räpylä oli jo tuo, että mihin se kiekko on tulossa, että sen aika hyvin näki tuolta takaa kuvasta kyllä ja kyllä mä olin aika satavarma saman tien, että ei ole korkea. Niin varmasti aika hilkulla tässä mentiin, mutta meidän onneksemme maali hyväksyttiin ja hyvä ohjaushan toi oli. Oli tosi hyvä ohjaus, että näkee koko ajan, missä kiekko tulee ja ei aina tarvitse vetää 300 tuolta viivasta, vaan toimittaa sen maalille ja
maalintekijä maali oikeassa paikassa ja pikku tippi siitä alas. Ja varmasti Smeikkalille myöskin iso maali oli Jyväskylässä. 13 hyökkääjänä nyt pääsi sitten mukaan niin sanotusti pelaavaan kokoonpanoon ja pääsi tekemään myöskin maaliin. Niin varmasti antaa itseluottamusta myös hänelle. Nämä tekee hyvää itseluottamukselle ja Smeikkalikin kumminkin alkukaudesta kantoi kultakypärää. Sitten on ollut vähän hiljaisempaa ja tosiaan siellä valmennuskin vähän herätellyt ja laittanut 13 hyökkääjäksi. Niin kyllä varmasti haluja on, että pelata ja näyttää, että haluaa saada isompaa roolia. No Maxim Matuškin tuli tänään takaisin kokoonpanoon ja pelasi kyllä erinomaisen erän tuossa, tuon ensimmäisen. Joo, ja kuljetti kiekkoa ja oli periaatteessa taas parasta Matuškinia, mitä tuossa niin kuin on nähtykin, että silläkin rupesi vähän jalka painaa jossain vaiheessa, mutta nyt näyttää olevan taas, että vaivat on ohitte ja jalka liikkuu ja käde käy ja totta kai tuo tuohon ylivoimaan sen tarvittavan pikkuripauksen siihen. Jukka Peltolalla tänään niin kuin sanottua 600 liigaottelu ja nyt katsotaan pieni klippi Jukin menneistä otteista. Siinä nähtiin Jukin otteita ja kyllähän esimerkillinen pelaaja, niin kuin ollaan puhuttu, niin on kyseessä. On ja siis miten se tuo ihan koko organisaatiolle omalla käytöksellään ja auttaa noita jätkiä tuo pukuhuoneessa. Ja tuossa oli Näykiltä puhettakin, että vähän viime viikolla oli ottanut lauantaina isompaa roolia siellä pukuhuoneessakin ja totta kai nyt kun sieltä vielä puuttuu näitä Kuuselaa puuttuu, Kemiläistä puuttuu, tämmöisiä koppipelaajia myös, niin Jukilla on aika iso rooli siellä tällä hetkellä. Ja sitten miten se tuo tuonne kentälle, ne pienet asiat. Ja puhetta oli, että ei, jos sen kanssa pelaa, niin et sä jätä mitään tilanteita kesken. Kyllä se tekee jätkistä parempia ja se puskee niitäkin eteenpäin. Ja yksi syy varmaan siinä, että Levtsi ja Virta niin pelaa, miten pelaa tällä hetkellä tuo kentällä, niin Juki tuo siihen sen pikku ekstra niillekin. Ja Jukihan nimenomaan johtaa esimerkillä myöskin jäällä, näyttää hienoa esimerkkiä alivoimalla myöskin ja blokkaa laukauksia ja tekee paljon, paljon hyvää duunia. Joo, ja ehkä semmoinen suurelle yleisölle tämmöinen nousu vasta niin kuin viime vuosina, että maajoukkueessa ja kuinka pystyy pelaamaan niin kuin arvokasta työtä niin kuin kansainväliselläkin tasolla, että en yhtään ihmettelisi, jos olisi keväällä taas MM-kisat edessä ja edessä. Sä oot ollut myöskin kapteenistossa useana vuonna, niin mitä kaikkea kapteeniston rooliin kuuluu, jos ajatellaan, yleensä sanotaan, että ovat siinä niin kuin pelaajisto ja valmentajien välissä viemässä sitä viestiä, niin mitä kaikkea se pitää sisällä? No monesti siellä kapteenisto nimenomaan keskustelee valmennuksen kanssa asioista. Niillä on aika pieni koppi siellä, että sinne koko joukkueen mahtuisi kerralla, että sinne mahtuu se kentällinen korkeinta. Ja monesti siellä kapteenisto on sitten käymässä asioita, mitä halutaan viestittää joukkueelle. Ja totta kai kapteenisto vie taas joukkueelta asioita sinne valmennukselle, koska ei siellä aina pysty, niin kuin, jos sä oot 18-vuotias tai parikymppinen jätkä, niin et sä hirveästi sinne välttämättä halua kaikkia asioita viedä valmentajalle sanoen, että hei, tämä homma ei nyt toimi, niin siitä on ehkä helpompi puhua sitten kokeneemmille kavereille. Ja kapteenistolla on myös, niillä on niin kuin iso rooli siinä viestiä valmennuksen kanssa ja totta kai kopissa pitää sitä ja haistella sitä ilmapiiriä, että mikä on meininki ja totta kai vähän tsempata siellä porukkaa. Niin kuin moni varmasti tietää, että Juki on erittäin pidetty joukkue kaveri, mutta minkälainen Juki on siviilissä ja pukukopissa? Se on fiksu jätkä.
että se kuva, mitä se on antanut itsestään julkisuuteen ja joka paikkaan, niin se pitää ihan paikkansa, että jalat maassa oleva kaveri ja vähän sanotaanko näin, että ehkä keskiverto on fiksumpi jääkiekkoilija, että jos ei se pelaisi jääkiekkoa ammatikseen, niin voisi olla ihan komea ura jossain muuallakin. Nimenomaan näin. Pelaajavertailussa tänään oli meillä Patrik Virta ja HPK:sta sitten Tikka, ja tällä hetkellä Tikalla on yksi laukaus ja aika suurin piirtein samanlainen molemmilla, mutta ehkä tämä yhden laukauksen perusteella hieman Tikalle kääntyy. Toki myös Virta pelasi erinomaisen erän. Pelasi hyvän erän, ja hyvä puoli on se, että toi peliaika on maltillinen tällä hetkellä. Totta kai näillä kärkijäillä yleensä peliä vähän nousee tuossa pelin tiimellyksessä, mutta se kertoo vaan siitä, että Tapparan peli on ollut hyvin uomissaan. Sitä peliaikaa on pystytty jakamaan myös kaikille tässä näin, että tasainen peluutus on tietenkin etu tässä alkupelissä, ja sitten jos tarvii, niin sitten on vielä Virtaa vähän tiivistääkin. Niin, ja tosiaan ensimmäisessä erässä molemmille 1-2 minuutin rangaistukset. Sitten kun niitä jäähyjä alkaa tulee, niin toki se peliaika niin kuin esimerkiksi Viralla sitten nousee. Kyllä, ja sitten taas kun tarvii ottaa tärkeitä aloituksia, niin aika usein Virta on siellä ottamassa, on se sitten omassa päässä tai vastustajan päässä, että Viralla on aika iso rooli nykypäivänä tuossa meidän joukkueen aloituksien ottamisessa. Mutta niin kuin sanottiin, niin aika vauhdikas erä nähtiin Tapparalta muun muassa. Muutama hyvä pitkä vaihto, ja siellä saatiin kulmasta viivaan kiekkoa, ja varmasti sitä se on, mitä pitäisikin. Joo, ja sitä varmasti on toitotettu nyt, että äijää sinne vaan maskiin, ja niin kuin sinne Smeikkalin maalissa, niin kyllä ne näykin opit näköjään toimii. Ja muutama aika hyvä taklauskin nähtiin, eli fyysistä peliä myöskin ensimmäisessä erässä nähtiin. Joo, Moilanen siellä näytti fysiikkaa, ja hieno nähdä, että jalka liikkuu, ja Moilasella muutenkin, niin se on mun mielestä oppinut paremmin ja paremmin nyt, niin kuin tänä vuonna, niin käyttää myös omaa vahvaa ruhonsa, ja vaikka ei mikään pitkä jätkä olekaan, niin kyllä noin senkin taklauksen, niin on kumminkin tuntuu aina kropassa. Niin sähän annoit hänelle viime kaudella vähän vinkkejä, että miten kulmiin kannattaa mennä. Joo, mä vähän sitä jouduin opettamaan, kun se meni aina pää alhaalla joka paikkaan ja aina kolahti, ja sitten taas huilattiin pari peliä, että kyllä siellä kannattaa vähän katsoa, että miten niihin tilanteisiin menee. Mutta tämä on varmaan just niin sitä, mitä kokeneet pelaajat voi nuorille antaa, että tämmöisiä pieniä vinkkejä nimenomaan esimerkiksi tuonne kulmiin menemisestä. Ja niin, ja se on monesti se, että ei valmentajat välttämättä. Ne valmentaa, niillä on noi taktiikat ja mitä kaikkea ne tuolla kattelee, ja pelaajat pystyy taas niitä omia asioita tuomaan, semmoisia pikkuhommia, mitä välttämättä ne valmentajat ei ajattelee. Että ja ainakin itsellä oli viimeisinä vuosina myös se rooli, että yritti puskea näitä jätkiä vähän niin kuin eteenpäin ja auttaa niitäkin niissä asioissa. Noin 5 minuuttia toisen erän alkuun. Tässä vaiheessa muistutuksena, että ostamalla virtuaalilipun tähän otteluun on mukana myös Jukka Peltolan Gameborn-pelipaidan arvonnassa, jotenka vielä ehdit mukaan ostamalla virtuaalilipun. Mutta Tuukka, 1-0 Tapparan johto, tiukka tasainen erä nähtiin. Miten toiseen erään, miten saadaan lisää maaleja pidettyä tämä peli niin sanotusti meillä? No, lisätään vähän liikettä. HPK halusi vähän pitää sitä kiekkoa, ne pakit halusi vähän, tai syöteltiin vähän alaspäin. Tappara on ehkä hiukan enemmän suoraviivainen, mikä mun mielestä sopii paljon paremmin. Ja kiekkoja vaan sinne vastustajan selustaa, ja niitä hakee sieltä, ja kilometrejä noille vastustajan pakeille, ja saadaan vaan niitä pyörityksiä ja toimittaa sitä kiekkoa maalille. Ei se aina nättiä ole, mutta monesti sitä yleensä palkinnon sitten jossain vaiheessa saa. Niin josko se Peltolan 100 maalikin tulisi sitten tähän toiseen erään? Joo, toivottavasti tulee mailalla eikä millään jollain takapuolella. Niin kyllähän Juki yleensä mailalla on nää tehnyt. Mutta ei mitään, tästä lähdetään seuraamaan. Hei, toista erää, ja jälleen kerran toisella erätavalla jatketaan Kirvesilmen studiosta. Tervetuloa myös silloin mukaan. We'll be right back.
todeta, että uutisointi on tuonut lisää lunta tupaan tautitilanteen suhteen. Tämän päivän aikana aikaisemmin viestitettiin, että pikatesteillä on löytynyt Ilvesleiristä yksi tartunta. Ja nyt sitten noin tunti sitten on uutisoitu valtakunnan verkossa, että myöskin Sportin leirissä on tartunta. HPK pelasi viime lauantaina nimenomaan Sporttia vastaan, mutta tässä nyt on tietysti niin monta päivää matkalla ja väliä, että seuraaminen taaksepäin, sitä ei kannata tässä pohtia. Joukkueet, jotka jäällä ovat terveiden kirjoissa ja ovat pelanneet pirteätä jääkiekkoa, kun avauserä on takana. Vastakkain siis Tappara ja HPK. Tappara sinnittelee piste per ottelu keskiarvoin lasketulla sijalla 5 ja HPK sijalla 11 ja kamppailee tiiviisti pisteistä päästäkseen 10 parhaan joukkoon. Tikka pääsee kiekkoon keskialueella, mutta sinkoaa sen Tappara pelaajaa päin. Tämän jäljiltä Parlett pääsee kiekkoon, häntä huolimaton syöttö ja hän tarjoilee HPK:lle paikan. Heljanko onneksi on tilanteen tasalla. Käsittämätöntä epätarkkuutta omalla alueella alivoimalla. Sen sijaan, että kiekko olisi vain sivallettu saman tien vastustajan kenttäpäätyyn, niin sokkona tyhjään tilaan ja siitä HPK:lle maalintekopaikka. Tapparan pakit menevät tässä kohtaa vaihtoon, kun 18 sekuntia on vielä Santtu Kinnusen kevyin perustein tullutta rangaistusta jäljellä. Ja Petri Kontiola johtaa HPK ykkösyyveitä hyökkäysalueen aloitukseen. Eronen laukoo niin, että lasit ryskyvät. Hyvin tulee Jukka Peltola kiekkoon, mutta ei ennätä lyödä sitä pois alueelta. Rauhoittava syöttö Bladilta ja sen jälkeen pakkipari Utunen nostaa lätkän vastustajan päätyyn. Se riittää, Kontiola hakee vielä vauhtia, mutta samalla on Kinnunen mukana leikissä ja Tappara on täysilukuinen. Erinomainen syöttö tulee Kontiolalta, mutta hyvin peittää Utunen. Jatkotilanteesta tuleva laukaus Harri Kainulaiselta purkaa saman tien ränniä pitkin tilanteen ja nyt mennään 5-5 vastaan. Normisettiä, niin kuin nuorempi polvi sanoisi, kiekko keskialueelle, pitkä avaus, tavoittaa toisesta laidasta Markus Nenonen. Nenonen laukoo, Heljanko saattelee kiekon päätyyn, Innala pääsee ohi puolustajan, mutta seuraavan pakin luistimiin hän lyö kiekon Parlett. Edellisestä hieman sisuntuneena nyt sitten piiskaa Innalaa pois tilanteesta. Innalta hyvä syöttö viivaa, Lukka laukoo, jatkaja ei siihen tule. Parlett saa Innalan iholleen. Parlett tulee kiekon kanssa hyvin keskialueelle, antaa avauksen, löytää kärjestä Virran Virta. Ajautuu puolustajan kiinni, maalivahti pääsee mailoineen väliin. Bertrand jakaa toiseen laitaan. Parlett hakeeko ohjuri kiekkoa, joka tapauksessa kiekko ei verkkoon mene. Kinnunen näyttää pitämään viivan, edelleen paine on HPK-alueella. Sinne tulee vahvasti Levtsi, ottaa kiekon kaverilta pois, Rauhala. Latvala taklaa, Rauhala ottaa hyvin paineen vastaan ja sitten nousee Matuškin tukemaan hyökkäystä. Syöttö kilpistyy vastustajaan ja Bertrand ottaa pelivälineen. Tapparalla hyvä vauhti pyörityksessä, Kinnunen. Kinnunen nousee, hakee syöttöä maalille. Lätkä tulee sieltä, mutta ei kunnon laukauksella Peltola. Väistää vastaan rynnistävän pelaajan, on edelleen kiekossa ja pelin päällä hyvin. Syöttää laitaan, sieltä Matuškin ja nyt Peltolalle loistotontti, tämä laukoo. Laukaus on terävä, mutta ei suuntaudu maalia kohden. Maalivahti osoittaa puolestaan elekielellä, että hänellä ei ollut mitään käsitystä, missä kiekko liikkuu. Kippari hakee hyvin maskin laukaukselleen, sitten ohjurikiekko poikittain ja siellä pannaan jälleen kiekoton mies kentän pintaan Boomannista 3 metrin päässä. Porilaislähtöinen tuomari ei korvaansa lotkauta. Kinnunen poikittain. Syöttö maalille, ohjaus ei onnistu. Tappara pystyy pitämään pitkään nyt paineen vastustajan alueella, mutta tulosta pitäisi myöskin saada aikaiseksi. Rauhala. Syöttö viivaan, Matuškin. Sysää rännin kautta toiselle laidalle, sinne on vaihtunut Utunen tilanteeseen. Edelleen Tapparalla vahva ote, nytkin Kontiola pääsee taklaamaan Bertrandia irti kiekosta, mutta apuja tulee Tappara-leirissä. Moravcik poikittain jo viivassa, Utunen. Syöttö päädyn kautta, Ikonen nurin kalastaa jäähyä, ei sellaista luojan kiitos tuolla heittäytymisellä saa ja peli jatkuu. Vahvasti Nättinen nyt kiekkoa suojaa, mutta pystyykö? Kyllähän sieltä esiin näyttäisi tulevan hyvin, hoitaa tilanteen Smeikal. Smeikal Nättiselle. Nyt säntäilevät HPK-pelaajat omalla alueella, sitten pääsee Kontiola kiekkoon ja hän nostaa korkean roikon nippanappa, ettei se tuohon osu tuohon mediakuutioon. Vanha talolta koukitaan mailla pois käsistä. Kiekko on Tapparalla oman maalin taustalla. HPK pääsee vihdoin täydentämään vaihtoaan ja sitten tulee Moravcik. Apuja vierestä Vanha talolta painetta puolustukseen,
mutta Elmeri Eronen näyttää syöttää maalin taitse Laatikaiselle. Siitä käynnistyy HPK:n vastahyökkäys. Eronen. Oikeasta laidasta hyökkäyksen kärkenä alueelle nouseva puolustaja, sitten Smeikal, hieman epätietoa on siinä Bladin kanssa, että kumpi kiekon nappaa, sitten Henriksson. Saa pelattua kiekon pois omalta alueelta, 4 minuuttia on toistakin erää jo rullattu. Pelikatkot ovat harvassa, peli käy kello sen myötä ja näin kiekko on HPK-puolustuksessa Laatikainen. Eronen. Eronen hakee pitkää avausta ja tikan mailan kautta kiekko Tappara alueelle. Parlett. Laitaan avaus ja Moilanen ohjaa kiekon päätyyn. Puhakka tulee terävästi perään, mutta kiekko tavoittaa Kainulaisen. Kainulaisen avaus, sitten Puustinen ja puolenvaihtoa jälleen haetaan Kainulainen. Hänet taklataan hyvin kiekosta irti. Lätkän nappaa Puhakka. Uhkarohkea syöttömaalin editse onnistuu. Henriksson ohjaa kiekon hyökkäysalueelle. Tapparan nelosketju ajaa painetta, pääseekö Puhakka kiekkoon, näin näyttäisi käyvän. Kainulainen kulmassa vastassa, Lukka on siinä myöskin, HPK-puolustuksen kiekko ränniin, Kinnunen pitää viivan, Levtsi ei kiekkoon ennätä, vastakkain päädyssä Virta ja HPK-puolustus, Virta näyttäisi kiekkoon pääsevän, hyvin tulee terävästi viivasta Kinnunen tilannetta vastaan, mutta jatkotilanteessa lätkä nousee yli reunuksen ja sitten peli katko. Reilu 5 minuuttia pelattuna tuolloin ottelun toista erää. Aloitus saatellaan puolueettomalle pelialueelle. Tapparalla näyttävää pyöritystä, mutta ei lisää osumia. Ainoa maali on isketty tuon ainoan HPK-jäähyn aikana. Aloitus puolueettomalle pelialueelle. Virta ja Kontiola vastakkain. Levtsi saattelee kiekon Tappara puolustukseen. Matuškin tällä viivalta lämärin päätyyn. Kontiola puolustukseen, Kankaanperä syöttää tyhjään tilaan. Ikonen saa syötettyä edelleen ja sitten haetaan pitkällä avauksella vaarallisesti Innala tontille. Innalan soittoyritys Kontiolaa tavoitellen. Tappara pääsee kiekkoon. Kirveslinnat törmäävät toisiinsa, menevät nurin, mutta eivät onneksi loukkaa itseään. Ja sitten Peltola taitelee hyökkäyksen alueelle. Virta laukoo terävästi, laukoo hieman ohi. Laidasta nousee Utunen, syöttää Virralle edelleen. Tapparalla vaihtoehti käynnissä ja nyt on mailahäirintyä Kankaanperällä sitä luokkaa, että 2115 minuuttia saavat seuraa. 2-minuuttinen konkaripuolustajalle, joka on kaikkien aikojen pelatuissa otteluissa kakkossijalla. Ja otteluita kertyy kaiken aikaa lisää. Jan Latvalan pohjan lyömät lukemat. 1230 on kuitenkin sen verran kunnioitettava luku, että sinne on vielä matkaa, mutta kyllähän Kankaanperä pelissä viihtyy jälleen. Viime kausi IFK:ssa tuotti vain 6 ottelua, mutta nyt mennään HPK-paidassa tälle kaudelle jo ottelua numero 24, kun kutsu kuului. Mutta nyt Kankaanperä boksiin, kun ottelua on takana 25-49. Ja jos tämä maksaa maalin, niin sitten ei varmasti tyytyväisyyttä pelkästään uhku. HPK-valmennusjohto, Smeikal tulee aloittajana. Linjatuomari näyttää Smeikalin siinä nyt tällä kerralla, että tämä ennakoisi. Tikka siellä ryntäilee ja säntäilee ja höntyilee ja sitten tulee purkuyritys, joka tulee Moravcikin kautta keskialueelle. Moravcik, Kinnunen pitkin syötöin, Tappara rauhassa rakentaa. Näin lähtee Moravcik nousuun, toiseen aaltoon nousemassa Peltola. Peltolan syöttö ei osu Bertrandiin ja nyt tulee Tappara leirissä paha kämmi keskialueen pelirakentelussa. Vauhti haetaan uudelleen. Moravcik maalin kiertäen lähtee etenemään, syöttää Peltolalle. Peltola ylittää keskialueen, takaa tulee tikan mailanisku takareiteen. Sitten kulmasta Bertrand, Smeikal. Peltola tulee pomppivaan kiekkoon ensimmäisenä, mutta se ei oikein tahdo tehdä pesää nyt kenenkään lapaan. Sitten syötöllä löydetään viivasta Moravcik. Peltola, Moravcik, mutta siinä onnistuu Miro Ruokonen pakottamaan tilanteen poista HPK-alueelta ja lähtee päälle päätteeksi vielä pyörittelemään hyökkäysalueelle syöttöviivaan. Nyt hukkuu kiekko HPK:lta ja Tappara puolustus sen ottaa. Moravcik rauhassa Kinnuselta syötön saatuaan. Vielä on 50 sekuntia jäähyä jäljellä, kun nyt Moravcikin syöttö jälleen hieman muualle kuin missä olisi ollut oikea osoite. Ja sitten ja Vanhatalo hakee maalin takaa vauhdin. Näin nousee Virta. Tapparan ykkösylivoima täydentyy jäälle samalla, kun Virtan purjehtii alueelle. Hakee syöttöä maalle. Kiekko monnahtaa kulmaukseen. Levtsi saattelee saman tien viivaan. Matuškin
Sitten hakee Tanus liian vaikeaa syöttöä, HPK katkoo ja pääsee purkamaan. Ja näin Tappara alkaa olla kiire. Tämän havaitsee myöskin Tappara vahti, joka sinkoaa kiekon päätyyn, mutta ei tavoita sillä Levtsiä. Sen sijaan lopputulemana on ylivoimajoukkueen pitkä kiekko. Aloitus sen myötä Tappara päätyyn ja samalla myöskin 19 sekuntia näyttää kello jäljellä olevan peliajan. Toiseen erään on sitten hieman räpsähtänyt ja röpsähtänyt ottelu myöskin toisella paikkakunnalla, sillä siellä JYP ja KK ovat vastakkain ja tuossa ottelussa väliaikatilanne tällä hetkellä 0-3, eli KK on karkaamassa liigajumbolta, jonka kävi pieksemässä 5-2 lukemin viime lauantaina Jyväskylässä niin ikään Tappara, mutta tämä peli on tiukoissa lukemissa. Tappara pääsee kiekkoon, mutta ei saa suoraan ylimahyökkäystä liikkeelle. Ja nyt hukkuu kiekko Kontiolan ulottuville Tanus. Enää muutama sekunti Tappara ylivoimaa jäljellä, kun vasta omalta B-pisteeltä vauhtiin päästään Matuškin. Puolen vaihto tavoittaa Vanhatalon. Vanhatalo ei saa kiekkoa mukaansa, menettää sen Innalalle ja Innala iskee vastaan. Laukoo terävästi, mutta Helinko torjuu kilvellään kiekon kulmaukseen. Tapparalta luokatonta pelirakentelua ja jälleen Tanuksella on kiire, kun Innala takakarvaa hänet kiinni ja ottaa kiekon pois. Tavoittaa Kontiolaan syötöllään, mutta kiekko on Tappara puolustus Blood. Vaikea, mutta homman pystyy hoitamaan tilanteessa rauhalla. On ahtaassa tontissa ennen kuin pääsee kiekon kanssa yli punaviivan ja iskee lätkän HPK päätyyn. Viidellä viittä vastaan mennään, kun siellä Antti Buuman on kaiken keskipisteenä. Pelaajat saavat harautettua myöskin tuomarin ja peli pääsee jatkumaan sitten Blood. Omalta alueelta vauhtia hakien Utunen. Tappara kääntää hyökkäystään samalla kun vaihto on kesken. Moilanen pääsee laidalta nousemaan laukoon, mutta taitaa olla hieman Kankaanperän mailaa välissä, kun lätkä suuntautuu päätyverkkoihin. Ja tästä tilanteesta, kun ottelua on takana 28-42, Tappara johtaa 1-0 ja on aika piivahtaa SM-liigan mainoskatkolla. Radio Cityn kiekkoradio. We love hockey. Eetu Laurikaisella on mielenkiintoinen tapa käydä keskittymässä tuossa B-pisteiden välissä. Laurikainen, jolle tässä ottelussa näyttäisi jo tulleen täyteen 1500 minuuttia. Ja kun ottelu etenee kolmanteen erään, niin Christian Helianko kuittaa 2000 minuuttia tälle kaudelle täyteen. Ne ovat arvostettavia lukemia. Ja kyllähän ne ovat myöskin kärkeä. Pelikaanien Bartoszak on aiemmin rikkonut tuon 2000 minuutin rajan, mutta se on toki selkeä ykkösmolarin osoitus. Dominik Rahoviina pelasi vaihtelevasti ennen EHT-turnausta. Joutui sen jälkeen olemaan pitkään poissa ja nyt palattuaan on ollut vain penkin päädyssä. Joten hieman arvoitus on se, missä määrin kaikki on kunnossa. Toki nyt Parlett poikittain viivasta ja siitä lähtee Matuškinin hyvä veto. Mutta Laurikainen näkee kiekon ja sen myöskin torjuu. Syöttö hakee nyt kärkimiestä ja sitten edelleen tavoitellaan tikkaa kulmaukseen. Tikka. Väivängällä siellä kulmassa vääntää. Kiekon saa Tapparan Matuškin iskettyä loitommas, mutta Kankaanperä pitää viivan. Häneltä syöttö Nenoselle. Nenonen kulmaukseen. Nenonen. Ristipakkiin syöttö ja Latvala laukoo. Puhakka blokkaa, mutta saa kipeästi kintuilleen. Jatkaa silti sisukkaasti kamppailua. Ja nyt lätkän saa Tappara purettua ja lyötyä keskialueen puolelle. Kun Kankaanperä sieltä iskee lätkän päätyyn, ollaan uuden edessä ja Tappara lähtee rakentamaan. Parlett vetää alimpana miehenä, hokkarit poikittain ja nyt alkaa olla painetta iholla. Parlett kahden miehen puristuksessa ja syöttää kolmannelle. HPK:lle maalintekotilanne syntymässä. Tappara puolustuksen pehmeä liike ja huonot ratkaisut. Parlett ei ole tänään parhaimmillaan. Miro Ruokonen, Parlett iskee vastaan. Nyt vain ei pidä kuitata näitä aikaisempia virheitä jäähyllä. Nättinen purkaa, juoksupallo hyökkäys alueelle. Vahvasti tulee sinne perään Vanhatalo ja pistää kapuloita Ilmeri Erosen rattaisiin. Siinä yrittää Vanhatalo väkisin vääntää maalille, mutta ahdasta on.
edelleen maalin takaa kainulainen esiin, löytää kärkimiehen syötöllään, mutta Ruokosen lapaan kiekko ei tartu. Heljanko pelaa hyvin, pelaa rohkeasti ja nopealla syötöllä pelataan Levtsi hyökkäys siniseen, Levtsi toiseen aaltoon. Näin nousee Nättinen. Nättinen syöttää maalinedustaa kohden, mutta HPK pelaaja saa mailansa sen verran väliin, ettei Levtsi pääse laukomaan. Laukaus tulee viivasta, Smeikal yrittää ohjata, mutta ei kuittaa ohjauksella vielä toista osumaa itselleen. Laatikainen kokenut pakkimaalin takaa Elmeri Eroselle. Levtsi iskee kimppuun. Peltola tulee mukaan samaan sumaan. Sen jälkeen kiekko pelattavaksi. Ja sieltä iskee sitten monto kiekkoa Loitommas. HPK:lta purku keskiympyrään. Se tulee miesten niskaan kirjaimellisesti. Kontiola. Utunen pitää huolen, ettei Pistepörssin ykkösmies pääse maalille, mutta vähän onnistuu syöttämään viivaan. Sieltä lähtee laukaus. Lukka vetää ja maalilta löytyy ohjaaja. Tappara ei saa tässä tilanteessa Kontiolaa aisoihin. Hän pystyy luomaan tilanteen ja näin Pistepörssin ykköstykki kuittaa kakkossyöttöpisteen tästä osumasta. Ja nyt ohjaus on sen verran matalalta, että siinä ei tarkistusta varmastikaan tarvita. Ja lukemat taululla muuttuvat. Kontiola syöttää viivaan. Sieltä laukoo Lukka kerta kosketuksella. Maalin edustalla ei ole kuin yksi yksinäinen HPK-pelaaja, joka on sinne täysin vapaaksi unohtunut. Hän pääsee rauhassa mailoineen taituroimaan lukemat yhteen yhteen, kun ottelua on pelattu 30-49. Kontiola syöttää, Lukka syöttää ja Ikonen, Juuso Ikonen on pelaaja, joka maalin viimeistelee. Ikoselle maali on tämän kauden 13. Hän nousee 34 pisteeseen. Kontiola nousee 46. Ja Lukka, joka tuon laukauksen viivasta lähettää, nousee 17 pisteeseen. Lukan pisteistä on huomattava, että hänen pisteistään yhtä lukuun ottamatta kaikki ovat syöttöjä. Vain yksi maali on joukossa, kun nyt jälleen vaarallinen suora hyökkäys Tappara maalille. Heljanko kestää, vastahyökkäystä käynnistetään, mutta valmista ei tule. Sitten Tanus Kontiolaa vastassa. Tappara joutuu iskemään ja yrittää rakennella vastahyökkäystä. Lätkä joudutaan lyömään kaukaa päätyyn. Ja sitten HPK on syöttö omaan päätyyn edelleen. Bertrand lähtee hakemaan Ossi Ikosen painetta. Ikonen syöttö karkaa liiaksi eteen. Parlett. Syöttö takaviistoon Matuskin. Parlett hakee hyvin kärkeen Levtsin. Levtsi laukoo, tekee maalin! Levtsi pystyy avopaikasta yllättämään Eetu Kainulaisen. Kyllä tässä on pelimiehen merkkejä kovasti, kun Levtsi tällä kauden 15 maali näkee päivänvalon. Puolustaja Ikonen saattelee häntä pienempään kulmaan. Levtsi ei hämmennyt tästä, vaan kuittaa tuon hetki sitten syntyneen tasoitusmaalin. Maali syntyy aikaan 31-42. Vain vajaa minuutti edellisestä on Anton Levtsi maalin tekijänä. Ja siihen syötön saanevat puolustajat Parlett, joka terästäytyy ja käyttää kiekon ensin Matuskinille ja syöttää sitten kärkeen. Matuskin toinen syöttäjä, näin arvaisin. Matuskinille ottelu on numero 21 ja piste on 20, eli huima on tahti. Ja sieltä taitaa kainalosta löytää Levtsi tuon kiekon mentävän reijän. Tappara siirtyy ottelussa 2-1 johtoon. Se oli tärkeä maali. Se oli tavattoman tärkeä maali, sillä Tappara on ollut pelillisesti niskan päällä ja se on ailahtelevaisesti sujuneen kauden myötä hankala paikka, jos tätä pelillistä ylivoimaa ei saada taululle, vaan naapuri iskee. Nyt hieman huonon syötön jäljiltä kiekko pomppii keskialueelle ja siitä pääsee sitten edelleen HPK painamaan pelivälineen Tappara päätyyn. Blake Parlett ottaa hyvin tyhjät pois, syöttää Matuskinille, joka nostaa punavyöltä kiekon päätyyn. Tapparalla samaan aikaan vaihto käynnissä. Otto Latvala, isokokoinen HPK-puolustaja, rauhoittaa tilanteen toviksi oman maalin taustalle. Latvalalla mittaa 197 senttiä. Ja kun siinä on liike ja moni muukin asia kohdallaan, niin voidaan syystä uskoa, että kaverilla on hyvä tulevaisuus liigajäillä. Nyt laukoo tikka. Taitaa osua maskiin kyllä. Heljanko, kun peli lähtee virtaamaan kohti HPK päätyä, Heljanko ottaa kasvosuojauksensa pois. Päähän osui. Tuomari antaa pelin jatkua. Heljanko ei siinä tilannetta millään tavoin protestoi.
Sitten kiekon Smeikalille, Smeikan lainan kautta eteenpäin, Moravcik maalin takana vääntää vanha talo laatikainen vastassaan, syöttö onnistuu ja nyt olisi tontti viivasta laukua, hyvä laukaus, kiekko jää pelattavaksi ja nyt on rangaistus tulossa, näin se tulee, tikka vihdoin jäähyn arvoinen toimitus, näin ymmärtäisin tämän homman menevän. Tikka lähtee sen sijaan, että lähtisi jäähylle, hän lähtee haastamaan riitaa ja tuomarit ovat täysin kädettömiä näiden asioiden kanssa. Tikka määrää tahdin ja Buuman ja Lindqvist yrittävät pysyä polkassa perässä. Jäähyjä tulee tavattoman vähän ja nyt on myöskin Tapparan jäähyaition ovi auki, mutta ilmeisimmin sen vuoksi, että on mainoskatkon aika ja siellä on myöskin maskotti kentällä, joten pidetään pieni paussi. Radio Cityn kiekkoradio. We love hockey. Tommi Tikka 2 minuuttia maalinedustaistosta ja Tapparalle tarjoutuu ylivoima. Mikään ei olisi tässä vaiheessa kirvesinnoille sen makoisampi temppu kuin päästä iskemään erikoistilanne osuma, mutta HPK on puolustanut alivoimallaan hyvin, Tapparalla on ollut vaikeuksia täytöissäkin, joten nyt sitten kiinnostavaa on nähdä se, että saadaanko suoraan hyökkäysolla aloituksesta homma pyörimään, kun Tappara on jälleen hyvän tilanteen, mutta kiekko jäi torjunnan jäljiltä pelattavaksi ja siinä sitten Tikka. Toki voi sympatiseeratakin miestä, hän rikkoo, jotta Tappara hyökkääjä ei irtokiekkoon pääse. Mutta kaikki tyynni, kakkonen siitä ja jäähylle ei haastamaan lisää riitaa. Nyt oikeastaan vanha talo aktivoituu hieman liikaa myös, joten nyt pitäisi nuoren miehen malttaa, jotta päästään pelaamaan 5-4 vastaan ylivoimaa. Ja siellä saa sitten kyllä aktivoitua tekemään vaikka ohjausmaalin, ottaen mallia Jirsi Smeikalista. Virta-aloitukseen hyökkäysalueella ja kiekko tulee vanhan talon luistimiin, mutta Tappara ei saa kiekkoa haltuunsa. Monto pääsee tilanteen purkamaan ja kiekko on Tappara päädyssä. Näin haetaan vauhtia Matuškin. Nyt ajetaan Miro Ruokosen sumppuun, mutta hyvin siellä tulee virta luistellen läpi tuosta sumasta ja pääsee alueelle, mutta Ruokonen on iholla kaiken aikaa. Nyt on vanhan talo edelleen paitsiossa. On siellä pötköllään ja mailansa menettäneenä ja nyt väitän täältä yläkerrasta Lehtereiltä, kun on helppo todeta, että siellä on vanha talolla liikaa kierroksia. Hän pelaa tilanteen hölmösti, menettää tasapainonsa, menettää mailansa, jää paitsioon ja siinä estyy tämä seuraavan tilanteen luominen. Samaan aikaan siellä on myöskin sitten Markus Kankaanperä koputtelemassa ja naputtelemassa ilmeisesti Patrik Virtaa. Ja nyt sitten aloitustilanteeseen Kankaanperä tulee siihen vanhan talon kaveriksi. Ja antaa sen poikittaisen mailan, joista vanha talo kertoi nauttivansa. Nyt tulee sitten laidasta Levtsi-alueelle. Latvala. Levtsiä ei saa irrotettua kiekosta. Edelleen Levtsi puolen vaihto. Laidasta kimmakkeen ottaa itselleen Tanus. Erittäin. Nyt alkaa ajaa tosi ilkeää taklausta ajaa siinä. Myöskin Kankaanperä, mutta ajaa laseihin ohi Tanuksen. Kiekko Tappara päätyy Matuškin. Mitäs nyt tapahtuu sitten? Jaha, vanha talo huutaa itsensä vaihtoaitiosta jäähylle. Eli kädet lanteille, kuten sanoin, tämä nuori mies, joka on nyt saanut julkisuutta hieman liian helpolla, saa sitä myöskin siitä, että on alettu arvostaa hänen kuumia otteitaan ja omasta mielestäni hän on riskijoukkueelleen. Toki Antti Buumannin tulkinta tässä herättää myöskin Tappara valmennusjohdon, joka vaatii selvitystä, mitä on Buumannin mielestä tapahtunut. Buuman näyttää kymppejä, eli epäurheilijamainen käytös Lassi Vanhatalolle 10 minuuttia, eli pelaajalukumääriin tämä ei vaikuta, mutta kuten sanottua, nuorella miehellä hieno tulevaisuus edessä, mutta tiettyjä sääntöjä, ja jos ei nyt aivan kirjaimellisesti sääntöjä, niin jotain periaatteita pitää noudattaa. Tulokkaan ei kannata ottaa liian isoa roolia, ei ainakaan näissä asioissa. Tehot ovat ok, taistelu on ok, työnteko on ok, mutta siinä vaiheessa kun aletaan asettua sitten pelin yläpuolelle, niin sitten ollaan väärällä linjalla. Kiekko on tällä hetkellä Tappara puolustuksessa ja Tapparan ylivoima siis jatkuu. Minuutti mennyt, toinen käynnistyy. Ja viimeisin jäähy, jonka Lassi Vanhatalo saa, on henkilökohtainen eikä vaikuta kenttäpelaajien lukumääriin. Nyt tulee Peltola. Sieltä yli viivan ja syöttää laitaan. Hyvin saadaan peli alueelle. Berrand, Smeikal. Nyt tulee ahdasta.
Siitä pääsee Nenonen kiekkoon ja purkaa Tapparan rauhoitus. Täytön jälkeen ei onnistu. Kinnunen Heljangon avauksesta, hyvin liikkuva Tapparapuolustaja vauhtiin, syöttää laitaan Smeikal. Elmeri Eronen vastassa, Smeikal ajaa väkisin maalille, mutta irtokiekkoon ei sitten enää Tapparoita pääse. Ja maltilla rauhassa tilanteen pelaava Ruokonen pystyy tilanteen purkamaan. Uutta vauhtia haetaan Smeikal, saattelee kiekon päätyyn. Ruokonen tilanteen perään Bertrandin parina. Sitten tulee tilanteeseen Peltola. Tapparakippari vääntää kulmasta kiekon esiin, siirtää viivaan, Blood, laukaus, Meikalin ohjaus, se vie kuitenkin kiekon ohi maalista ja sen jälkeen Arto Laatikainen saa tilanteen purettua. Vajaa 5 minuuttia on jäljellä ottelun toista erää, Tappara johtaa maalilla, samalla kun Jyväskylässä on verkkoa pullisteltu niin taajaan, että siellä on kohta jo neulajalla töitä. 1-6 ovat lukemat siellä, kun KK menee menojaan, nyt nousee Moilanen ja tulee menee menojaan, syöttää laidan kautta viivaan, Utunen saa pakkipakkisyötön, mutta sitten homma ei siitä etene, Tapparalla tilannekin, mutta laukausta ei saada aikaiseksi. Nopea avaus Ikoselta, Lukka syöttää vauhtiin Tikan, Tikka tulee jäähyltä ja nyt keskikaistalle leikaten saa lauottua, Kontiola siirtää viivaan. Siitä Kankaanperä rauhoittain tilanteen syöttää päätyyn. Tappara puolustus ja Utunen hyvällä liikkeellä tilanteeseen käynnistää Tappara hyökkäyksen. Kärkimiestä haetaan. Puhakka yrittää sinne Latvalan ja Kankaanperän taakse. Latvala. Puhakka pysyy iholla. Syöttö tavoittaa kuitenkin Kankaanperän ja kokemut pakki avaa laidan kautta. Löytää laidasta Hakasen. Vajaa 4 minuuttia on jäljellä ottelun toista erää. Tapparalla 2-1 johto. Heljanko iskee kiekon ränniin, Peltola. Kiekko pomppii nyt suuntaan, jos toiseenkin. Tappara avaus keskialueelle onnistuu. Levtsi leikkaa keskikaistalle, on hyvässä vauhdissa. Nousee tilanteeseen, hakee poikittaisyydellä Patrick Virran. Virta edelleen syöttöä hakien löytää Blake Parletin. Tämä laitaan. Tapparalla erinomainen tilanne, Matuškin. Mutta suoraa hyökkäystä ei kyetty hyödyntämään. Nyt nousee Parlet. Heittää hokkarit nurkassa poikittain, kaveri iskee huolimattomasti mailalla perään parinkin kertaan. Sitten tulee Virran syöttö päätyyn, Levtsi. Elmeri Eronen pystyy ottamaan luistelulinjan poikki. Tilanteeseen pääsee Jukka Peltola, sitten Levtsi uudelleen. Tapparalla on vauhti tällä hetkellä terävämpi. Nyt Levtsin syöttö, puolustaja pääsee väliin, kiekkoa lyödään ränniin. Sitten Moravcik pelaa taitavasti kiekon Virralle uudelleen, Virta. Maalinedustalle pyrkien, mutta ei onnistu siinä. Puolustaja pitää kuin edelleen paineen alueella, kunnes nyt tulee paniikinomainen pitkä kiekko, josta vastaa Harri Kainulainen. Ja tämä ei kovin paljon HPK-leirissä auta, sillä aloitus uudelleen HPK päätyyn. Ja HPK ei luonnollisesti vaihtamaan pääse. Sinne on tulossa Otto Rauhala ketjuineen. Tanus ja Bertrand ovat siinä rinnalla. Tehokasta porukkaa koko sakki tässäkin. Ja kiekko pelataan Kinnuselle viivaan. Kinnunen poikittain ja saa takaisin. Ja nyt lähtee laukaus pienestä kulmasta, mutta viuhuu yli. Ja tulee sitten ränniä pitkin keskialueelle Kinnunen. Moravcik epäonnistuu syötössään. Nyt tulee vaarallinen vastaisku HPK:lta. Sen turvin pääsee rystyllä laukomaan Miro Ruokonen, mutta Heljanko torjuu. Moravcik ottaa irtopalan. Hyökkäysalulle tullaan Bertrandin komennossa. Elmeri Eronen Bertrandia vastassa. Kontiola tulee tilanteeseen, mutta niin tulee myöskin Rauhala. Sitten kiekko karkaa kulmaukseen. Juuso Ikonen syöttää oman maalin taustalle. Ja kun sieltä Elmeri Eronen pyrkii peliä avaamaan, Kontiolan syöttö menee harakoille. Hyvin kiitää Jere Henriksson tilanteeseen, suojaa kiekkoa Ossi Ikosta vastaan. 2 viimeistä peliminuuttia toista erästä ovat jo käynnissä, kun Elmeri Eronen saa syötön maalin taitse. Jere innalla poikittain hyvin katkoo keskialueella tuon syötön. Nättinen ohjaa lätkän takaisin HPK päätyyn. Elmeri Erosen avaus innalan tavoittain, tämä Ossi Ikoselle. Pikkuhiljaa näin uskon Kontiola saa tarpeekseen juuri tällä hetkellä. Kultakypärä luistelee hyökkäys sinivivaa pitkin omaan vaihtoaitioon. Vajaa 1,5 minuuttia on erää jäljellä, kun Elmeri Erosellakin alkaa pikkuhiljaa askel painaa.
Hän tyytyy lähes seisovilta jaloilta antamaan syötön, mutta sen turviin HPK rynnistää hyökkäykseen ja sieltä tulee maali. Tikka tekee loistavan esityön ja Tapparan seisova puolustus ja nimenomaan Ben Blood on täysin pihalla. Hänen miehensä nousee, Blood ei osu kiekkoon, ei saa miestä kiinni ja lukemat ovat 2-2 ala-arvoisen oman pään pelin vuoksi. Sieltä tulee suoraviivainen hyökkäys, Tikka vyöryttää oikeasta laidasta. Tapparalla on 2-3 miestä keskellä tuon syötön katkaisemiseen. Utunen pystyy jossain määrin pysymään Tikan tiellä, mutta toinen puolustaja Ben Blood ei pysty auttamaan joukkuettaan lainkaan ja lukemat muuttuvat 2-2 ajassa 38-45. Jere Innala tekee tahtomaalin, nousee tuon syöttöön, tuon maaliin, jonka syöttäjiksi merkitään Tommi Tikka sekä Ossi Ikonen, ja tämä tarjoaa aivan toisenlaisen lähtökohdan ottelun päätöserään. Tappara on pyörittänyt ykkösketjuillaan hyvin, ja sen jälkeen sitten kömmähdetään oman alueen virheeseen, ja johto menetetään 2-2 tilanteeseen. Levtsi kuittasi aikaisemmin tässä erässä HPK:n tasoituksen, mutta löytyykö vastaavan tempun tekijää tähän ottelun, tähän 2-2 maaliin. Hyvä hyökkäys saadaan aikaiseksi, mutta ei tulosta. Ja sitten nousee HPK jälleen. Sieltä nousee laidasta Nenonen. Laukoo jälleen terävästi pakijaloista, mutta Heljanko näkee riittävästi ottaa kopin. Aloitus jää tuon tilanteen jäljiltä Tapparan kenttäalueelle. 2-2 lukemat. Avauserässä Isis Meikal ylivoimalla ohjasi kauden kahdeksannellaan 1-0. Toisessa erässä oli menty yli puolen välin, kun HPK onnistui 1-1 tasoituksessa. Siinä Juuso Ikonen oli maalin tekijänä, mutta vajaa minuutti myöhemmin Anton Levtsi syöttäjinä Parlett ja Matuskin. Levtsi vei kauden 15 osumallaan Tapparan uudelleen johtoon lukemiin 2-1, mutta tovi sitten Tapparan pehmeä peli omalla alueella tuottaa tasoituksen Kerholle. Laatikaisen luistin ohjaus ja sitten Kontiola pienestä kulmasta pyöräyttää kiekko maalin editse. Eronen pistää uudelleen paineen päätyyn. Nyt tulee Parlett tilanteeseen hyvin, ottaa kiekon Tapparalle. Rauhalan ketju pääsee vielä kertaalleen hyökkäykseen. Laidasta nousee Bertrand, laukoo terävästi. Ja Laurikainen saa kuin saakin kiekon suoraan ylös, joka tietää aloitusta HPK-alueelle, kun 17 sekuntia ja kymmenyksiä päälle on jäljellä. Terävästi hyökkää Tappara ja jälleen haetaan sitä Laurikaisen kuuluisaa kilpikäden kainaloa, mutta tällä kertaa ei aivan kiekon mentävää reikää sieltä löydy, samalla kun tulee tieto siitä, että Jyväskylässä toinen erä on kesken ja lukemat ovat jo 1-7, eli melko karmeita putoamisia tapahtuu tällä hetkellä Keski-Suomessa. Nyt on virta Kaksi erää takana Hakametsässä. Taistelu on tiukkaa Tappara HPK tilanteessa 2-2. Anton Levtsi, mikä fiilis kahdesta ekasta erästä? No, ei ollut vielä kyllä parasta annettu pelille. Että onneksi on yksi erä tuossa aikaa, niin lyödään siihen ja otetaan voitto. Tuntuu, että vähän aaltoilee meininki. Välillä on pitkät pätkät omissa ja vastaavasti on mekin saatu siinä muutamia pyörityksiä. Mitkä ne eväät on, että se voitto sieltä otetaan? No varmaan just se, että pysytään tuolla hyökkäysalueella kiekossa ja puolustetaan hemmetin hyvin, niin sitä kautta kun me puolustetaan hyvin, niin päästään hyvin sitä hyökkää sitten viisikolla, niin kyllä mä uskon, että sitä kautta ne maalipaikat vielä tulee tuohon. Teit tärkeän maalin siinä 2-1, kerro vielä, miten maali syntyi? No ei siinä, tarjosin keskellä ja sain kiekon siihen ja sitten vaan ammui sinne päin, niin meni kainalosta. Lauantaina tuli tuommoinen ketsuppipulloilmiö sun ja Virran patun kesken, niin pistetäänkö kolmanteen erään vähän vastaavia juhlia pystyyn? Just näin. No niin, otetaan siitä kiinni. Kiitos tästä, tsemppiä jatkoa. Kiitos. No, voi olla, että samanlaisiin tehotalkoisiin ei yllätä kuin lauantaina, vaikka mistä sitä tietää, mutta vielä on 20 minuuttia aikaa. Kuten todettua, peli on tasan kaikki auki, joten ei muuta kuin jännittämään kolmatta erää. Nyt studioon Tuukalle ja Juhalle.
tervetuloa takaisin studion pariin. Tuukka, kaksi erää pelattu 2-2 tilanteessa ja johdossa ollaan oltu ja sitten nämä kerho noussut tasoihin. Joo, että aika nopeasti saatiin kuitattua se kerhon tasoitus siinä, mutta pelin loppu, tai tuohon erään loppuun vielä pääsi HPK painaa hienon maalin siihen kyllä. Mutta se, mikä tuossa erässä oli vähän huolestuttavaa, niin paljon tuli semmoisia niin kuin syöttövirheitä, ihan yksinkertaisia syöttövirheitä. Ja vähän niin kuin näytti siltä, että kehon kieli välillä niissä syötöissä oli vielä vähän semmoinen lepsu, että kyllä Tapparan täytyy nyt terästäytyä tuohon noin, että tämä peli hoidetaan. Niin kuin Antoni tuossa haastattelussa sanoi, että parasta ei olla vielä nähty ja onneksi on yksi erä aikaa. No se on hyvä, että jätkät näkee, että ei ole parasta ei ole nähty, ettei ne luule mitään liikoja itsestään. Et tosiaan ei toi erä ei ollut parasta, että eka erä oli sentään semmoinen, että siinä niin kuin pelattiin huolellisesti ja kiekot meni syviin ja niin kuin jätkät näytti, että ne on siinä pelissä mukana, mutta tuossa erässä tuli taas sitten, että totta kai ylivoimat on vähän semmoisia, kun niitä pelataan, että ne kumminkin tuo siihen pelin suuntaan. Että jos siinä ruvetaan leikkiin ja se ei oikein lähde, niin siinä se monesti tarttuu sitten niihin muihinkin kenttiin, että ei se ole pelkästään se, että tuleeko maali, vaan siinä haetaan sitä momentumia siihen erään. Ja tossa kävi just niin, että Tapparan ylivoima ei oikein toiminut, ei päästy ihan kunnolla paikoille ja ei oikein päästy alueellekaan siinä, että sitten se vähän niin kuin jäi siihen päälle sitten, että ne on kumminkin semmosia, missä pitää sen ylivoimakentän myös näyttää niille muille kentille, että tässä niin kuin oikeasti tehdään hommia. Niin, kyllähän siis kerho pelasi erinomaisen erän. Mun mielestä tämä oli enemmän kerhon erä kuin se ensimmäinen. No juurikin näin, että kerho pääsi vähän niin kuin paikoille, tuossa niin kuin hyville paikoille. Ei pelkästään se, että pyöritetään peliä, vaan ne pääsi ihan hyville paikoille. Totta kai teki kaksi maaliakin ja molemmat oli vielä hienoja maaleja. Että toivottavasti tässä nyt ei todella huolissaan, mutta kyllä Tapparan täytyy hiukan nyt terästäytyä tuolla pukuhuoneessa ja varmaan Jukin sanoo pari painavaa sanaa. Niin, toivottavasti näin käy. Torjuntaa kun katsotaan, niin Laurikaisella 9 torjuntaa ja Heliangolla 18, eli ei ole myöskään ihan niin aktiivisesti lauottu ehkä mitä olisi voinut. Ei, mutta se on ollut Tapparan perisynti muutenkin, että ne vähän liikaa vie, vaikka olisi itsellä hyvä paikka, niin monesti kierretään se maali vielä ja syötetään huonompaan paikkaan, vaikka viivaan. Kyllä sitä kiekkoa pitää toimittaa, että näin pitää mennä. Että siinä on semmoinen paikka, mitä pystytään vielä huomattavasti niin kuin parantamaan tässä ihan jatkossakin. Ja toivottavasti siihen myös kiinnitään enemmän huomioon, että ei sen aina tarvitse olla tyhjiin sen syötön, vaan kyllä sinne täytyy saada niitä niin sanottuja räkämaaleja myös. Niin kuin Levtsin maali on hyvä esimerkki siitä, että kannattaa sinne ampua. Että niin kuin sanottua, niin ampu Ranteella ja Kainalosta meni. Ampu sinne päin vaan. Että se on aika klassinen muuten, mitä pelaaja aina sanoo. Joo, mutta että hyvä laukaus kumminkin liikkeestä ja aina voi mennä. Aina voi mennä ja tosiaan siinä Laurikaisella pikku lapsus kävi kyllä, että kyllähän noin maalivahdin pitää ottaa. Mutta mitään ottamatta pois. Siinä oli hieno matoskin, sen syötti pystyy ja Levtsi pääsi täydestä vauhdista laukoon, että ne tilanteet kumminkin tulee nopeasti ja jaloista kun pääsee vetämään, niin ei ne nyt ikinä mitään ihan piece of cakea noille maalivahdeille. Niin eikö se nyt kuitenkin niin ole, että laukaus on parempi kuin huono syöttö? No kyllä, että nähtiin HPK:lla tuossa 2-1:nkin, että kuka siinä yritti rystyvippiä Kontiolalle, mutta se oli ainakin huono syöttö, että siinä oli aika hyvässä paikassa itse kyllä. Mutta kyllähän, jos Kontiolan kentällisen peliä katsoo, niin siinä on aika hyvä kolmikko myös heillä. On, ja Konna tekee ihan pirusti hommia siellä, että mitä mä sitä syksyllä aikaisemmin katsoin, niin liike on huomattavasti parantunut. Ja totta kai, kun pelaa isoja minuutteja, on ollut tehokas koko kauden, hyvällä itseluottamuksella, hyvä ketjukaveri, niin se on vahva ketju. Mutta niin kuin puhuttua, niin Maxim Matuškin, nyt tuli jälleen kerran yksi syöttöpiste. Se oli tämän kauden 17 syöttöpiste Matuškinille, niin kyllähän hän erinomaista jälkeä tekee pisteiden muodossa myös. Ja on tehnyt koko ajan. Ja tässä vaan on joskus ajatellut, että voiko se kestää näin pitkään, mutta se pelaa niin kuin tosi hyvin. Että se näkee kentän ja siis toi luistelu on helppoa sille. Kevyen näköistä luistelua ja se on jätkään kunnossa ja pystyy tuommoisia suorituksia tekemään, niin kyllä
se tulee olemaan vielä niin kuin kultaakin arvokkaampi tässä keväällä. No toivottavasti saadaan nuo maalit myöskin kohta näkyviin, mutta siinähän Matuskinin syöttö nimenomaan Levtsin maaliin, se avaussyöttö lähes tulkoon täydellinen. Oli, ja sitten totta kai Levtsi osaa aika hyvin hakea tuonne pystyyn. Ei se ole ensimmäinen keitä, kun sen lava löydetään. Ja tuossa oli vielä joku muukin paikka semmoinen, mikä ylhäältä tuota katsoo, niin näkee kentän aika hyvin, että haki läpiajoa ja olisi ollutkin läpi, jos olisi syöttö tullut vaan, mutta siinä sen verran vastustaja pääsi häiritteen, että ei päässyt syöttämään. Hei, Tapparan kannattajat on lähettänyt sulle kysymyksiä. Viimeksi ei ehdittyhän kaikkia kysymyksiä käydä läpi, koska meidän olisi jopa unohtua tämä kyseinen osio, mutta nyt otetaan muutama täältä. Tuliko sulla uran aikana semmoisia tarjouksia, mikä olisi ollut ehkä rahallisesti suurin, mutta mihinkä et sitten kuitenkaan tarttunut? Tuli. Kyllä niitäkin on tullut ja sanotaanko näin, että viimeinen KHL-keikka oli vähän semmoinen, kun lähdin Hanttimantiskin, niin kerkesin vajaan viikon oleen siellä ja siinä oli ehkä semmoinen, että sopimusta tehdästä, että siellä oli hyvä raha, mutta se ei ehkä tuntunut enää oikealta, koska en nyt sano, että ei ollut rahalle tarvetta, mutta paikka vaan ei tuntunut oikealta ja sitten se vaan vahvistui siinä heti, kun ei vaan jaksanut enää ruveta sitä training campia vetämään, niin onneksi pääsin nopeasti pois ja lähdin sitten Malmöön aika nopeasti siitä ja olen kyllä tyytyväinen, että niin tapahtui, että se oli hyvä tai hauska vuosi siellä niin kuin kaikin puolin itselleen ja sitten tietysti perheelle. Täällä on myöskin tämmöinen kysymys, että kuka oli sun pelaajauran aikana vahvin Tapparapelaista punttisalilla, jos et saa itse sanoa? No Niemisen Villehän on ollut aina semmoinen, jos täytyy niin kuin jotain oikein punttivahvaa. Saravon Pekka jaloistaan ihan älyttömän vahva oli. Sitten onhan siellä niin kuin nuoruusvuosina ollut Valliinia ja Petriläistä, jotka on ollut aika niin kuin poikkeuksellisen vahvoja myös jaloistaansa ja muutenkin. Että kyllä niitä aina on joitain ollut. Mutta sitten on taas semmoisia fittejä jätkiä. Jonski Alanen oli aikanaan, kato yleisurheilu taustanen, niin se oli niin kuin kaikessa ihan huippu ja teki aina testituloksissa niin kuin kaikissa niin kuin ihan törkeä hyviä tuloksia. Ulpekki oli silloin ja jos ei nyt punttivahvoja, niin joku Parkkovi, isä Parkkovi, niin sehän oli ihan hirveä mörkö niin kuin pulmissa ja vaikka ei se salilla niin hirveästi tehnyt, mutta vahva äijä oli. No ei poikakaan ihan hirveästi sitä jää. Ei, mutta mä veikkaan, että poika on käynyt vähän enemmän salillakin kyllä, että isä on varmaan aikanaan tehnyt pohjat siellä Venäjällä, että on nähnyt, kun noi nuorisosia reenailee, niin kyllä ne semmoiset natiaiset siellä vetää semmoista touhua, että itse en sitä välttämättä olisi vanhemmallakaan ihan kestänyt. Otetaan yksi tähän vielä ennen kuin ruvetaan katsomaan erän maaleja. Peksi puhui Kirveskästissä, kun oli vieraana, että pitkästä sopimuksesta Tapparaa, minkä hän teki, niin tuli jonkinnäköinen painolasti myös. Niin miten omassa tapauksessa? No ei se, siitä ei tullut ikinä painolastia meikäläiselle ja taisin saada siinä mielessä, että silloin kun tein, niin kyllä mä varmaan 10 vuotta pelasinkin sen jälkeen. Ainoa mikä siinä tuli, että ei välttämättä ollut enää rahallisesti niin hyvä ja tuli käytyä sitten tuo KHL:ssä sitten rahastamassa kyllä sitten pääsen, mutta business on business ja onneksi on käynyt siellä, että on saanut vähän taloutta niin kuin kuntoon. Nyt mennään toisen erän maaleihin ja aloitetaan Juuso Ikosen 1-1 tasoitusmaalista. Eli tässä ohjuurimaali, kuten meidänkin ensimmäinen. Ohjuurimaali ja hienosti ohjaa. Totta kai se kaveri on jäänyt yksin ja näkee kiekon tuolla selvästi, mistä se lähtee. Että siinä mielessä ei voi sanoa helppo, kunhan ikinä ei ole helppo osua tuohon kiekkoon. Mutta on se helpompi kuin se, että sua häiritään tai joku vähän lyö poikkarilla tai muuta vastaavaa. Että mitenkä itse aina teki uralla, että silloin kun veto lähti, niin silloin pieni liike siihen hyökkääjään, niin sen on vaikeampi silloin ohjatakin myös sitä vetoa. Ja toisena syöttäjänä tähän maaliin Petri Kontiola, eli jälleen kerran pisteitä Konnolla. Yllättäen Konnosia taas. Ja niin kuin sanoit, ketju on pelannut hyvin. Sitten Tapparan 2-1 maalista vastasi Anton Levtsi ja tähän Maxim Matuskinilla erinomainen avaus ja sieltä Rantela kainalosta.
Joo, se oli hieno pystysyöttö. Totta kai Antoni haki hyvin tuohon pystyyn. Ja onneksi Antoni vetää, että silläkin on maaleja tällä kaudella, mutta välillä se hakee vähän turhan paljon syöttöä. Nyt oli hyvä, kun ei ollut syöttöpaikkaa. Ja totta kai ammutaan sinne päin, niin hyviä asioita tapahtuu. Ei vaan kyllä Antoni katsoo, tuossa näkee hyvin, kun se katsoo, että mihin se vetää. Toi vähän menee helposti, mutta... Mutta niitä, näitä sattuu. Näitä sattuu. Sitten Jere Innala tuo 2-2 maalilla HPK:n taso, ja tää oli hieno maali. Tää oli helkkari hieno maali. Tikka hienosti punnertaa tuolta noin. Vähän utunen jää ja en tiedä, näyttää siltä, että kattooko ei sitä mihinkä syöttöä, mutta tuossa vaiheessa katsoo, että kaveri tulee ja aivan loistava syöttö ja ei Innala tuommoisesta erohtaa, että se on sen verran tehnyt noita maaleja, että mutta oli kyllä hieno suoritus Tikal. Oli ja varmasti on kuullut, että on myöskin pelaajavertailussa, niin oli pakko pisteelle päästä. Niin, se on hyvä joskus vähän vastustajakin kehua. Nimenomaan näin. Katsotaan pelaajavertailu seuraavaksi. Siinähän meillä tänään oli nimenomaan Tikka HPK:sta sekä Patrik Virta Tapparasta. Ja näin, laukaukset 1-3 ja Tikalla sitten toi syöttöpiste tuolla. Eli Tikan nimissä menee tällä hetkellä tämä taisto. Joo, tällä hetkellä menee, mutta hieno tai hyvä huomata nyt, että tuossa on nyt tullut 7 minuuttia Patrikille peliaikaa tuossa erässä. Eli peliaika on nyt lisääntynyt aika paljon. Totta kai siinä oli pari ylivoimaa Tapparalla ja Patrikki pelaa ylivoimaa, mutta kyllä siellä on vähän jouduttu tiivistämään ja katsoa vähän, että ketkä siellä saa tulosta aikaiseksi. Että katsotaan, onko se 20 minuuttia sitten kolmen erän jälkeen. Ja nyt on muutama minuutti kolmen erän alkuun. Sun tulosveikkaus oli 5-1, sä oot ulkona, mulla oli 4-2, mä oon mukana vielä. Se oli tylsä, mutta toivotaan varman päälle. Mä toivon, että sun tulosveikkaus osuu. Nimenomaan. Tässä vaiheessa vielä muistutuksena, ennen kuin lähdetään kolmatta erää seuraamaan, että paita-arvontaan pääst mukaan ostamalla virtuaalilipun, eli Tapparan sivuille. Ja virtuaalilipun ostamiseen suosittelen menemään seuraavaksi, niin pääst mukaan paita-arvontaan. Jukka Peltolan Game One -pelipaita tämän illan juhlaottelusta, joten erinomainen tuote on siinä. Tuukka, nopeat teesit, millä Tappara kääntää tämän pelin teille? No ensinnäkin nyt täytyy ne syötöt saada kohdilleen ja ottaa semmoinen tappajan asenne tuonne kentälle, että joka tilanne vedetään ihan täysiä ja kunnon karvaus tuohon heti erän alkuun ykkös, kakkos, kolmos, neloskentältä, että joka kenttä pääsee siihen mukaan ja totta kai, jos saadaan ylivoimaa, niin sen pitää myös näyttää siltä, että ollaan ylivoimalla ja ne on kumminkin niitä paikkoja, millä voi näitä pelejä ratkoa. Näillä lähdetään kolmanteen erään ja sitten ottelu päättyy, niin takaisin studion pari. We'll be right back.
kuluessa Tommi Tikkaa, joukkueen tämänhetkistä jäähysankaria, ja yhden kakkosen hän on istunutkin, niin täytyy kyllä nostaa hattua siltä, siitä määrätietoisuudesta, jolla hän nosti tuon hyökkäyksen ja ajoi väkisin syöttöpositioon Utusen estelyistä huolimatta. Ja Ben Blood oli sitten kyllä unessa useasti kaduilla koulutien, vai miten se meneekään tuo vanha laulu, mutta sopisi Bloodiin hienosti. Hän ei ottanut kiekkoa, ei miestä, ei oikeastaan mitään muuta kuin vaihdon maalista, ja sen jälkeen sitten tilanne olikin 2-2. Syötön sai tuohon maaliin myöskin Ossi Ikonen, joka antoi syötön ensin kärkeen. Nyt tulee Tapparan lyömänä ränni kiekko maalin taitse. Sieltä oli Patrik Virta tulossa ensimmäisenä. Hän hieman kysyykin tätä pitkäkiekkovihellystä, mutta se on vihelletty, mikä vihelletty. Ja näin viedään aloitus sitten Tappara-kenttäalueelle tämän tilanteen myötä. Siihen aloitukseen Virta uudelleen Kontiolaa vastaan. Ja 2-2 ovat lukemat. HPK tarvitsee pisteitä päästäkseen tuon dramaattisen ja tärkeän 10-viivan yläpuolelle. Sport on sen yläpuolella tällä hetkellä. Sport, joka leiristä kantautui juuri tämän illan aikana tieto koronatartunnasta ja 2 viikon karanteenista, joka päättyy vasta siellä pääsiäisen jälkeen, tai pääsiäisen tietämissä, ja pelit jatkuvat vasta pääsiäisen jälkeen, kun nyt kiekko on Tappara-alueella. Sitten tulee rangaistus. Huitominen jäähyn syy, ja Blake Parlett ottaa itsensä ulos heti erän alkuun. 40-29, ja Parlett saa 2 minuuttia. Tämä tietää vaikeuksia Kirvesrinnoille, jotka ovat kahdesti menettäneet johtonsa. Ja nyt sitten 2-2 tilanteessa joutuvat alivoimalle heti päätöserän ensimmäisellä minuutilla. Parlett ravistelee päätään, mutta en tiedä, mikä olisi se viisasten kivi, jolla Tappara puolustukseen saisi hieman lisää terävyyttä, mutta nyt täytyy löytyä vain tarkkuutta, ja sitä löytyy kyllä Santtu Kinnuselta hyvin. Hän pelaa hyvin tyhjät pois ennen kuin lyö kiekon HPK päätyyn, mutta nopeasti vieraat lähtevät uuteen yritykseen. Tommi Tikan syöttö nousee Tapparalavasta korkeuksiin, ja kun siellä Tappara pelaajista Peltola kiekon saa ja siirretyn paitsion miehelyksen merkiksi on käsi pystyssä, niin Peltola ottaa tyhjät pois ja taiteilee nyt sitten keskialueelle ennen kuin nostaa kiekon päätyyn. Elmeri Eronen, Moilanen iskemässä kapuloita rattaisiin, mutta nyt lähtee Kontiola etenemään. Tappara pääsi vaihtamaan pelin alle alivoimaan uusia pelaajia. Kontiola vyöryttää päätyyn, sinne tulee myöskin Utunen. Tapparalta purkuyritys jää puolitiehen, mutta edelleen punneretaan nyt siellä maalin taustalla. Blood saattelee puolestaan Kontiolan kentän pintaan, ja Kontiola iskee Bloodia poikittaisella mailalla, ja Kontiola lähtee boksiin. Kontiola taisi lyödä mailansa poikki siihen Bloodin kylkeen, ja kyllä Blood saman tien myöskin näytti, että mukavasti osui. Tämä on nyt, mukavasti oli siis tällainen juttu ja tuollainen juttu, ja nyt siellä on Tommi Tikka. Taitaa olla nuorisoketjun Puhakka, joka nyt on Tommi Tikan kanssa juttusilla, ja tätä jutustelua aina vain tahtoo riittää. Mutta Parletin rangaistusta on jäljellä 1-0-4, kun Kontiola saa tuosta iskustaan nyt sitten kakkosen. Siellä Blood väänsi aikaisemmin Kontiolan nurin, ja Kontiola kosti sen aika selkeällä poikkarilla, jossa ilmeisesti mailakin menee rikki, koska hän jättää sen kentän pintaan. Ja näin käynnistyy ajassa 41-29 Kontiolan kakkonen. Hetken aikaa on kentällä tilaa pelata, ja reilun minuutin jälkeen, jos ei lisärangaistuksia tule, Tappara pääsee ylivoimalle. Nyt on Peltola hyökkäysolla aloituksessa, vääntää kiekon Tapparalle. Bertrand syöttää päätyyn tyhjään tilaan. Elmeri Eronen ja Peltola vääntävät kiekosta, sitten Tikka löytää Erosen, Eronen hakee kärkimiestä, Matuskin ohjaa kiekon päätyyn, Heljanko, Moravcik, syöttö kärkeen, ja sieltä nousee Peltola, ottaa tyhjät pois, syöttö kuitenkin Laatikaisen lapaan. Näin pelataan nyt edelleen. Tikka hakee maalin takaa vauhtia, Tappara ei päästä HPK:ta ylös, vajaa 1.5 minuuttia siihen, että Blake Parlett vapautuu rangaistujen aitiosta, ja kun Laatikainen rauhoittaa maalin kulmalle, molemmat joukkueet vaihtavat, Laatikainen tulee itse tunnustellen ja jättää kiekon Nenoselle, lähtee sitten itse vaihtoon. Nenonen hakee syöttöä laidan kautta itselleen, Levci pienessä tilassa, kovalla hyvällä itseluottamuksella pelaa
takaisin takalinjoille. Tappara kontrolloi kiekkoa ja enää muutama sekunti. Parlett on juuri liittymässä joukkoon. Matuškin. Levci. Tuo hyökkäysalueelle tilanteen Patrik Virta. Virta nousee kulmaukseen ja nyt odotellaan vaihtopenkiltä sitten tuota viidettä miestä. Smeikal sinne tulee. Smeikal. Ja Tapparallahan on Vanhatalolla ykkös ylivoiman maskimiehellä 10-minuuttinen käynnissä, joten Smeikal kakkosylivoimasta tuosta roolista tulee tontille. Virta uittaa siellä kulmassa, härnää lukkaa kimppuunsa, sitten haetaan Levtsille syöttö Matuškinin kautta. Matuškin, vales laukaus ja sitten Tanus neljön sisään liian pieneen tilaan, haetaan nyt syöttöä Smeikalille eikä tämä saa lauottua. Matuškin, Tanus. Vielä on toistakymmentä sekuntia jäljellä. Nyt pelataan Levtsille. Tontti, laukaus lähtee ja siellä pelättää. Levtsille illan toinen. Komea laukaus. Juuri kun siitä Virta siirtyy pois maskimiehen tontilta, Levtsi näyttää, mistä on tehty. Ja näin syntyy kauden 16 osuma. Levtsi puhkaisee 40 tehopisteen rajan. Ylivoimalla syntyy johtomaali ja Tappara on jälleen maalin edellä. Kun ottelua on pelattu 43-14, syntyy 3-2 maali Kultakypärän lavasta, maalin tekijänä Anton Levci. Se on siellä! Ja Mekonomen on täällä! Mekonomen.fi! Tanus ja Matuškin saavat syöttöpisteet, joten täytyy muistuttaa siitäkin, että Matuškin pelaa 21. otteluaan. Ja saman verran on nyt pisteitä, kun tälle illalle toinen syöttöpiste tulee. Levci, äärimmäisen tarkka ratkaisija, ja Kontiola, HPK:n kultakypärä, istui boksissa, kun maali syntyy. Ja varmasti on myöskin hänellä sanansa sanottavana ja näyttöhaluja tähän loppukamppailuun, kun Latvala hakee Kontiola hyökkäyksen kärkeen. Tapparan nuorisoketju on ottamassa vastaan HPK-ykkösryhmätystä ja sitten tulee huolimaton syöttö maalin taustalla. Kinnusen syötön HPK pääsee katkomaan. Kontiola. Näin käynnistyy HPK:n tehonyrkin peli, eikä Moilanen saa purettua kiekko kulmaukseen. Ja siellä on sitten Rauhala. Rauhala saa pelattua kiekon Kinnuselle. Kinnun ottaa tyhjät pois ennen kuin antaa avauksen. Ja Tappara saa nippanappa käytettyä kiekon keskialueella, kun Kontiola käynnistää jo uutta hyökkäystä. Moravcik. Kinnunen. Ja jälleen syöttö viipyy tovin, mutta sitten löytyy Moilanen, joka uittaa kiekon alueelle ja tulee itse terävästi perässä. Kontiola saattelee Tappara-sentteriä edelleen. Sitten syöttö toiseen aaltoon loistavasti. Ja näin pääsee Levtsi laukomaan. Maalin edustilanteessa on Tapparan Virta kaadettu. Hän ajautuu kipeän näköisesti maalia päin. Kontakti Laatikaisen kanssa ja Virta menee nurin. Ajautuu kylki edellä maalirautoihin vai miten siinä menee? Näin se käy. Siellä heittäytyy polvilleen Laatikainen. Ja kun siihen luistelee samaan sumaan Tapparalta Virta, hän kaatuu ja ajautuu todella ikävän näköisesti maalia päin, mutta on jäällä edelleen seuraavaa aloitusta varten. Tappara-pelaajan osuttua maaliin ja sen siirryttyä aloitus jää. Aloitus tulee keskialueen puolelle. JYP KK-ottelussa rumat lukemat kahden jälkeen 1-8 ja kolmas käynnissä. JYP jää täydellisesti jyrän alle toisessa erässä, joka päättyy 1-7. Nyt lähtee Elmeri Eronen nostamaan hyökkäystä. Lyö kiekon päätyyn. Markus Nenonen saa kulmassa kiekon. Syöttö, kiekko pelataan viivaa. Laatikaisen laukaus. Ja kun tikka ei osu matkalta kiekkoon, ottaa Heljanko selkeän kopin. 4,5 minuuttia pelattuna tuolloin ottelun kolmatta erää. Erää, jossa Tappara on jälleen maalinteossa onnistunut. Ja samalla tuli tieto siitä, että tuo HPK:n toinen maali, Ossi Ikonen, vaihdetaan syöttäjän tontilta pois ja Elmeri Eronen sinne nousee. Innallahan sen viimeisteli syöttäjänä maalissa oli Tommi Tikka ja nyt toisena syöttäjänä siis Elmeri Eronen. Tikka aloitukseen Tappara-alueella ja siinä on Otto Rauhala häntä vastassa. Tikka ennakoi, käsi nousee ja nyt sitten haetaan uutta yritystä. Tapparan onnistuu kiekkoon kontakti saada ja siitä hyökkäys käynnistyy. Hyvin nousee Utunen hyökkäystä tukemaan ja porhaltaakin nyt sitten jo Laatikaisen kimppuun HPK päätyyn. Rännisyötöllä HPK avaa ja sieltä tulee erinomainen passi Puustiselle ja sitten Puustinen tarjoilee Tikalle. Tikan syöttö ohjautuu kenttäpelaajista kohti HPK päätyä.
3-2 johtaa Tappara ottelua, kun ensimmäinen vitonen kolmannesta erästä täyttyy. Elmeri Eronen pelaa hurjia minuutteja, parhaiten eniten liikkuva puolustaja. 5280 metriä per ottelu tähän mennessä, eli siinä menee sellainen vitonen puhki komeasti. Tässäkin ottelussa peliaikaa on paljon, nyt pääsee Tappara avaamaan. Tanus tulee hyökkäys siniseen, syöttää Bertrandille. Bertrand porrastaa hyökkäystä hyvin, laukoo yllättävän pienestä kulmasta. Tanus on päästä kiekkoon jo verkolle, sitten Parlett. Syöttö päätyy, Smeikal ajaa hyvin Ossi Ikoseen painetta ja häiritsee siellä HPK:n pelin käynnistymistä samaan aikaan, kun Tapparalla on vaihto käynnissä ja myöskin Lassi Vanhatalo on vapautunut henkilökohtaiselta rangaistukseltaan ja on mukana leikissä. Nyt joutuu Matuskin paineen alle omassa päädyssä. Nyt Parletilla tyylikkäästi hoidettu homma. Matuskin, pitkä avaus. Ja laidan kautta sitä yrittää itselleen Nättinen kaapia, mutta Latvala pääsee kiekkoon. Latvalan avaus puolestaan menee läpisyöttönä Tappara-alueelle, missä Moravcik kääntää suuntaa. Miha Moravcik. Santtu Kinnunen, hyvä syöttö kärkeen, Tappara tulee alueelle, Smeikal, syöttö päätyy, kaksi isoa miestä vastakkain, kun Lassi Vanhatalo suojaa kiekkoa, kamppailussa on Otto Latvalaa vastaan, sitten syöttö Tanukselle, Tanus, Smeikal, Smeikal laidassa, siitä nosto risti kulmaukseen, sinne nousee myöskin Moravcik. Moravcik peippaa siinä Latvalan ulos ja kamppailu jatkuu edelleen isokokoisten miesten kesken. Moravcik saa kiekon, tuuppaa kulmaukseen. Tappara saa nyt hyvän rullan päälle hyökkäysalueella. Petri Puhakka tulee kiekkoon, Puhakka syöttömaalin taustalle. Moilanen polkee toiseen laitaan, saa pelattua Moravcikille, joka rauhoittain hakee vauhdin keskialueelta ja uuteen vyörytykseen tullaan. Jere Henriksson nousee pienestä kulmasta, laukoo terävästi, yrittää sinne Molarin kypärän ja tolpan väliin, mutta kiekon mentävää reikää ei löydy. Ja jatkossa, kun kiekkokin mahtaa maalivahdin alueen tuntumaan, niin siihen pystyy Eetu Laurikainen kiekon sulkemaan. Näin pelikatko, kun ottelua on pelattuna 46-54. Ja näillä kellonlyömillä se tarkoittaa sitä, että myöskin Christian Heljangolla on toisena maalivahtina tällä kaudella mennyt 2000 pelatun minuutin raja rikki. Ja me piivahdamme sitä kunnioittain SM-liigan mainoskatkolla. Radio Cityn kiekkoradio. We love hockey. HPK oli jäälle tulossa Kontiolan ketju. Laatikainen, Eronen, pakkipari on tässä ykkös ketjua tukemassa. Tapparalla tänään nähdäkseni Teemu Suhonen, joka tulee otteluun seitsemäntenä pakkina, ei ole jäällä esiintynyt ja hän näyttäisi istuvan siellä penkin päässä Dominik Rahoviinan parina. Ja sitten muu orkesteri vaihtuu siinä ympärillä. Suhonen on kantanut kuormaa hyvin, kun kemiläinen Matuskin ja Blood ovat olleet poissa. Näistä siis kaksi jälkimmäistä on tänään palannut mukaan. Kemiläisen paluuta odotellaan. Nyt aloitus HPK-alueella. Kontiolalle nousee käsi ja sitten voittaa Moilanen kiekon Tapparalle. Puolustajan laukaus, kiekko ponnattaa pelattavaksi ja Puhakka pääsee vetopaikkaan. Kääntölaukaus, kiekko kulmaukseen. Siellä Henriksson vääntää Ikosta vastaan, nyt pääsee Kontiola käynnistämään hyökkäyksen, syötön pääsee luistimellaan katkaisemaan Puhakka, Kontiolaa haetaan jälleen, syöttö rauhoittain taaksepäin Eronen. Eronen löytää laidasta Jere Innalan, 2-2 maalin tekijä, lyö kiekon kulmaukseen ja nyt ajaa sitten Kontiola todella painavan taklauksen Ben Bladiin, samainen kaksikko kamppaili tilanteessa, josta Kontiola tuon jäähyn sai ja tuo jäähy maksoi maalin, Tappara teki ylivoimalla 3-2 ja johtaa nyt kamppailua. Siellä iskee Innala, Bladia toistuvasti mailallaan, nyt peliote hieman kovenee, Elmeri Eronen kiekko ränniin ja nyt tulee rangaistus, tuleeko se Tapparalle sitten, näin näyttäisi. Ben Blood pitää Innalan mailasta kiinni, nyt sitten keskialueella olevan Petri Lindqvistin tulkinnan mukaan Blood näyttää, että jollain täytyy estää jatkuva poikittainen mailan hakkaaminen, joka siinä tulee. Ja kyllähän se kieltämättä näin on, että se näyttää hieman rivolta, kun pieni hyökkääjä vetää poikittaisella koko ajan suojatonta isokoista puolustajaa. Ehkä perinteisemmin on ajateltu, ja vaikkapa jos viittaa niihin Lassi Vanhatalon sanontoihin, miksi hän kunnioittaa
Markus Kankaanperää on se, että jokin koodi on ollut se, että puolustaja saa olla maalin edustalla vähän kovempi otteinen. Tässä osat vaihtuvat ja kun Blood sitten nappaa tuosta poikittaista häntä iskevästä mailasta kiinni, hän saa rangaistuksen. Ja näin mielenkiintoinen asetelma kenttäkamppailuun, kun ajassa 47.50 on HPK:lla mahdollisuus yrittää ylivoimalla tasoitusta. Kiekko päädyssä, HPK saa pelinsä pyörimään, Kontiola, kiekko viivaan, siitä nousee Eronen. Hyvin peitetään tuo ensimmäisen laukauksen mahdollisuus, mutta Eronen hyvänä luistelijana itselleen toisen paikan tekee, Kontiola. Kontiolta vaarallinen syöttö poikittain ja takatolpalta haetaan vapaata miestä, mutta ei onnistu viimeistely tuosta, Kontiola. Pelin älykkönä ja moottorina pyörittää ylivoimapeliä tällä hetkellä, Kontiola laidassa ja nyt pääsee sinne mailoineen väliin sen verran Jukka Peltola, että hän pakottaa Elmeri Erosen omalle kenttäalueelle. 40 sekuntia erikoistilannetta on takana, kun HPK joutuu hakemaan vauhdin omalta alueelta. Jere Innala polkee keskikaistaa alueelle, saa syötettyä siihen vierelleen Kontiolalle. Tämä lyö kiekon ränniin, Tommi Tikka. Tikka ja sitten Tapparalla jälleen siellä on neljön kärki. Tällä kertaa Otto Rauhala välissä ja ohjaa kiekon keskialueelle. Nopeasti yrittää ja onnistuu siinä Eronen etenemään, mutta tällä kertaa hänen syöttönsä ohjautuu Tapparaluistimesta HPK-alueelle. Eronen saa tarpeekseen, muut jatkavat, Tikka tulee sen jälkeen myöskin vaihtoon. Kontiola odottaa hyökkäys sinisessä laidan vieressä, että kiekko hänelle tuodaan. Hakanen sen hänelle sinne ohjaa, sitten Laatikainen viivassa, syöttää poikittain. Ja siitä haetaan vetopaikka, laukaus viuhu ohi. Siinä yritti Kainulainen, Kontiola jatkaa erikoistilanteessa edelleen jäällä. Hänellä on potut pottuina ja kalavelka maksettavaksi. Nyt hyvä katko siinä Puhakalta. Hän ottaa irtokiekon, mutta mitä hän tekee? Kyllä hän riittävän hyvin siinä pelaa Moilaselle tontin ja Moilanen hakee ratkaisua. Hyvä veto kohti alakulmaa, mutta sinne levittää Laurikainen patjansa ja sitten lähtee vastahyökkäys liikkeelle. Keskialueen nyt tulee Puustinen, pohjaltaa ensimmäistä aallosta liian helposti läpi. Ja sen jälkeen Laatikainen saa viivassa pidettyä paineen alueella, Hakanen. Nuori HPK hyökkää, ohjaa kiekkoa eteenpäin, sitten Hakanen uudelleen, Kainulainen. Kainulainen vasemmassa laidassa, Tappara on jo täysilukuinen, mutta nyt pitäisi saada peli kontrolliin, Lukka. Ja Blood saattelee hänet keskialueelle, Blood saattelee Lukan ja ei ole todellista! Blood ei pysty hallitsemaan mailansa, ottaa hyökkäysalueen jäähyn, mitä typerimmän jäähyn tilanteessa, jossa ei ole mitään pelillistä intressiä. Hän saattelee Lukan pois alueelta ja hän oli pitänyt lähteä vaihtoon. Nyt hän jää kolmantena pakkina huseraamaan sinne ja hankkii itselleen uuden kakkosen. HPK saa pitkän paineen, sillä nyt se pelaa 6-5 vastaan. Mitä tekee Blood? On tontilla, jota hän ei taida lainkaan, ja passitetaan uudelleen boksiin. Sen sijaan, että hän olisi tullut vaihtoon niin kuin kuuluu, hän jää pelaamaan Bobby Orria ja ottaa itselleen uuden kakkosen ajassa 50-34. Täydellinen riski joukkueelle, ja nyt kevään lähestyessä, kun pelit toivottavasti saadaan vietyä päätökseen, on toki myötätuntoa Bloodiakin kohtaan, joka oli pitkään poissa, mutta nyt into ja liike kohdistuu vääriin asioihin. Ben Blood, 2 minuuttia vain tovi sen jälkeen, kun hänen edellinen jäähynsä on päättynyt. Ja HPK:n ylivoima käynnistyy. HPK lähtee pyörittämään oikeasta laidasta. Nyt siellä pistetään maalin edustalla Tikka nurin. Tikka taitaa mennä niin vauhdikkaasti, että siinä on hieman työntöäkin, jolla yritetään saada toinen pakki Tapparasta ulos. Nyt pitkällä syötöllä haetaan Kontiolan vetopaikkaa. Tämä tarjoilee edelleen Eroselle. Erosen laukaus ohjautuu korkeuksiin. Sitten Eroselle syöttö uudelleen viivaan. Hyvin tulee Rauhala iholle. Ja nyt sitten Tappara lyö kiekkoa ilmasta, mutta ei onnistu. Ja nyt on Kontiolan tontti ja Kontiola vetää verkon tötterölle. Tappara saa mitä tilaa. Ben Blood ymmärtää ammattimiehenä, kuinka suuren munauksen hän hetki sitten teki. Hän tulee jäähyltä, kun Petri Kontiola, Pistepörssin ykkönen, tekee kauden 11 osumansa ylivoimalla. Ja kyllähän tämän erän edesottamukset kiertyvät mielenkiintoisella tavalla toisiinsa. Ben Blood pystyy tuolta 3 miehen takaa löytämään lämärilleen kiekon mentävän reijän. Tappara ei pysty maalin edustaa selvittämään. Kontiola tasoittaa tämän ottelun lukemiin 3-3.
kun pelattu on 51-11, kun Tappara meni erässä johtoon 3-2. Kontiola istui boksissa, hän sai kakkosensa iskettyään Ben Bloodia, ja sitten 3-2 maalin jälkeen Blood otti kakkosen maalinedustalla pitäen häntä iskeneen Innalan mailasta kiinni. Kun hän vapautui jäähyltä, hän lähti ryntäilemään hyökkäysalueelle. Oli ensin onnistunut hyvin pakottamaan HPK pois Tappara-alueelta, mutta ei malttanut jättää sikseen ja hankki toisen kakkosen, jonka aikana HPK tasoittaa ottelun. Tappara ei saa vietyä tilannetta hyökkäysalueelle. Utunen oman maalin takaa vauhtia hakien kahden miehen painostamana syöttää ränniä pitkin, tavoittaa Tanuksen. Tanuksen pitkä syöttö, sen ohjaa HPK hyökkää keskialueella yli reunuksen. 8.22 on jäljellä. HPK on kolmanteen maaliin, saadaan nyt sitten kuin saadaankin kaksi syöttäjää. Tommi Tikka ja Juuso Ikonen. Siellä Tapparan puolustus yritti tilannetta kintaalla purkaa ja siitä nähdäkseni kiekko Kontiolalle meni, mutta tämä tulkinta nyt sitten tähän pistesaldoon löydetään. Santtu Kinnunen ohjaa kiekon laitaan. Sinne ajaa Tanus. Varsin vahvasti HPK puolustaa omalla alueellaan. Kärkimiestä Nenosta haetaan. Smeikal pääsee katkoon. Tapparan rauhoittava syöttö puolustukseen. Henriksson sinne kiekon lähettää. Ja nyt olisi sitten Kinnusella paikka avata Henrikssonille syöttö laitaan. Henriksson lyö kiekon ränniin. Peltola tulee kiekkoa toisella laidalla vastaan. Suojaa kahden miehen puristuksessa. Ossi Ikonen pääsee avaamaan. Nenonen, Tikka. Ja Nenonen lyö ilmasta kiekkoa päätyyn ja se tulkitaan pitkäksi kiekoksi. Ja näin aloitus takaisin HPK päätyyn. Siinä on osin varsin pitkiäkin vaihtoja alla. Tikka nojaa polviinsa, kun aloitus sinne tuodaan. Tapparan ykkösketju, joka on tehnyt, ja nimenomaan Anton Levci ollut maalin tekijänä. Kaksi tärkeää osumaa tässä aikaisemmin. Jälkimmäinen ylivoimalla. 2-2 tasoitus sitä aikaisemmin, 2-1 johtomaali sitä aikaisemmin, täysin viisikoin, Levtsille 2-3 verkkoa, edellisessä ottelussa 4 syöttöä, Virta hyökkäysaloaloitukseen nyt siinä kumartumassa, Tikkaa vastaan, kiekko kulmaukseen, Ossi Ikonen, sitten Santeri Lukka, Tappara katkoo, mutta puolustajan syöttö tulee ahtaaseen paikkaan. Sitä ei Levtsi pääse peliä edistämään. HPK joutuu puhdistamaan alueen siirretyn paitsion vuoksi. Nyt lähtee Virta keskikaistalta hakemaan reittiä alueelle. Alueelta löytyy Peltola. Hyvä pyörähdys. Parletin laukaus. Kiekko tulee torjunnan jälkeen pelattavaksi, mutta Virta ei pääse kääntämään jatkokiekkoa. Sitten hyvä katko keskialueella. Peltola, mutta taitavasti katkoo ilmasta tuon tilanteen Markus Nenonen, joka tässä vaihdossa nyt pariin kolmeen otteeseen osoitti osaavansa kyllä pelata erinomaisella tavalla kiekkoa ilmasta. Nyt Levci karistaa Elmeri Erosta kannoiltaan. Levci edelleen kiekossa, syöttää rystyllä Kinnuselle plontti. Hyvä laukaus, kiekko ohjautuu ohi maalin. Rauhala, hänen syöttönsä katkaistaan. Bertrand tulee apuun, kova punnerus kulmauksessa. Tanus. Tanus saa kiekon ja suojaa sitä Jere Innalan poikittaista mailaa vastaan. Kiekko päätyy, sitten Elmeri Erosen tavoittaa Arto Laatikainen ja HPK-avaus purkaa tilanteen Matuškin. Bertrand. Ja nopeasti Moravci käyttää uudelleen Kinnusen kautta. Matuškin nousee alueelle. Matuškin tarjoilee, mutta tuo syöttö katkaistaan. Kainulainen. Reilu 6 minuuttia on otteluaikaa jäljellä. Tilanne on 3-3, kun HPK rauhoittaa hetkeksi saadakseen vaihdon täydennettyä. Maalin taakse Markus Kankaanperä. Otto Latvala parinaan, siinä on ikäeroa herroilla aika tavalla. Kankaanperä syntynyt 80 ja Latvala 99, mutta hyvin yhteispeli toimii. Näin iskee Latvala kiekon päätyyn, maalin takana Heljanko. Heittää hieman väärään suuntaan, nimittäin kiekon ottaa HPK:n Hakanen ja sitten HPK etsii siinä tonttia. Eikä pääse Miro Ruokosen ulottuvilta siinä Moilanen purkamaan, nyt tulee paikka. Hyvin heittäytyy Tappara pelaaja tuon Latvalan laukauksen tielle, vaikka kipeää tekee. Utunenko siellä kintuilleen saa, hieman siltä näyttää. Samalla kun HPK:lla on HPK:lta paitsio tilanne, jossa kiekko isketään maalia päin. Ja tilanne on se, että 5,5 minuuttia on varsinaista peliaikaa, eli kolmatta erää jäljellä.
Tilanne on 3-3. Tappara on 3 kertaa mennyt maalin edelleen ja 3 kertaa on HPK tullut takaa ja tasoittanut. Tappara maalin tekijöitä tänään Smeikal kertaaneen ydinvoimalla ja Anton Levci 2 kerran tasaviisikoin kerran ydinvoimalla. Ja viimeisimmän maalin on viimeistellyt Petri Kontiola HPK:lle. Tilanne 3-3. Tässä vaiheessa viivahdetaan viimeistä kertaa tänään SM-liigan mainoskatkolla. Radio Cityn kiekkoradio. We love hockey. Jyväskylässä tuo 1-8 näyttäisi riittävän KK:llekin. Siellä ei päätöserään lisäosumia ole tehty. Siellä tullaan noin minuutti myöhässä verraten tähän kamppailuun, mutta nyt tämä ottelu kiinnostaa tasaisuudessaan erityisesti. Tänään oli määrä alun perin pelata 3 ottelua. Jukurit-Ilves-ottelu kuitenkin peruutettiin, kun pikatesti näytti Ilves-pelaajalle koronatartuntaa, ja kuten kerrottua tänään illan mittaan on saatu tieto, että Sportleiristä on löytynyt yksi koronatartunta, ja se on johtanut vaasalaisten 2 viikon karanteeniin. Ilveksen lopullisesta tilanteesta ja tavallaan perusteellisemmasta tutkimuksesta tuon oletetun potilaan suhteen ei vielä ole, joten täyttä varmuutta tuon Ilveksen tilanteen ja mahdollisen karanteenin osalta ei ole. Tappara on nyt hyökkäys on aloitukseen tulossa, kunhan ensin Christian Heljangolle saadaan kasvosuoritus kuntoon. Petri Lindqvist siinä on tilannetta A valvomassa, B pyrkii vastailemaan kysymyksiin. Tulee sitten viestimään myöskin Tiilikaiselle ja koko HPK-valmennusryhmälle, missä mennään. Ja tässä kamppailussa aloitus siis HPK-alueella. Tommi Tikka on tulossa siihen aloitukseen Patrik Virtaa vastaan. Ja nyt Heljanko suojansa saa mukaan ja siirtyy maalilleen. Puuttuuko nyt Petri Lindqvist sitten puolustajan peluutukseen? Kyllä. Näin Parlett saa parikseen Kinnusen eikä Matuskinia niin kuin Tappara halusi, mutta peli jatkuu Virran ja Tikan välisellä aloituksella kiekkokulmaukseen. Ossi Ikonen saa syötettyä maalin tai Santeri Lukalle. Sitten haetaan keskialueen poikki menevä syöttö, kova laukaus Tikalta. Heijanko ottaa kopin ja nopealla suoraviivaisella hyökkäyksellä pystyy tässä HPK painamaan aloituksen omalta alueelta. Tappara päätyy ja saman tien askiin luistelee Petri Kontiolan johtama ketju. Ketju, joka on tänään vastannut kaikista maaleista. Eli sekä Ikonen, Innala että Kontiola. Ketjun kaikki 3 pelaajaa ovat onnistuneet maalinteossa. Pistepörssin kärjessä oleva Kontiola on saanut tehot 1+1. Nyt Tapparalta hyvä syötön katko. Siinä heittää nopeasti Peltola Levtsiä tavoittelevan syötön. Hyvin Levtsi ahdistaa, mutta Eronen pystyy suojaamaan kiekon ja käynnistämään uuden HPK-hyökkäyksen. Ikonen. Parlett estää siinä Ikosen etenemistä niin, että HPK ajautuu paitsioon. 5 minuuttia, muutama sekunti tykö, jää jäljelle 3. erää. Kun pelikatko tulee, Tappara vaihtaa uuden yhdistelmän jäälle. Saman tekee HPK, joka HPK-valmennusjohto lukee peliä nyt kyllä ja äärimmäisen nopea syklinen on tuo heidän vaihtonsa. Vähän senkin mukaan, minne aloitusta kulloinkin tulee. Nyt on Tikka sitten Rauhalaa vastassa. Rauhala voittaa tuon kaksinkamppailun. Puolustuksen kautta lähdetään peliä avaamaan. Kinnusen avaus on niin terävä, että se ei tartu kunnolla Tapparahyökkäjän lapaan. Ja uudelleen haetaan vauhti. Moravcik lyö keskiympyrästä kiekon päin HPK-molaria. Tappara pääsee kiekkoon, Tanus 2 miehen ahdistamana, Bertrand tulee apuun, nappaa kiekon, syöttää laidan kautta Tanus, Lukka vastassaan, Tanus yrittää puolustaa laidan välistä, Ikonen tulee ja iskee mailansa Rauhalan kainaloon, kiekon saa viivassa Bertrand, nostaa mallinnustaa kohden, Rauhala yrittää ohjata, mutta ei aivan yllä kiekkoon, Nenonen.
Rauhoittava syöttö oman maalin taustalle samalla, kun molemmat joukkueet vaihtavat. Kainulaisen ketju tulee jäälle HPK:sta. Tappara luisteluttaa sisään ketjun, jota tänään johtaa Jirsi Sveikal. Keskialueella hyvä karvaus Tapparalta ja hyökkäysolle päästään ilmaiseksi. Syöttö jää kuitenkin Moilaselta hieman piippuun. Ja näin sitten haetaan vauhtia edelleen. Onko Tappara tiivistänyt kolmeen ketjuun, kun Moilanen luistelee kolmosketjun laidassa. Hieman siltä näyttää. Moilanen pääsee alueelle, mutta ajaa niin ahtaaseen tonttiin, ettei homma tuosta etene. Sitten Smeikau. Nopeasti puolustuksen kautta ja Utunen tällä lätkän ränniin. Sinne perään tullaan. Edelleen kamppaillaan. Kiekon saa tilanteesta Moilanen. Syöttää hyvin ajoitettu syöttö Utuselle, joka tulee keskeltä viivaan, ja sitten Vanhatalo käyttää krouvisti mailaansa, mutta onneksi välttyy rangaistukselta. Kiekkomaalin taitse, sinne tulee Tapparalta Peltola, sitten Smeikal kaatuu vastustajan kontaktiin, ja näin pääsee sitten Hakanen kiekkoa suojaten ylittämään punaviivan, ennen kuin ohjaa kiekon Tappara päätyyn Moravcik. Kontiola tulee Parletin iholle ja ottaa kiekon pois, yrittää syöttöä toiseen aaltoon, kiekko pomppii edelleen uudelleen Kontiolan ulottuville. Tämä pelaa vain syvälle, Tappara päätyyn, Moravcik, kiekko ränniin, Levci epäonnistuneesti ohjaa kiekon suoraan Kontiolan lapaan, tämä laittaa ohjuri kiekon maalille, mutta HPK-lapa ei puolestaan hänen syöttönsä löydy, Laatikainen, laitaan syöttö Eroselle, joka on noussut hyökkäystä tukemaan. Tämä ykkösviisikko, roolit vaihtuvat nopeasti lennosta, äärimmäisen vaikeasti pidettävä ketju siinä mielessä, kun miehet ovat milloin missäkin, Parlett. Ja jälleen sen verran pehmeä ote, että ei näe takaa kimppuunsa kirmaavaa HPK-pelaajaa. Ja tämä pelaa kiekon vieraille jälleen. Laukaus, jonka Levtsi blokkaa pois. Nyt tulee Tappara-avaus, joka lipuu HPK-siniseen. Nopeaa kääntöä Kerho hakee. Tapparan puolustaja kaatuu vastustajan mailaan. Kinnunen kiekko ränniin. Ja sen turvin tulee lätkä tuonne HPK-vaihtoaition tuntumaan. Tapparakin pääsee täydentämään vaihtojaan. Tikka ohjaa keskialueelta kiekon kulmaukseen ja ajaa sitten kovalla vauhdilla perään. Tappara puolustus hyvin Matuskin paineen alta avaa. Ja näin pelaa. Tanus tulee haastamaan puolustusta, hakee syöttöä takatolpalle, mutta kiekko osuu HPK-pelaajan mailaan. Sitten lähtee Nenonen etenemään. Nenonen tulee vauhdikkaasti, menettää kiekon nopeasti. Tappara kääntää. Näin tulee virta, leikkaa poikittain keskialueella. Odottelee hieman kavereita mukaan. Tapparalla on vaihto käynnissä ja virta lähtee itsekin pois. Moravcik. 1,5 minuuttia on jäljellä. 3. erää ja varsinaista peliaikaa. Tapparan syöttö laitaan. Taitavasti ottaa Moilanen sieltä kiekon mukaansa. Syöttää takatolpalle, mutta Ruokonen ylettää kuitenkin sen verran tuohon kiekon tielle, ettei Smeikal pääse suoraan laukaukseen. Sen jälkeen kamppaillaankin jo Tappara päädyssä. Näin nopeasti vaihtuvat pelin painopisteet tänään. Reilu minuutti jäljellä, kun Tappara puolustus näyttäisi kiekon sieltä esiin kaivavan. Smeikal. Syöttömaalin taustalle. Utunen. Kainulainen ajaa iholle. Ja Tapparan purku onnistuu, mutta vastahyökkäystä ei saada käyntiin. Laatikainen rauhoittaa tilanteen, kun Kontiola ampaisee mukaan. Ja Kontiolan lapaan syöttö tulee. Virta blokkaa Kontiolan etenemisen, mutta Tappara hyökkäyskin tyrehtyy hyökkäys siniseen, eikä ota vieläkään kipinää. Ikonen, Kontiola, Innala. Kiekko ohjautuu HPK-hyökkäjästä kulmaukseen ja sitten ränniä pitkin Ikoselle. Nyt pääsee Tanus avaamaan vastahyökkäyksen. Tanus hakee Levtsiä hyvin pakkien takaa. Levtsi yrittää maalille. Hänen etenemisen estetään mailalla. Pilli ei soi, mutta Laatikainen ei ollut hyökkäjän takana missään nimessä, joten siinä mielessä tuo estäminen katsotaan vain sääntöjen mukaisesti kamppailuksi. Parlett pistää Innalan puolestaan keskialueella makuvaunuun ja nyt tulee Tappara vielä kertaalleen. Levci nousee hyökkäysalueelle, menee nurin, syöttää päätyyn. Bertrand, hänet pystyy pysäyttämään. Ja sitten pelaa vielä hyvin Levci sektoriin. Vielä olisi paikka, laukaus lähtee, osuu miestä päin ja tilanne pomppii keskialueelle. Kiekko tulee sieltä pois. Hyvä kamppailu loppuun asti, mutta Tappara ei 4. kertaa johtoon pääse. Niinpä jatkoaikaa on edessä 3-3 lukemista. 3 kertaa Tappara meni edelle. Ensin avauserässä Smeikal ylivoimalla onnistui. Ja kun katsotaan torjunnat tästä ottelusta, niin kyllä siellä enemmän töitä on Tapparamalla ollut. 24 torjuntaa yhteensä, kun 17 pääsee Laurikainen
Ja tilanne siis se, että Jiří Šmejkal ylivoimalla avausmaalin tekijä avauserässä. Kauden 8. maalisyöttäjät Moravčík ja Kinnunen. Juuso Ikosen tasoitettua oli Anton Levtsin vuoro täräyttää komealla rannelaukauksella ohi HPK-vahdin lukemiksi 2-1. Tuohon maaliin merittiin jälleen puolustajat syöttäjiksi. Tällä kertaa parina oli Parlett ja Matuškin. Ja kun sitten 2-2 tasoituksen pystyi vielä toiseen erään loihtimaan Jere Innala suoraviivaisen hyvän hyökkäyksen päätteeksi, niin Anton Levtsi kilautti uudelleen. Ja nyt lukemiksi 3-2 ylivoimalla kauden 16. maali Tapparan kultakypärälle, joka samalla puhkaisi 40 pisteen rajan. Tuohon maaliin syöttäjiksi löytyi sitten yksi hyökkääjäkin, hän oli Christian Tanus. Ja toisena syöttäjänä Matuškin, jolle illan toinen piste, jonka jälkeen hän on 21 ottelun kohdalla samassa pisteperottelun keskiarvossa. Eli pisteitä on 21. Mutta Ben Blood, jonka iskemisestä tavallaan tuolla Kontiola oli saanut 2-minuuttisen ja joka johti Tapparan ylivoimaan ja maaliin. Blood otti jäähyn ja jäähyltä vapauduttuaan sitten kahta hölmömän jäähyn ja sen aikana sitten Kontiola osoitti pelimiehen lahjansa. Hän seisoi paikallaan, katsoi liikkeen edessään ja sitten löysi kiekon mentävän reijän, jolla yllätti lämärillään Christian Heljangon. Se oli Kontiolalle kauden 11. maali, 47. piste jo ja 3-3 tasoitus. Ja näissä 3-3 lukemissa ollaan, joten kyllähän tässä mielenkiintoinen lähtökohta on. Kontiola, joka oli jo ennen tätä kautta ilmaissut halunsa palata Suomeen ja palata Tampereelle. Tappara-leirissä ei ole kuitenkaan kutsuun vastattu. Ja viimeisin tieto on se, että ensi kaudella sitten Kontiola esiintyy Ilves-paidassa. Aloitus keskiympyrään, Patrik Virta vastassaan Tommi Tikka. 3-3 vastaan tullaan. Levtsi saattelee kiekon Matuškinille ja Tappara lähtee rakentamaan peliä. Levtsi hakee pitkällä syötöllä kärkeen Tanusta. Tommi Tikka karauttaa miehen kiinni. Kyynärpää on ilkeästi siellä niskan seutuvilla, mutta Tanus pääsee paineelta pois. Tanuksen toiveikas syöttö ei sitten miestä tavoita ja nyt saa Tanus kakkosen. Vai Tikkako sen saa? Tikka huutaa ja raivoa ja röyhkää. Tikka ottaa, no, olen puhunut miehen peliotteista kovasti. HPK:lla on kiekko ja HPK hyökkää, kun Tikka kaataa Tanuksen takapäin. Ei mitään järkeä pelillisesti, mutta kun kierrokset ovat liian kovat, Tikka, joka on, kuten kerroin, näkemykseni on, että hänellä on paljon pelaajan lahjoja ja niin paljon lieveilmiöitä, että aina välillä kyseenalaistaa, onko hän enemmän apu vai uhka joukkueelleen. Joka tapauksessa hän ottaa jäähyn vastustajan estämisestä, kun omalla joukkueella on kiekko hyökkäyssuuntaan jo menossa jatkoajalla. Ja tämä tietää sitä, että kun jäähy tulee aikaan 60-20, niin tästä alkaa Tapparalle 4-3 ylivoima. Ja mielenkiintoista on seurata, mitä sillä saadaan aikaiseksi. Aloittajaksi tulee Monto ja Tapparan puolustuksen kiekko. Matuškin lähtee liikuttamaan viivasta tilannetta. Tanus. Vaikea syöttö, jonka ilmasta kuitenkin ja Kankaanperä antaa keppiä Virralle aika raikkaasti, mutta Virta tämän kestää ja rauhoittaa tilanteen. Virta, Levtsi ja sitten viivaa Matuškin. Ratkaisualkkuutta ei vielä löydy, Tanus. Pitäisi pikkuhiljaa hakea jo se ratkaisukin ja Levtsi löytyy poikittaissyötöllä, Tanus ja Matuškin. Tanus kääntyy. Yrittää ratkaisua, kiekko ponnahtaa kuitenkin puolustukseen Matuškin. Reilu puoli minuuttia on sahattu ylivoimaa, vielä ei ole päästy oikein molaria testaamaan. Ja seuraava laukaus, joka sitten pelataan sinne Levtsille, niin siihen saa HPK-puolustaja mailansa väliin. Kiekko ohjautuu päätyverkkoihin. Ja Tapparalta uusi yhdistelmä tulossa. Kontiola tulee jäälle hyökkääjistä muutoin. Kerho jatkaa samoilla puolustajilla, eli Kankaanperä ja Latvala saavat nyt seurakseen Kontiolan ja Šmejkal aloitukseen Kontiolaa vastaan. Kiekko Peltolalle, pelaa nopeasti viivaan Santtu Kinnunen. Peltola nyt pelin moottorina oikeassa laidassa Levtsin sijaan ja siitä eteenpäin kiekko peliin Šmejkal. Peltola, Šmejkal nousee maalille, hakee poikittaissyöttöä, mutta Bertrand ei pääse jatkamaan. Kinnunen, Peltola. Mitään hätää ei ole, mutta
aika rauhallisesti haetaan nyt kyllä ratkaisua. Ja sitten haetaan hyvällä poikittaissyötällä vetopaikka, mutta tuosta ei valmista tule. Hyvin Peltola suojaa, mutta kun hänet saadaan pois tasapainosta, Kontiola lähtee etenemään ja lyö lainan kautta syötön. Ei siihen itse kuitenkaan ennätä. Moravcik. Vielä on 40 sekuntia tikan jäähyä jäljellä, kun Tappara kohauttaa uuden hyökkäyksen laidasta alueelle Kinnunen. Eli Kinnunen siellä puolustajista on, ei suinkaan Moravcik, Kinnunen. Peltola laukoo suoraan syötöstä, mutta hyvin on Laurikainen säärisuojineen kiekon tiellä. Bertrand ottaa pompon haltuun ja rauhoittaa tilanteen. Kinnunen, Peltola. Ei laukausta vielä tuosta. Sitten syöttö Smeikalle. Smeikalle yrittää kääntää kiekon verkolle ja tämä ei lupaa hyvää. Siinä ei ole Tapparalla minkäänlaista painetta reboundiin, joten HPK purkaa. Ja tämä homma ei tuota tulosta. 4-3 vastaan pelataan vielä. Ja jos peli jatkuu ilman pelikatkoa, niin HPK saa täydentää 4-4 asetelman. Nyt tulee Levtsi hyökkäykseen, pelaa tyhjään tilaan. Parlett nousee tukemaan hyökkäystä syöttömaalin taitse, tavoittaa Levtsin maalin takaa. Tämä tarjoilee Moravcikille. Hienosti Tappara liikuttaa kiekkoa. Nyt vain pitäisi päästä iskemään sektoriin. Nyt Levtsi pelataan siihen. Levtsin syöttö katkeaa, mutta hän saa kiekon uudelleen. Eronen vastassa. Levtsi. Millimetrin tarkkaa työskentelyä ja sitten syöttö laitaan. Parlett nousee, kiertää maalin taustalle. Ei löydä vielä mielestään syöttöpaikkaa. Sitten tarjoilee viivaan Moravcik. Nyt kiekko ohjautuu tyhjään tilaan ja siitä pääsee kuin pääseekin Laatikainen purkamaan. 3 minuuttia jatkoaikaa takana, maksimissaan 2 jäljellä, kun hyvä rytminmuutos Tanukselta ja hän nousee alueelle. Tanus. Moravcik. Moravcik nyt oikealla hyökkäjän tontilla pelaa siitä edelleen Tanukselle. Tanus vastassaan Lukka. Tanus lähtee spurttaamaan, nyt olisi paikka laukoakin. Levtsiä haetaan, Levtsi. Käsisyöttö, mutta ei sittenkään. Vihellystä ei tule. Nyt Innala pystyy karvaamaan vahvasti siellä Parlettia vastaan. Parlett saa syötön ja maalin taustalta rauhoittava syöttö poikittain. Edelleen, ja nyt on ajaa kahdella miehellä painetta ylhäältä. HPK Tappara spurttaa vauhtiin. Virta lähtee haastamaan hyvin, porrastaa hyökkäystä. Mitä tekee? Antaa syötön suoraan naapurilapaan. Innala isentään omiin ammu, käynnistäisi hyökkäystä. Vielä on noin 4 minuuttia kohta täynnä jatkoaikaa. Kontila tulee vaihtoon, Latvala. Isokokoinen HPK-puolustaja maalin takana. Kääntää sieltä esiin, mutta Rauhala on iholla kuin herhiläinen ja Latvala joutuu paineeseen. Sitten syöttö tavoittaa Nenosen. Nenosella on äärimmäisen vaikea vaarallinen laukaus. Hyvin katkoo Kinnunen hänen tulonsa keskialueella. Rauhalalta rauhoittava syöttö puolustukseen samalla kun mies lähtee itse vaihtoon. 5. jatkoaikaminuutti on jo käynnissä. Matuškin odottelee maalin takana, että rivit saadaan kuntoon ja lähtee sitten nostamaan peliä. Syöttö Kinnuselle. Kinnunen. Pitkä avaus tavoittaa kärkimiehen Bertrand. Häneen ajaa Eronen kiinni, apuja tulee, kiekko päätyyn, Peltola suojaa Lukkaa vastaan, syöttää Parletille, Parlet ei saa syöttöä vastaan, Peltola kamppailee, mutta ei saa pidettyä tilannetta alueella, ja nyt yrittää sitten Puustinen vielä rynnistää, näin enää 10 sekuntia jäljellä, kun kiekko keskialueelle, ja sieltä nousee Matuškin hyökkäyksen kärkeen, harhauttaa kiekko maalille, mutta ei mene verkkoon, Lukka maalin takaa, kiekko kulmaan, Bertrand, Parlett ja laukausta ei saada aikaiseksi. 65 minuuttia ei tuota lopputulosta tänään Hakametsä jäähallissa, kun Liiga Vitonen Tampereen Tappara kohtaa 11 olevan HPK:n jatkoaikatorjuntoja kertyy nyt Laurikaiselle 2. Se on tavattoman vähän, kun muistetaan, että Tappara sai kahden minuutin ylivoiman Tommi Tikan hölmöilyn myötä. Voittomaalikilpailu on siis luvassa. Joukkueiden kapteenit ovat tällä hetkellä tätä asiaa selvittämässä. Siellä ovat Markus Nenonen ja Jukka Peltola. Ja näin on asiaan saatu selko. HPK aloittaa tämän kamppailun nyt sitten ja HPK on ensimmäistä laukoja odotellaan ja näyttää siltä, että se on Puustinen, joka tulee yrittämään. Juuso Puustinen, joka on ollut, anteeksi, Valtteri Puustinen tietenkin, Valtteri Puustinen, joka on
tehnyt 20 maalia tällä kaudella, pelaa nyt kakkosketjussa, ei ole väittämättä aivan samalla tavalla paras valoissa kuin monasti muutoin, ja kyllä Puustinen tekee äärimmäisen varmaa työtä. Valtteri Puustinen iskee kiekon reppuun ja muuttaa lukemat, tai tekee maalin. Katsotaan sitten, mikä on Tapparan vastaus, kun kippari Peltola sieltä kiekon taakse asettuu. 600 liigaottelu runkosarjassa tänään ja 99 maalia tehtynä. Peltolan vastaus ei ole yhtä hyvä. Hän nostaa kiekon yli maalin. Ja nyt onkin sitten jo jännä paikka, kun sieltä tulee vuorestaan Santeri Lukka. Puolustaja hieman ehkä yllättävä veto, mutta kyllähän Lukka pelimies on, sitä ei ole kahta puhetta. Kun nyt sitten mies saa pillillä luvan lähteä liikkeelle, ottaa kiekon ja tulee hyvin suoraviivaisesti vauhtiin ja harhauttaa kyllä aivan totaalisesti nyt Heliangon pois tontiltaan. Ja toinen onnistuminen, Tappara alkaa olla selkä seinää vasten, kun Tanus saa vuoron tulla jäälle. Tanuksen on pakko onnistua. Ja kaikkien muidenkin asioiden pitää nyt sitten tästä asetelmasta eteenpäin mennä Tapparan pillin mukaan. Tanus ottaa kiekon, vastaa paineisiin, lähtee laidasta kiertämään kohti maalin edustaa ja laukoo. Tekee hienon maalin. Terävä laukaus yllättää Eetu Laurikaisen. Ja nyt sitten, kun Juuso Ikonen tulee kentälle, niin nyt ei edelleenkään Heliangolla ole muuta mahdollisuutta kuin torjua. Muutoin vieraat juhlivat voittolaukauskilpailu voittoa. Näin saadaan Ikonen vauhtiin. Hänkin tulee suoraviivaisesti keskikaistaan ja nostaa kiekon päätylaseihin, joten nyt paineet pysyvät edelleen. Tapparan seuraavan ratkaisijan pitää onnistua. Taistelu Hakametsässä on tauonnut ja tällä kertaa tiukan kamppailun jälkeen Kerho vei 2 pistettä, meille jäi 1 käteen. Christian Tanus, mikä on päällimmäinen fiilis pelistä? No totta kai harmittaa aina, kun ei saada voittoa aikaista, mutta parannettiin, mutta on vielä paljon parannettavaa. Että oman pään peliä pitää vielä petrata, ettei tunne paljon paikkaa. Niin, eli tällä kertaa verrataan vähän siihen oman pään peliin. Tässä on vähän ollut semmoista maalinteon tuskaa. Tänään nyt kuitenkin 3 maalia, mutta miten hyökkäyspeli tänään sujuu? No välähdyksiä oli, että ajoittain oli hyvää, sitten vähän nukahdettiin ja kaveri pääsi hyökkäämään, sitten meillä taas vähän loppui se meidän hyökkääminen ja jätin liikaa puolustaa, mutta YVllä tuli onnistumisia tänään ja se oli hyvä ja mun mielestä nyt se on pitkä aika ollut jo parempaan suuntaan, niin jatketaan sitten. Mitäs omat otteet? Tuossa tuntuu, että vastustajalla pikkusen meni jo herpaantuminenkin siihen ja keskittyi huomioon siihen sun pelaamiseen, siellä ruvettiin vähän huutelemaan vaihtopenkiltä. No joo, ei ollut itseltä mikään kovin kummonen päivä, että aika paljon on parannettavaa itsellä, mutta ei siinä, jos kaveri keskittyy meikäläisen touhun, niin antaa keskittyä, että mulle se on ihan fine. No sä hoidit oma hommas tuossa rankkarikisassa, mutta se ei tällä kertaa riittänyt. Kerro vielä omasta rankkarista, oliko selkeät sävelet, että mitä teet? No joo, oli ihan selvät sävelet. Ja homma toimi siltä osin. No ei mitään, tästä pelistä jäi 1 piste käteen, viikonloppuna sitten lähdetään länsirannikon kiertueelle. Mitä mietteitä Tepsi ja Lukko-peleistä? No, hemmetin kovia vastustajia, että pitää saada se paras irti, jos siellä halutaan voittaa. Hyvä haaste meille ja lähdetään iloisin mieli sinne ja lähdetään parantamaan voittoa. Tässä on vähän ollut semmoisia elkeitä, että mitä kovempi vastustaja, niin sen parempia pelejä on nähty myös Tapparalta, niin pidetään sama linja. Pidetään sama linja. Hyvä, kiitos tästä. Kiitos. Näin, Christian Tanus luonnollisesti vähän pettyneenä ottelun tulokseen. 1 piste jäi tällä kertaa ainoastaan käteen, mutta
toivotaan, että tässä saadaan liigapelejä jatkaa, koska tietysti tässä aina pieniä epäilyksen varjoja liigankin yllä leijuu vallitsevan maailmantilanteen vuoksi, mutta näin tällä kertaa alakerrasta, joten siirretään lähetysstudioon. Tervetuloa Kirvesliven studioon. 3 erää. Pelattiin, sillä ei ratkaisua saatu ja mentiin jatkoajalle eikä silläkään ratkaisua, vaan voittolaukauskilpailuun. Ja se sitten kääntyi loppujen lopuksi HPK:lle. Se kääntyi ja hienoja maaleja teki HPK. Totta kai Tanuskin teki hienon, mutta ei ihan riittänyt tänään voittoon asti. Et 3 kertaa johdettiin peliä. Tehtiin myös YV:llä se 3. erässä maali. Mutta siinä tuli tupla jäähy Vladille ja toisesta sitten Konna päätti ratkaista, että kun ei siinä muut saanut mitään aikaiseksi, niin näytti vähän siltä, että no mä teen sitten ja teki tasoituksen siihen ja ei saatu sitten tuossa jatkoajallakaan ratkaisua, vaikka vähän oli avaimia annettiin siinä, että saatiin vielä ylivoimaa siinäkin ja ihan hyviä paikkoja oli kyllä ja haettiin sitä ratkaisua, mutta näin tänään. Niin kuin sanoit, niin Anton Levtsi ylivoimalla illan toinen maali ja erittäin hyvä ottelu Antonilta tänään ja koko ketjulta. Antoni oli tänään taas kyllä pelipäällä, että siitä kyllä näki, no totta kai itseluottamus on kunnossa ja siinä on ketjukaverit myös niin kuin vireessä ja auttaa niin kuin omalla tekemisellään, mutta kyllä Antoni oli tänään hyvä. Että se oli niin kuin tuossa koko ajan 3. kierrässä, niin halusi nimenomaan sitä voittoa ja haki syöttöjä ja haki paikkoja ja haki maalia. Että tuossa oli vielä erän lopussa, 3. lopussa oli vielä semmoinen paikka, että jos ei nyt rankkaria olisi pitänyt viheltää, niin ainakin jäähy olisi pitänyt siitä viheltää. Että en tiedä sitten onko taas sinioranssit lasit, mutta ainakin näytti yläkertaan siltä. Ja Maxim Matuškin jälleen 1 syöttöpiste lisää Anton Levtsin maalista. Ja Antoni on siinä piste per pelitahdissa. Joo, nyt on siinä, että nyt voi mennä sitten vaikka vähän ylittekin siitä piste per pelitahdista. Mutta ei ehkä ihan parasta kuitenkaan nähty. Ensimmäinen erä lupasi hyvää Tapparan osalta ja sitten vähän pikkusen jäi jotain uupuun tänne. Toisessa edessä ruvettiin vähän lepsuilleen, että siinä ne syötöt ei ihan mennyt kohilleen ja HPK ei se HPK rupesi vähän niin kuin pelaan paremmin ja mun mielestä tämä 3. erä oli vielä enemmän melkein semmoinen, että HPK kumminkin siinä niin kuin teki enemmän hommia. Että siellä ei ollut ihan koko porukka ei tänään päässyt ihan ytimeen tässä pelissä, että siellä oli paljon semmoisia suorittajia, jotka oli tänään töissä, mutta tai työpaikalla, mutta ei ollut oikein kunnolla haalarit päällä töissä, että se on, tämä on kumminkin jääkiekkoon joukkuepeli ja siellä tarvitaan joka jätkää. Ei se riitä, että yksi kaveri siellä tekee maaleja. Että nyt kun tässä nyt ajattelee, niin tässä nyt Levtsi ja Virta niin aika isossa roolissa ollut niin kuin tuon tuloksen suhteen ja kyllä siellä tarvitaan muitakin. Niin ja tuossa sun kanssa puhuttiin, kun peliä katsottiin, että kyllähän kultakypärät näytti tänään, miksi heillä on kultaiset kypärät päässä. Että kyllähän Petri Kontiolakin 1+1 tänään ja Oli kyllä, molemmat oli kyllä tänään tosi näkyviä ja näkee sen, minkä takia niillä on noin kultaiset kypärät muutenkin, että erottuu, että Konnaltakin oli ihan huippupeli tänään, että en tiedä sytyttikö Tappara vai mikä, mutta kyllä teki hommia ja joutui vähän vetämään lyhyttä vaihtoa jatkoajalla, kun varmaan rupesi vähän tuntuu jaloissa. Niin, siellä jatkoajalla päästiin ylivoimalla kokeilemaan 4-3 vastaan, mutta lähelle päästiin, mutta ei saatu maali. Lähelle päästiin ja kyllä ne on semmosia tilanteita, missä pitäisi pystyä ratkaiseen. Siinä kumminkin 4-3 vastaan ja siinä on väsyneitä jätkiä yleensä jo. Että kyllä siinä niin kuin haettiin sitä paikkaa ja oli ihan niin kuin
lähelläkin, mutta en ehkä olisi vaihtanut näitä meidän ykkösäjiä vielä siinä 40 sekunnin jälkeen, että mä olisin antanut niiden 2 minuuttia painaa siellä sitä ylivoimaa, koska ne on tehnyt tulosta ja yleensä ne, jotka tekee tulosta, niin ne on kuumia. Kuten sanottua, niin kolmannen erän ensimmäistä maalista vastasi Anton Levtsi ylivoimalla ja tässä se maali tulee. Erinomainen laukaus jälleen kerran. Oi, ja sitten huomio tuohon, että liikkuva maski Patrick Virralta ja oikea-aikainen laukaus oikeaan paikkaan tietysti, mutta toi maski, liikkuva maski, minkä Virta tekee tuohon noin, niin eihän toi ikinä olisi mennyt maaliin, jos ei tuota maskia olisi ollut. Että pikkasen siinä joutuu katselemaan maalivahti toiselta puolelta ja kun veto lähtee, niin sä oot myöhässä silloin. Ja hyvä veto, hyvä veto, tiedätkö, kumminkin painava veto sinne yläpesään, että... Ja juuri se, mistä Näykki puhui ennen ottelua pregame-haastattelussa, että hetkeksi aikaa saadaan veskarin silmät niin sanotusti peittoon ja sitten oi, kutia maalille. Oi, eikä se mitään sattumaa, että nämä jätkät nyt on tehnyt tulosta. Että jätkät oli tänäänkin meidän parhaita äijiä ja 2 maalia tänään. Ei ihan riittänyt voittoa vaan. Petri Kontiola toi ylivoimalla sitten HPK-tasoihin ja tässä nähdään se maali, eli niin sanotulla lyöntilaukauksella. On, ja pakko sanoa kyllä tähänkin, että okei, siinä on kyllä hirveä maski, mutta aika hyvä kudin vetää käytännössä paikaltaan. No pienen potkun ottaa, mutta kyllä sai hyvin voimaa tuohon noin, eikä tuolla Heliangolla ollut mitään mahkua tuohon ottaa kiinni, koska siinä oli 3 äijää edessä, mutta näytti kyllä siltä konnolta toi ratkaisu, että no mä laitan sen nyt. Ja niin se laittaa. Niin se oli Parletti, meidän puolustaja ja sitten HPK-hyökkäjä siinä maalin edessä. Ja siinä kun painitaan ja tulee maski, niin ei sieltä veskari mitään näe. Ei se näe mitään ja kyllä se vaan on. Se on jääkiekossa, että suoraan syötöstä, poikkiliikkeestä tai sitten äijää edessä, niin ne on ne yleensä, mistä maalit tehdään. Mutta niin kuin sanottu, HPK:lla en tiedä ihan tasan tarkkaan tällä hetkellä, mikä on sarjataulukossa tilanne, mutta heille elintärkeät pisteet totta kai. Ja meille 1 piste, ei ehkä ihan sitä, mitä lähdettiin hakemaan, mutta piste kuitenkin. Joo, ei tähän tyytyväinen voi olla. Pelinä ihan ok, mutta se, että sä johdat 3 kertaa matsissa ja aina kaveri tulee tasoihin. Ei voi sanoa, että tänään nyt olisi niin kuin tarkoituksella hölmöilty, mutta toisen erän loppuun päästettiin kaveritasoihin ja nyt sitten vähän semmoisia jäähyjä tuohon noin, mitä ei niinku välttämättä kannattaisi enää ottaa, että ne on kumminkin semmoisia, mikä sitten saattaa maksaa sen voiton ja tänään maksu. Niin Ben Bladhan ei käynyt enää noiden jäähyjen jälkeen jäällä, eli valmennuskin reagoi ilmeisesti siihen. Joo, ja siis toinen jäähy nyt oli siinä mielessä niinku vahinko, mutta aivan turha semmoinen pakilta lähteä sinne enää jäähyn jälkeen niinku höntyilleen yhtään mihinkään, että kyllä siinä yleensä kannattaa melkein mennä vaihtoon ja ottaa se hyökkää sinne tilalle, että nämä on semmoisia pikkujuttuja, mitkä vaan pitäisi niin kuin kokeneiden jätkien nyt ymmärtää, että minkä takia tuota hommaa tehdään, ja kyllä mä veikkaan, että Vladi tästä palautteenkin myös saa. Tämä ottelu tosiaan meni voittomaalikilpailuun asti, ja nyt katsotaan muutama rangaistuslaukaus tästä kilpailusta ja tässä ensimmäisenä Puustinen ja erinomaisen hieno maali. Joo, en tiedä, kyllä on pakko sanoa, että kyllä jätkät on varmaan niin kuin noita harjoitellut kyllä, koska tämä ja sitten Lukan, niin kyllä ne vei ratanolla Heliankoon näissä eikä antanut mitään palaa, että hienot maalit kyllä. Juuri näin, sitten seuraavaa rangaistuslaukausta ja tässä HPK on toinen maali ja kyllä tämäkin on hieno. Lukka, erinomainen suoritus. Ja aika harvoin näkee, että tässä niin kuin näillä, kun tietää, että Hakamettässäkään nyt ei toi jää ihan maailman paras ole enää, kun on erä ja jatkoaika pelattu, että niin rupeat tommosia veivä ja painaa, mutta kyllä vei hienosti ja
pakko antaa Lukalle krediittiä siitä, että ennen kuin lähti, niin mä olin sillä lailla jo, että jes, Lukka vetää, mutta olin väärässä. Niin, mutta eikö se joku pakki laitaan ampuun, niin tämmöistä on tulossa? No kyllä, ja olin väärässä myös tulosveikkauksesta, että, mutta... No oltiin molemmat, että sinänsä. No joo, mutta ehkä siinä myös aina on vähän sitä, että toivotaankin jotain. Nimenomaan. Sitten myöskin Christian Tanuksen suoritus, ja kyllähän tämäkin aika kliininen ratkaisu. Oli hieno maali sekin, ja mitenkä Tanus sanoi, että tiesi mitä tekee, mutta kyllä mä veikkaan, että kyllä Tanus tuossa aika hyvin kattoo, ja Tanuksella on hyvä kuti. Ei se siinä jättänyt mitään tuolle maalivahdille mitään palaa. Että... Niin, Krisu tiesi, että hän menee nyt tuonne kentälle, tekee maalia ja tulee pois. Niin, varmaan oli haastattelijalta hölmö kysymys, että tiesitkö mitä teet, niin maali. Eikö näissä yleensä maali tehdä? Pelaajavertailussa tänään meillä oli Patrik Virta sekä Tommi Tikka HPK:sta, ja kyllähän tämä sitten Tikalle merkattiin tämä taistelu. Tikalta oli hyvä peli tänään, että se oli kyllä vahva ja ei Virraltakaan huono peli. Nyt ei vaan näy tilastoissa ja näissä, että kyllähän hyvin teki hommia ja koko tämä Virran ketju oli tänään myös hyvä. Mutta Tikka oli vahva ja totta kai pari syöttöä ja raatosia kumminkin pelan yli 20 minuuttia niin, ja no, otti vielä jatkoilla jäähynkin, että olisi voinut vielä siinä kääntyä, kun Virta olisi painanut maalin, niin oltaisiin voitu täällä olla lällätellä, mutta nyt ei voida. Eipä lällätellä. Mutta paita-arvonnan voittaja on selvillä tässä vaiheessa. Äärimmäisen iso kiitos kaikille, jotka ovat virtuaalilipun ostaneet. Arvostamme sitä todella. Paita-arvonta suosi tänään Lassi Hakalaa, eli Lassille suuremmaiset onnettelut. Paitaa emme voi tänään näyttää, koska se on tuolla Pukukopissa Peltolan lossissa tällä hetkellä ilmeisesti, mutta erittäin hieno palkinto. No on, ei varmaan niin kuin paljon parempaa voi saada, että pelkästään se, että ne paidat on arvokkaita ja se on Jukin paita, niin se on varmaan numeroitu kumminkin jollain tavalla sinne 600, että hieno muisto kyllä. Että. Isot onnittelut Lassille ja vielä kerran äärimmäisen isot kiitokset kaikille, jotka ovat mukana olleet tänään. Tapparan matka jatkuu tulevissa otteluissa siten, että perjantaina Raumalle, siellä sarjakärki Lukko vastassa, siinä on aika kova haaste. No ei paljon kovempaa voi olla. Ei paljon kovempaa voi olla tällä hetkellä, että totta kai hyvä haaste siinä mielessä, että siellä on sarjakärki, joka on pelannut huikean kauden. Viimeksi Tappara voitti sen täällä näin, pelasi aivan huippupelin, niin toivottavasti Raumalla pystytään samaan suoritukseen. Ja ei myöskään vastus siitä yhtään helpotu lauantaina Turkuun TPS vastaan. Muistetaan, kuinka hyvä TPS oli viimeksi täällä Hakametsässä. Niin siinä saa laittaa parasta pöytään viikonloppuna, jos meinaa pisteitä ottaa. Kyllä, mutta mikä sen parempaa on kuin hyviä joukkoita vastaan. Mun mielestä ne on aina ollut kivempi pelata näitä huippujoukkoita vastaan. Ja vaikka ei voi sanoakaan, niin onhan se ihan eri asia pelata kärkiporukkoita vastaan kuin se, että sä pelaat jotain häntäpään porukoita vastaan. Tänään ei ollut häntäpään porukka HPK, koska HPK on ollut vahva, HPK on ollut liekeissä ja ansaitsi tänäänkin voittonsa kyllä, mutta kyllä ei ne pelit ainakaan helppone tällä viikolla. Ja siitä vielä sitten tiistaina 30. päivä Ouluun Kärppien vieraaksi, niin siinä on aika kovat ottelut tulossa tässä kuussa vielä. On, että no, kiva, että saadaan pelata ja toivottavasti, että saadaan pelata vielä K-kausi loppuu, että tässä nyt on tänäänkin vähän uutisia tullut, että siellä joissain joukkueissa olisi jotain tartuntoja ja karanteenissa taas, että toivotaan nyt, että enempää tulisi ja pelit vaan jatkus. Siitä me toivotaan. Nyt on tullut aika kiittää sua vierailusta. Puhelin ei soinut. Tänään kaikki meni hyvin. Joo, tänään täytyy... Keksittiinkö me mitään hassuhauskaa tänään? Että... No ei oikeastaan, mutta... Ei aina voi keksiä. No ei, mutta seuraavan kerran kun täällä ollaan, niin täytyy jotain kehittää. Onko lupaus? Totta kai on lupaus. Kiitos Tuukka jälleen kerran vierailusta. Oli mahtavaa, että olit tänään mukana jälleen kerran. Kiitos hostille. Täällä on aina ilo olla. Ja hyvä, että homma meni hienosti, mutta harmittaa tietysti, ettei saatu voittoa tänään. Mutta ensi kerralla sitten.
No jääkiekko on rehellinen peli, parempi voittaa aina. Joo, se on ihan totta. Kiitos myöskin kaikille katsojille, että olitte jälleen kerran mukana. Kirveslive jatkuu ensi kuun puolella, se että mikä se ottelu on, niin seuraamme sitä tilannetta, mutta erittäin iso kiitos, että olit mukana. Mukavaa illan jatkoa. Kiitos.